Mikään ei ole niin tärkeää. Me yli sit. No. Mä saat lyödä sen vaikin. Eikö sen oo pitänyt aika paljon tätä peliä pelata? Ai kato, ensimmäiset tuli jo paikalle meikäläisen stream. Niin se tappaa sut, että se sata. Ei siltikä! Tossahan ruokaakin, hyvä. Moro, minkku! Oo, mäpä herätän sen henkin. Sä voit glitsata sitten ehkä läpi. Noin! Jei, se idea toimi! En kato, täällä on tällainen metal tin tray. Täällä takana. Niin. Tollanen. Oli. Ota se. Mä otin se jo. Se on tärkein asia tässä pelissä. Sä pystyt jakaa sillä tavaroita. Jakamaan. Kyllä. Jakamista. Kyllä jakaa kaikkea kiva. Moro, sinnehän tulee porukka, herra jestas. Mä kato, pääse, kun sä hypit ja menet vaan eteenpäin. Perkkuleen muveksi, siirrä perset tässä. No mitäs saada se kirves sitten, kun sä menet sen naisen ohi? Joo, mä vaan syön kaiken ruoan, mitä tässä on. Mitä se kello on? Ihan vielä 5 minuuttia sulla. Joo. Se on se etu, kun ei ajoita noita. Ai, sitä ei voi rikkoa. Näitä matkalaukkuja vaan pystyy aukkoon. Kirveellä, ei yhtään väkivaltaisempaa. Niin no, mut saa ottaa kiven tai tikunkin. Ja näitä puskia hakkaamalla yleensä saa tikkuja ja lehtiä. Kyllä mä sen verran tiedän. Tuli kerrankin ilmoitus striimistä. Kato, nyt on ihme tapahtunut. Hieno. Nightbot ei toimi. Jaha. No, ei sillä nyt niin väliä. Se ei nyt maailman loppua. Nightbot ei varmaan vielä toimi. Jos ei rupee toimi, niin sitten pitää säätää. Mitä ihmettä mun OBS-homma. Joo, kyllä mä lähetän 60 FPS ja Full HD:tä, herra jestas. No mullakin se mun mielestä välillä. Hyppää tonne järveen, niin et tuu sairaaks. Kun sä oot ihan veres. Hei, voiko tätä juua? Kyllä sitä pitäis pystyä, mutta kyllä sitten taitaa ottaa vähän damaakea. Söiks sä ja joiks sä tuolla lentokoneessa siellä niitä ruokia? Joo, mä söin sillä vattan täytyy. Joo, se pitäisi olla se niinku soodaa. Meidän pitää odotella tässä muveksia ja me ollaan sitten hyvin kuseessa kohta varmaan, kun hirveet määrät pahiksia tulee ja... Niin siis oliko tää oikeesti jollain superkuninkaan hardilla? Ei, normaalilla. Hullunoka sä mua pian? Itse asiassa. No. Onks sä tennispallo, joka on tulessa? Ai, mä oon tulessa. Juokse sinne lampeen? En. Mä yritän etsiä mun tennispalloa. Sä sammut jo. Siinä, kun mä voi vittu hiiri meni toiselle näytölle. Tää ei näköjään lukit se hiiri. Mä kävelin sen yli. Se on se palat. Mä näen sut tältä koneesta. Mulla ei pysy peli päällä. Au. Sehän on hyvä. Älä huua mulle. Huuda. Tää peli ei näköjään sitten tee toimi, niin saisinkohan mä muutettua tän Windows-modeen vai sammuuko peli? Ei, eihän tässä saa Windows-modeen. Saapas. No saapas, saa missä kyllä saa. Oi. Puu kaatuu. Oh fuck. En täällä yritä kaata kenenkään päälle puut. Voiko tässä kuolla siihen, jos puu kaatuu päälle? Kyllä. Oh, fuck! Arvaa kuka seisoo just eessä! Vähän avaruutta tänne paikalle. Niin, että näkee vihutkin. Joko se nyt lukki se hiiri, kun menee alta? Kysymyksiä tuon ennen kuin mä en edes aloittanut. No... Jaa, Mr. Matuakin näkyy pitkästä aikaa. Eikö jaa, ei se oo kysymys. Lisko tänne näin! Tänne näin! Mä saan sut kiinni! Stamina loppuu kesken! Tästä lentokoneen läpi meni lintu. No, nää eläimet on vähän semmosia. Mikä takki mulla V-streamin kuva on pysähtynyt? Ai OBS:n, hyvä. OBS:ssä kyllä, mutta mun streamissa kuva on pysähtynyt. Poista toi kiroilu, enkä poista. Tää onko lapsilta kielletty pelikin, niin sen ei pitäisi olla silloin ongelmaa. Mä poistan sen. No niin, sanot no tolleen mamman poistaa.
vaikka muutenkin. Tuolla chatissa olikin tehty, ei huomannut chattia seurata. Missä mun valvojat on? Ne tulee yleensä aina heti paikalle. Asetetaanpa käyhyttäjä jäähylle. Ai. Noin. Se ei oo ainakaan silloin, kun lapsilta kielletty peli, niin ei oo kiroiluongelma striimeissä, tää ei oo. No en mä nyt rupee merkkaa K18 erikseen jokaisen, teidän pitää itse se nähdä vaiva. Missä te oot? Sä oot siellä, niin kuin me ootellaan, että kello tulee 18 minuutti vielä. Joo, mä talotan vaan lintuja. Rankka minuutti, mä en pysty tähän. Hirvee. Ei lueko, no. Katsopa ku... 30 sekuntia, niin mä painan start streaming. Eikö mun pitää painaa jo niin joo, ei. Ei paina rekordiin! Hirveetä sähellys. Mun pitää, koska mun pitää koittaa reviä vaan, eikö previä vaan, niin tuntuu, että kaikki... Mulla on isompi! Mulla on isompi tikku! Noin, mä ajattelin, mikä sulla on isompi? Me vertaillaan täällä meidän tikkuja. Kuulostaa hyvältä. Mut voiko sä heittää sun tikkua? Niin voit tuon sä heittää. Mun ei tarvi heittää sitä. Ai mä sain ne omaa. Hei kiitoksia. Olinkopa kunnon mulla. Huo! Nyt sä oot ihan veressä. Kuinka monta sä oot tehnyt niitä? Yhä. Start streaming. Jos striimi pitäis alkaa. Mikähän tsekkaa no, Mubeksenkin no, kanava. Löytyy korteista, että... Tai no... Hyvä keskeyttää Mubeks just sen intron aikana. No, ei haittaa. Tosiaan... Meillä on täällä seurana nelivarvas ja sitten täällä on CH ja CH onkin ennestään se tuttu. Ja nelivarpaan kanava löytyy tuossa kuvauksista. No sä laittat sen sinnekin. Joo ja sitten mä laitoin sen siihen... korttiin tai kortteihin. Yes! Mä osuin Mubeksin pitkällä tikulla. No niin, hei mulla pomppasi johonkin työpöydälle tai jotain hyvillä. No laita Windows mode ja nakkaa alt enterillä takaisin, niin se lukitsee sen hiiren siihen ruutu. Hei! No niin! Ai no, niin nyt nakkas mullakin Windows ruutu. Tää peli toimii. Mitäs nappia, että... Mä ollaan tosiaan, tai mä oon tosi vähän pelannut. Voi vii! Mä puhut pois mun kädessä. Okei. On sille, mä tulisin auttamaan, jos mä osaan. Ei taas mulla pomppas. Niin pomppas. Mä kerään näitä hampaita. Saatana naukko! Miten tässä on pois päältä tuo, että ne olisi nakuuna? Onko ne nakuuna? Aina ne on nakuuna. Mä en tiedä, mulla on ainakin... Uveks! Mulla on sulle tyttöystävää! Mulla on sulle poikaystävä. Laitan ne siihen päällekkäin vaan. Juman kautta yhtäkkiä, hei, covered blood was it off, hei täällä on lampi, jee, uimaan. Oi että. Kannattaa ottaa nää rummit mukaan. Miksi? Uveks, kanna eukkos. Joo, mihin se on? Mä kadotin sen jo. Se mihin se on? Täällä näin. Ai siellähän se on puskaan pistit sen. Kaikki mä pitää sain hukutettua jo mun oman kaverin. Miten? Tää on lisää. Mä tuota kävin tuossa vedessä ja se hukku sinne. Se vaan katos. Hei! Tämäkin putos. Saako sen sieltä? Sitä ei saa enää pois sieltä, jos sä uit. No niin, meidän pitää etsiä Mubeksille. Mä oon saanut sen veren pois. Mitä etsi Mubeksille uusi tyttöystävä nyt? No niin, nyt vaan seurakka ja lähetään luo. Tästä pois. Luo varmaan jossain vai. Mä juon tästä nyt. Tää on vähän paha paikka just noniin. Tota. Ala tulla. Mihin te ootte? Täällä! Ette kovin kovasti erinen musta ero. Te ootte mulle silmälasipäisiä pedofiiliviiksillä varustettuja hahmoja. Hyvin menee. Hieno. Mä oon aina halunnut olla. CH on semmonen. Niin on kyllä sinäkin. Ite oot. Sitten te otan niitä mun puolesta. Mun pitää tehdä kaikki te. Ei vaan. Joku sinne spawnaa kaikille jotain. Joo. Mulla oli glowtia kaikessa. Mä en ole kattonut mitä mulla on ollut. Kerätä vaan kaikki. Mulla on sitäkin. Nyt se Mubeks. Nyt on paljon taas jotain hassuna. Mitä? Mitä kerätään kaikki? Mä kerään tikkuja. Kaikki mikä tulee vasta ei kannata. Kyllä. Noniin. Seuraat meitä niin meiltä jää katsottaa ylimääräistä kun me ei saa enää mitään inventoriaa.
No niin, mä vaan täällä rämpytän. Mutta mä en tiedä mahtuuko mullakaan. Can't carry any more sticks. Niin tikkuja no niin, kiviä. Tikut ja kivet tulee täytöön. Ja sitten saa sen tehtyä myöhemmin sen väkin molemmille kiville ja tikuille. Okei. Mä kerään sitten näitä kiviä jotain muille maahan. Opasta meitä, masteri Kenobi. Nyt tarvii tietää, missä me ollaan, koska se lentokoneen spavni ei ole vähän vaihtelua. Ai, sekä on muuttunut. Aina mitä mä oon kotona. Se on ollut tosi pitkä jo silleen, että... Uusi versio The Forestista on hyvä. Jaa. Todella miehekäs huuto. Moro moro, Nightbot ei taaskaan toimi. Kiva. No, jospa se heräis sieltä taas. Te jäätte vähän jälkeen. No, mikähän mun kaama? No, kun meillä spawnaa peuroja meidän eteen. Ai vaan, spawnaska. Me spawnas! Tossa. Ai tossa, no joo. AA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 A
Kuolihan se. Sitten lihoksi. Hyvä, kun teidän päät on siinä, kun mä hakkasin sitä. Mä sain no. sen liian otettu. Niin ja mullakin itse asiassa. Sehän siinä on koomista. Lisää peuroja. mulla on sen pääkin jo. Mikä toi jo? Te kerääkää näitä orasseja kukkia. Mariko. Ja sitten aloeveroja, jos löydätte. Niistä voi tehdä medkittejä. Mikä näköistä aloeveroja? Onko se sitä valkoista? Ei, se on sellainen niin kuin... Se on vaikea selittää. Joo, Muveksellakin on live päällä, että teillä on nyt kyllä vaihtoehtoja. Joo, meillä on tupla live. Mm. Onko se holki? Ei se holki, joo. En mä jaksa laittaa. Mun puhelimen netti vähän kettuille. Mulla on onneksi tuo mokkula erikseen, mutta tähän aikaan illasta kaikki on televisio ääressä, niin... Vieläkö täällä on se vene jossakin? Joko sä oot kartalla se homma, mihin me ollaan? Ei. Ei oo kartalla, mitä ei jättä vielä kunnolla. Mennä kans hetki. Saako tässä edes craftettäkään jotenkin karttaa? Kato, täällä saa tehtyä sos-signe. Kivistä saa tehtyä tommosen sos-jutun. Eikös se oo vähän niinku kartta? joo. Niin, tuolla näkyy, ei oo ihan tuolla näkynyt. Ei paljon tää peli maksaa, joku kysyy mulle mitään hajua. Olisiko 15 euroa? Sieltä häytyy. Varmaan joku sen. Kai. Mä en yhtään tiedä. Varmaan Kingunista löytyy kyllä. Tuolla on! Sieltä on Muveksille ehkä uusi tyttöystävä. Toi on, no, kyllä se voi tosta tytönkin tehdä. Hei, pitäisikö seivata? Takaa tästä kattila. Kattila? Ei mun kivi jo putos. Ei vaikka kenen kivi toi jo. Hei, savepaikka. Joo, save. Electrical tape collected. Ai se, eikö mitenkä tässä seivataan? Eikö siinä? Eikö riitä, että hosta tallentaa? Mä en viimeksi varmaan edes tallentanut sit. Ei, koska silloin me tallennetaan meidän oma tyyppi tota. Tässähän on ihan niinku Muveks, tää on tää luihuja. Ja aina ilman vaatteita. Ei kuollu mulle. Sori Muveksi, kävelit eteen. Löin sua kirjaa. Ai löitkö? Löi. Näin. Mä otan tän kantohon. Aina ne tuota F17. No niin, se otti sitten itellään se tosta. Mullakin tulla F17. Me taitaa nyt molemmat ihan oikeesti tällä hetkellä ootella tota... Niin, se 19. Ei kuka halus hain päätä? Muveksilla on niitä fa... Ei tää aio. Tässä on Muveksilla uusi tyttöystävä. Ota toi, no vaihdetaan. Öistä tulee pitkiä. Hei, täällä on lisää haita. Mäkin saan tyttöystävä. Tää on paljon ystävällisen. Mites siinä on hampa? Tässäkin on hai. Nättiä. Jokaiselle on ollut. Noniin, otanko kaikki on? Lintu! Lokki! Minne? Mä just yritin lyö lokkia hailla. Lyö sitä hailla. Eikö kohta on yö? Ai. Ei tää onnistu. Tällä ei oikein voi lyödä, tällä voi vaan työntää tolleen jännästi. Se on kiva, kun ei tässä hain päässä... Mulla on taas pysähtynyt tuo Saakutin lähetys. Se lintu katosi just jonnekin, kun mä työnsin sitä. Eikö siinähän se on? Tos noin. Ei sille käy mitään. Oho! Sain tapettua se. Joo. Mä... Tyttöystävä matka. Tämä peli maksaa 16.57. Okei. Okay. Onkohan mun chatti rikki? No. Semmoinen F-stä... Tämä peli maksaa... Joo, no, jep. No, meikäläisen pitää päivittää. Millä vaikeustalolla on normaalissa?
Äsken näkyy chatissa tuli melkeinpä spämmällä viesti, nyt se meni hiljaiseksi. Meniköhän YouTube rikki? Täällä on se vene, tulkaa tänne. Vene! Mulla ei ainoa, että siellä tota, on se yksi ovi lukittu. Nykyään. Pies. En yhtään tiedä, mitä sen takana on. Mikä tässä oli siis ideana? Elikkä se poika piti löytää vai? Joo. Sun pitää selviytyä ja sitten kerätä tavaraa ja mennä sinkholein pohjalle. Ja... Hei! Tota... We move too fast. Lukeeko jossain? Eikö vai siis jää? Stamina. Ei tässä on missattu muuta kuin perseily. Kyllä varmaan loppuu koko stamina, kun sulla... No joo, mä kävelin. Ei nouse edes täysille, kun on tää pää kädessä. Kyllä se ainakin mulla nousee, mutta kun sulla varmaan on kulunut kokonaan se toinen sininen palkki. Puoliksi? Juo tota sooda, se täyttäis. Täällä on kasa haita. No niin, mä voin ottaa uuden niitä joukkoon. Mitä? Jotenkin musta tuntuu, että nää hait tulee olemaan helppoja saada. Vittu meni pimeeks peli. Ai per! Kuka ei voinut varoittaa, että siinä on tiputus? Missä oli tiputus? Tuossa! Mä en ois nähnyt mitään tiputusta. Tää niin pimeeks meni nyt, että on. Kato rahaa, eikö mitään vitsiä? Hei! Arvatkaa mitä? Täällä ei oo... On täällä. Onko valoisuuden säätö? Ei uhallakaan. Ai saako tos? Mä en ainakaan näe niinku yhtään mitään. Ai mä voin säätää gameplay. Gameplay? Niin, asetuksia. Regrow trees. Regrowing trees, mitä? No. Saiko täältä? Graphics, eikö se pitäisi olla täällä? Ei, ei siellä onko Wild of Pee. Ja display, joo. No sitten, me oon oma pimiessä täällä. YouTubessa ei kyllä näy yhtikäs mitään muuta kuin teidän nimimerkit. Niin, varmaan näykkää. No niin, kuuluuko? Joo, kuuluu. No, mutta... Mulla on leiponetti. Leipako? Joo. Oi, mä sain tältä pään nyt itsikään. Sun netti no, siis toimii. Hei, avaa! Silloin siis toi modeemi aina riehuu. Uu tennispallo. Mä voin sytyttää uudestaan tulee niittäni. Ai silläkö saa sytyttää itse? Oi, mä löysin viinapullo. Mitä sillä voi tehdä? Juu. Nyt mä nähdään, kun sä palat. On hyvä. Ainoa, mitä näkyykin striimis. Seuratkaa palavaa miestä. Hei, saahan me sytkärillä valoisuutta. Joo, joo, älä. Niin se, tosi... Jee! Ei jumassukka mun veeksi, mikä pedofiili. Me ollaan aika nimiä ja me osataan sytyttää. Kilpikonni, jee! Oo, mä tapan loki. Hei, siitä saa jotain. Siitä saa sen pää. Tosta... No mulla on lokin pää toisessa kerrassa toisessa sytkä. Moi kilpikonni. Mitä tää on? Kilpi! Kato, kilpikonnan pää. Jee! Mä hakkaan sitä kilpikonnan päälle. Se on kilpi. Mitä näillä kilvillä voi tehdä? Ei mitään. No, laskee mäke. Ja se on kilpi. Yeah. Se on tässä oli vielä yksi kilppari, mutta mä en näe tossa sitä. On mä otin. Eikö se on kuori? Ai, mä tapoan sen omalla päällä. Lihaa. Joo. Jokin omi lokin pää. Tänne nä. Pistä, ota sytkäri kouraan, niin me nähäänkin sut jotkut. Oi paska, ei sitä voi pitää palamassa tuolla. Pystyyhän, kun sä oot pinnassa. Ai jos sä oot pinnassa, kato joo. Ovela. Mä oon silleen, pää menee pinnan alla, mutta mä pidän kättä silleen ylhäällä, täällä mä meen. Onkohan mulla tullut, meikäläisellä on se ongelma, että kun mä en näe, että onko mulla tullut chattiin viestejä jostain syystä. Tökkii tuo chatti. Se chatti joskus pitää käynnistää uusiksi, ainakin mulla on ollut pari kertaa. Mulla ei ole pitkä aikaa ollut, silloin kun mä YouTube-peli vielä aloittelin. Ottakaa täältä, menkää moi täällä vaan rämpyttäkää eetä yksinkertaisesti. Niin näin, vaikka tuolla on kyllä, on kyllä pimiä. Rämpyttäkää eetä. Miksi me sua rämpytettäis? Oot sä joku satana pelvelsi? Voit saa muakin rämpyttä, jos haluat. Tässä on tää uusi lukittu ovi. Nyt sorry. Tuli missing ja uusi lukittu ovi. Valokuvaa ja... Hei! Täällä pystyy tallentaa. Oo oh, jee, tallennus. Mitä tapahtuu? Mä siellä. Se ei... Nukutaan itse asiassa, koska nyt on... Miten me voidaan nukkua? Zetaa siitä. Me voidaan nukkua täällä. Jee! Mä meillä on oma sänky. Tai mä en voi nukkua teidän välissä, nyt mulla on kaikki paikat kipeänä. Hyi. Tuhmia poikia. Hee. Mä löysin rahaa. Se on hyvä syy. Täällä on sitten köysiä. Että jos tulee sitten tarpeeksi rankkaa olo, niin... Sä voit sitten vetää itse naruun varteen.
Jee, mä voin sitoa teidät salaa yöllä. Ja niin täällä oli köysi, joo. Mä voin sitoa teidät yöllä salaan. Voiko tää rikkoa tää ikkuna? Ei. Voiko tää vene upottaa? Ei. Ja tuolla menee hai! Hai? Noniin. Kyllä. Siellä menee haita myös. Kiva tietää. me siinä vaan pimiällä niinku tultiin tälleen. Nyt näin jälkikäteen kiva tietää, että täällä menee haita. Arkkiakin vois kyllä joskus sitten mun vaikka se porukka striimata. Kyllä. Hei, saanko mä tätä pelastuspalloa? No en saa. Mä yritän jostain kanssa. Mitä sitä tuu kyllä mitään Mä teen nälkäkuolemaa. Kohta. Hei, mullakin joo. Thirsty Hungry ja jollain muut. Kaikki varoitusvalot ei, ei oo muuta kuin jano ja nälkä. Ei sen pahempaa. Niin, että mä voin tehdä tähän nuotia, mulla on ne sairaset liha. Kato, sai sen tänne. Jeee! Niin on kyllä mullakin liha. Laitetaan tääkin siihen. Rahaa! Puleks, saat kääpiä. Niin on. Mulla. Itse asiassa, mulla on proteiinipatukoita. Mitä toi R tekee? Näytöllä kääpiä? Se on niinku polvia myöten tuo hiekassa. Niin on mulla, sä oot nilkkaa myöten. Ei, miten näitä laitetaan palamaan? Siinä noin. Otat sen käteen ja heität sen nuotiolle. Eikö tosta sai R:llä jotenkin hässytti vissiin? R:llä saa vaihettua tota ja sitten C:llä laitettu. Joo, no nyt se on vissiin siellä. No, miten sitä syötiin, mitä syödä? Eikö juoda? Miten sai juotua? Se, sun pitää hakea sieltä clothingia. Ai. No niin, se on pakko mennä sinne. Mitä sä palat? Sä käveli nuotion. Sä oot vieläkin tules. Käyt mere. Muveksi, sä oot ihan veressä. Haluaisit sä käydä. Ottakaa siitä ruokaa. No, miksi mä oon veressä? Miksi? Mä söin jo. Voinko me kerätä tätä ihmeen? Jos silleen, että homme täyttää. Kuka ei se nouse? Mulla on... Hetken, nouseeko HP? Pikku hiljaa nousee, mutta ruoka ei kulu. Hei, nyt mulla on ainakin täynnä tuo vatsajuttu. Voi me jotenkin kerätä tuo ruoka tosta? Ei. No sitten ne syödään vaikka väkisin. Kaikki syödään mitä tehdään. Näin on opetettu. Mennään setkin, mä käyn hakemaan siltä kannibaalilta jala. Minkä? Siltä kannibaalilta jala. Niitäkin niin, pois miten tässä juodaan? Se on merivettä, se ei varmaan ole juomakelpoista. Onhan sulla varmaan inventissä jotakin drinkkejä. Ai niin, joo, täällä on sooda, joo, tosta noin. Joo, mulla on enää, multa häviää katsojat streamista, mutta eipä se haittaa. Mä just kattelin, äsken oli 20 ja nyt on 5. Joo, mä en tiedä paljon mulla on niinkään, mä oon sillä lailla käytännössä kiinnostunut. Ei vahalla katsojille, mutta niinku. Niinku mä vaan äsken... Näin niinku määrä. No, ei kun se selittää, miksi chatti kuoli. Ai, nää on niitä aloeveeroja. Nää pinkit. Ei oo. Ei oo. Ne on jotain kauliflaveria. Täällä oli aloeveero. Täällä no, pitäis olla enemmänkin. Mielipide Logitech. No. Se on Logitech. Niin. Tässä ei, on aloeveero. Ihmeitä kummempi. Tässä on mun nenä edessä. Mä löysin jo. Se on semmonen kellertävä. Siinä joo, eikö aloe vera noita tommosia, kato tässä. Tommonen... Joo, mä otin. Mitään sanomattoman näköinen. Niin, mitä, minkä huomaa tuurilla. Missä meidän... Niin. Hei, joukkuejohtaja. Mitä? Kenobi! Mihin se menee? Opi vaan Kenobi. Me on aika varma, että me pitää jossain välissä aloittaa operaatio etsi Muveksi. Eikä tarvitse, mä löysin. Muveksi on tässä mun vieressä. Mutta ootapa, kun se eksy. Muttukin kolmen pedofiilin, siis kolme silmälasi pääsen nörti seikka. Älkää syökö noita marjoja. Ai ja miksei? Mä oon syönyt niitä jo pari. Sattuu. No mistä minä voin tietää? Ne on kiva tässä vaiheessakin. Mustikat on ainoat, mitkä on syötäviä. Okay. Ja mustikat on kirkkaan sinisiä tässä pelissä, että kyllä se no mutta kyllähän niitä sitten saa syödä, jos ei mulle oo käynyt mitään. Kyllä sä otat siitä vähän damakea. Me vaan seurataan sua ja me odotetaan, että missä vaiheessa me tehdään jotakin muutakin kuin juostaan. Hui saakeli! Eikö mitä? Meni täällä hyvä paikka beissille. Täällä hetkellä menetään vuoksille tyttöystävää, koska mä kuulin, kun se huusi.
Mäkin kuulin, että joku huusi, sitten mä säikäsin sua, kun meidän pitää sitoa muveksi yöksi puuhun, muuten me ollaan aamulla perseellinen. Jaa. En mä tiedä, no. Eikö maatalojen isänä tuo aina vähän omitukeesi? Mä en tiedä, muveksi on Suomen punanisko. Redneck of onko tässä lampaita? Onko tässä sieniä? Tuolla on peura sulle, jos sä haluat. Marigoldia, ei kun mulla on täynnä. Siellä on kaksi. Siinähän on se muveksi tyttöystävä. Au. Sielläkö ne on? Oi. Sinne on vähän lauta. Mä lyön tullut sitten takapäin tästä. Sä teet. Oliks aina mä... takapäin? Kuuskin kaatuu vahingossa tässä samalla. No niin muveksi, otahan se kanto. Mä otan sulle vähän helpomman osan kannettavaksi tästä. Niin pelkän pää. Hei, laske se. Ei, se on muu! Älä koskaan. Mä autan sua. Mun näinen. Mä annan sen tästä seuralle. Moro moro paikalle tulleet. Tuleeko tästä sarja? No, en tiiä yhtä. No, tästä voi tulla semmonen striimisarja enintään ehkä, jos sitä menee tällaisen sähellyskseksi. Mäkin tuun siitä ottaa lihan. Muveksi! Mulla on taas sun hani. Eiku tää on peuru väärä. Hani pööbeli. Hehe, mä oon ihan kurassa. Mä oon ihan... Se oli muveksi. Mä kyllä otin ihan itse sen kuran siitä. Hei, täällä on muveksi tyttöystävä. No mutta kun minne se nyt katosi jo? Täällä mä oon se. Sielläkö? Mä jäin sulle vahtimaan, ettei sä hukkaa sitä. No niin, kantoon se. Minä sen seho meni tuolla. No tuothan pampikin. Hoi, hoi! Hirveitä parkour-hyppyjä. Ui, että täällä on nätin näköistä. Vähän välillä tommosti hassua lajia. Joo, striimisarja tuli ainakin mun chatissa. Kerran viikossa 4 tunnin striimi foresti. No niin, nyt on ensimmäinen kyllä. Hetkinen, onks tää isoin kyllä? Kilvestä voi tehdä sellaisen juomajutun, mistä saa juotava ainakin. Aina kun vettä sataa vain nopee. Aivan. Hei, sä oot vähän liian nopee meille. Mulla tää nainenkin tässä. Hei, vaikka sulle tulee 3 kaveria sieltä? Joo, mä tiedän. Jee, me jäähän tänne piiloon. Sä voit pitää huomioon. Hyvä! Ole hyvä muveksi, se on sulle! Ota, mitenkäs tää tiputettiin keellä, no niin. Ui, vitsi, kun se on nopee. Vitsi napina. Mikä vaan juoksi karku? Mä olin reilu vai mitä? Sinä on niinku flareja tai... Sinä on flareja jos joku halua. Tuossa... Flair! On, jee. Mulla on tästä tennispallo. Taas. Missä on flareja? Ei oo ei. Tossa on joku. Hei, tässä on tennispallo. Kouru. Ja tenniksen tuossa pelaaja. Ruumiissa. Joo, ja siinä on tennismailatkin. Joo, tässä on sama juttu tällä kans. Tässä on 2 pelaajaa. Täh? Täällä pitäisi olla joku sellainen, mikä on täytetty sisältä tennispalloilla, joku jätkä. Hei, clothingia. Hei, tuossa tulee kavereita. Ei vitsi, mulla meni Windowsi. No. Mä suojelen sinua. Kerään näitä ruumilta rahaa. Heitin niitä pallolla, niin se lähti vakohon. Lähti seuraa sitä palloa. Oot sä tosissa? Nainen! Kyllä. No, niin hei, taas Windowsiin! Tää pelin toimivuus on kyllä huippulua. No hyvä, kun te hoidatte tuo... Mulla vaan menee vittuun. Jee, taas viinapullo. Jee. Kangasta kyllä rupeaa olemaan niin paljon matkassa, että... Ei kukas täällä on roi? Sitä ei voi olla koskaan liikaa sitä kangasta. Money. Mä otin siinä varmaan ropeen. Joo, kun hakkaatte ruumiita, jotka roikkuu, niistä saa rahaa. Ei saako? Joo. Kiva on näköinen, kun täällä roikkuu niinku suolet pihalla. I'm loving it. Moikka, tervetuloa paikalle vaan kaikki uudetkin katsojat. Mä hittuun pelaan. Mukana muveksiä ja... Jiitti. CH. Mä käytän ennemmin jiittiä, kun mä tiedän se... Mitä se tarkoittaa tuolla Aasian puolella. Se tarkoittaa mitään saamatonta... Nuorta miestä. Niin se on. Eikö toi jiitti? No mikä kaveri se siihen tuli? Se on sun poikaystäväs nykyään. Auttaako tästä tuo blokkiminen varmaan? Miten tää blokkiittaa? Ai, noi. Right-clickillä.
Mulla on nyt sulle, mä otan tästä sen pään mukaan sulle. Mutta se rupee mätänemään, jos sitä ei saa kylmää. No. Meidän pitää saada jääkaappi siis ensimmäisenä, että me saadaan... No... Älä sano, että tässä voi tehdä... Älä sano, että tässä voi tehdä... Tää tulee pää vaan, vaan pyörii tänne. Se on sun poikaystäväs, ota se matkaan. Niin. No mutta kun se on vaan pää, en mä sillä tee mitään. Se on matkamalli. Niin. Kunhan meillä on kotipase, niin me hommataan sulle kokonainen. Ei, ei niinku näitäkäänkö ei saanut syödä. Onko nää... Onko mustikat tässä ei, ei sun onko ei pidä mustikat? Syödä mustikat sitä päätä. Niin. Tajuuksä, jos sä teet kaikki siihen, niinku kaikki siihen, niin tässä on vähän... Otto Farmanagerin video tulee Lisko. Huomioon julkikin. Lisko! Ei perkele, se lähti karkkuun. Haista paska. Oh shit, mä sain paremmat vaatteet kai. No, mä en saa auki. Mäkin sain ne. Sielläkin on lisää vaatteita. Holy shit. Nyt on kaikilla... Mubekselle tuli musta paita. Nyt me ollaan... Nyt on erinäköisiä. Ei kun ruutupaita. Joo, ja se on sulla on tommonen hasupaita. Nyt teillä on harmaa paita, toisella on mustat farkut ja toisella on... Noniin. Ruskeet. Jee. Kait. Eikö. Tuhukkaa sitten läppäritä, sieltä saa. Läppäri. Joo. Ottakaa punaista maalia. Näin. Janis! Ottakaa punaista maalia, onko se Janis ja lähtee juokseen tonne. Ai niin, missä oli maalia? Mä taisin sanoa, että me pitää jossain välissä ruveta muveksia hettimään. Hei, mä löysin piirustuksen. Laittaa kättä läpi siitä silleen hehehehe. Moro moro moro! Soikkelineea. Herra jestas. Alkaa varmaan täällä kohta olemaan enemmän leidipuoleisia katsojia kuin miehiä striimissä. Hetkinen. Pelinä on Forest. se on kato kun mun kanssa. Muistakaahan muuten käydä tilaamassa Mubex-pelaajille. Hei, lisää soihtuja löys. Eikö kangasta? Ostakaa kangasta. Lisää sä koetat soihtuja kankaa. No kun ne on punaisia ja näkyy tossa vaan punainen. Niin, ja sitten siitä voi tehdä soita. AAAAAH! Lisko! Lisko! Lisko mitä? Tänne mitä? Näin! Mitä? Mitä? Otetaan kiinni! Hirvee lisko! Oh, mä sain se! No ja taas Windowsissa. Ärsytävää. Oi, oi! Kiva! Se oli hyvä kuvakulma, kun mä tulin samaan aikaan sitä, niin mä survasin sua jollakin puukalla muuniille. Ui, että... mulla on ainakin verta vaikka kuinka paljon. Pitäisikö meidän käydä tuossa lammessa uimassa? Ei! Me ollaan hienon punaisia tällä hetkellä. Sitä mä just ajattelin, että... Kannattaa... Mennään kauan. Se on ihan punaista maalia. Ai, niin missä sitä maalia oli? Eikö mä otin sen? Joo, ei mitään. Mä oon pelannut ton pelin kahdesti. Toi Lisko pysähti okay. Kun mä heitin teijä. Perkule! Se lähti mun veeksen luokse se kani. Joo, se menee täysillä. Hei, pysähty! Mä tapan sen Liskon päälle. Täällä tulee hirmunen lisko! Älä nyt juokse kivien sisällä. Täällä on toinen lisko, jos spamnas mun eteen. Joo, mä jahtaan sitä, mitä sä oot ihan noin aikasemmin. Hei! Pojat, luolailee. Heti, eihän meillä ole varusteita! Luolaan! Pys. Missä on luola? Tuolla missä siitti on. Missä siitti on. Noniin, siinä on ollut hyvä lempinimi, siitti. Joo. Mitenkäs sinne mennään? Oho, näin vai? Näköjään. L. Panatte ällää, niin saatte ton. Saako siitä älliä ja kukkia? Sytkäri. Milloin on metsästyspeliä? Varmaan... Tiedä, mikä luola tää on, koska mä en oo. Ja varmaan ensi video pitää katsoa. Tai siis no ensi video, mikä tulee huomenna, on varmaan näkyvistä, mutta sen jälkeen. Pankaa shiftiin, niin menette nopeammin alaspäin. Aijaa. Jiii, mä oon ylimpänä, älkää tirkistelkö mun hamealla. en mä näe muuta kuin pimeyttä. Mä älä! Mulla on älä. Mutta siis niinku... Kaumani! Ei mikä toi on, eikö niin siitä pääsee takas. Tässä oli tavaraa jossain tässä, niin ottakaa rämpyttäkää eitä tossa noin. Mä kerään kaiken. Pää. Hei toi ei oo auki, että täällä on. Palloja. Täällä on piirustuksia. Tuossa oli yksi leluki. Joko tähän on tullut joku sisäänkäynti? Mitä? Tähän luolaan on tullut joko uusi sisäänkäynti tai sitten tää on ihan uusi luola. Mikä toi ääni oli? Sorry. Siellä kuuluu pelottavia ääniä.
Niin siitä ylhäällä. Täytyy muuten sanoa, että on hyvä muuten tuota noin niin sytkäri. Mä en oo... Ei lopu koskaan. Niin, niin vähän vaan napsuttelee lissä. Mitä te pieksette sillä yöllä? Mä oon vielä täällä luolassa. Mä etin, että mitä mä löydän täältä vielä. Mäkin olen täällä luolassa. Onko tää luola? Tässä ei nyt pyörit siellä alhaalla. Minä etin tavaraa! Oh, siellä on mun vaikka siellä poikaystävä. Täällä. Ai ei, onko täällä joku missä? Mä löysin uudet vaatteet. Nyt mä näytän nätiltä. Täällä tulee joku. Et on nätti, jos sulla ei oo hame. Ah, Mr. Armsy. Me vietetään se rauhaa. Onko se paha? On. Se on pahin. Ai. Täällä on ei se tule! Ei kun mitä? Pääseekö ne? Puo. Äläkä nyt siinä olka, tulkaa tänne. Äkkiä. Mistä pääsee alas, ha? Pitääkö meillä vaatteita. Mennä alas? Uusia vaatteita. Ai sinnepä. Nyt sä vasta muuten näytätkin joltakin koodarinörtiltä, kun tuo huppari. Kyllä. Mä en tiedä. Apua. Moro moro moro! Onks sä polottava ääniä? Kasekuskikin moro. Tervetuloa vaan mukaan. Meillä on mukana... Keskuskilla, että tännekin monot. Mm. Älkää mekö kattoo mun veksistriimi. Ei kannata. Mutta menkää tilaa sen kanavaan, mutta älkää missään me saa laittakaa ilmoituksia päälle. Joo, ei. Joo, siitä voi saada vain harmia. Mm. Se on kiva, kun meillä ei ole mitään hajua, mihin me ollaan menossa. Me vaan seurataan jotakin jiittiä. Mä tiedän, otetaan tästä nyt katana, joka on pelin paras ase. Anteeksi! Ai meillä tähän alkuun. Te... Missä katana? Käykö teille? Tässä mun oikealla vasemmalla puolella siis. Rahaa aivan peliantain paljon. Kaikki kantaa. Mä löysin kelloja kannettavia. Ota joo, täällä on ihan saatavasti rahaa tässä salautus. Älä! Viinapullot, ne on täynnä. Kaikki. Pari kertaa sai painaa. Jee, mä saan masun täyteen. Lääkkeitä, aina. Jee, nyt tulee kiva iltapojat. Yes, meillä on täällä vastaan tota käymättömiä ruumiita ja... Miks täällä on kelloja näin paljon? Tulkaa hakee täältä taskulampu. Eiku oliks täällä Kai oli taskulampu? Oli. Täällä perällä. Ei tuossa on ruokaa, syökää. Täällä on soodaa. Mikä tää? Pilleriä, joo. Mä koitan kerätä näitä vaatteita, missä sä oot? Täällä on taskulampu. Tänne näin. Mä en nää sua! Mä käyn tuolla. Näin. Tuolla. Täällä näin. Taskulamppu. Sitten eteenpäin sinne perälle sen taskulamppu. Miks tää kuulostaa niin epäilyttävältä? Heitelkäs lapset kyytiin. Isi ottaa. Minä mukaan on. Tuolla on... Mä löydän kyllä juomia, mut missä? Ei, siellä. Ihan perällä. Mistä se laitetaan päälle? Miten sitä ajetaan? Tuolla on katana. Tuolla on plastic. Ai niin. Se on plastic torch. Joo. Noniin. Nyt mä oon kova äijä. Mä hukkasin sen jo. Minkä? Tossa, joo. Näin katana, miten se taskulampu saa käyttöön? Otat sen invista vaan. Mä koitan etsiä, että missä se täällä nyt on. Nyt on porukka. Miks mulla suke airkani? Missä se... Ne kannattaa olla. Joo! Missä kohin se on, se taskulamppu? Tässä... Se on katanan vieressä. Ai. Se siellä vasemmalla, joo. Miten combine? Siellä on batteri. Ei oo, nousu. Niin sä pystyt ottaa battereita siihen. No niin. Mä teen pommeja. Combine, jos mä yhdistän nää kellot. Muveksi on nätin näköinen musta tukka. Muveksi itse asiassa näyttää kaikista eniten pedofiililtä tuolla puserolla. Eipä! Täällä on niinku suolet vetty matkalaukkuun! No kyllähän, oho, kato joo, otetaanko kantaa? No, tota mä en rupee Muvekselle kertomaan tosta, sori vaan mitä sä laittat. Mulla ei tapana haukkua mun pelikavereita. Mitä on? Striimissä. Niin, mutta muuten voitti. Niin. Hei, täällä palaa. Ja se ei oo haukkumaan se, jos toista sanoo tyhmäksi, kun se, jos se on totuus. Ja mä laitan sen yhden pään tänne palaamaan. No tuolla on jotakin allakin. Voiko sen syödä? No nyt se on ainakin monikäyttöinen, kun sä voit käyttää sitä monta kertaa, kun se on lämmin. Niin joo. Sitä vähän sitten lähden lisää. Otakaa bensaa. Mä otin jo. Mulla on vaan invi täynnä, kun mä oon kerännyt jo kaiken bensa. Joo, sama. Missä on bensa? Täällä jotain vuotta. Tuolla! Tuolla noin. Punainen kanisteri. Ai kato, joo. Tiedä kukaan voi olla noin sokeet. Pitäisikö sun ihan oikeesti käy sinne?
Ei kannata. Itse pelaan maisumerkkaaria ja katon striimiä. No, sehän on mukava, kun siellä samaan aikaan keskittää vielä striimiä, kun pelataan. On piip. Tää mua häiritsee. Mikä? Tää kallo vuotaa verta. Tää kallo, mikä on lamppu. Eikä vuoda. Lyökää sitä. Lyö sitä. Ei tuu mitään. Ei tuu. Mulla tulee verta. Tulee pahan. Niin. Sitten tulee verta, kun sä lyöt sitä. On meilläkin huvit. Mihin nyt? Niin, joo, johdon meitä. No mennään takaisin selvästi. No, mennään hakkaan se Mr. Armman. Ihmi Armsyö, lähetä hakkaan. Miksi ei mennä? Tarvitaan jouskareita. Joo, eli ei olla onhan vielä meillä menossa. Meillä on ne katana. Heitetään katanalla. Tätä ei voi heittää. Huono katapeli. Voiko täällä antaa piiska? No, voit sä kokeilla, mutta mä en jaksa tulla revaan sua sitten, jos sä kuolet sen. No en mä nyt sitä äijää ajatellutkaan mennä piiskaan. Mä vaan ajattelin, että jos muveksi yöllä tekee... Miten sä sinne alas jo pääsit? Eetä pohjaa, eikö niin siktiä? Hyppäsit hullu. No toi on niin lyhyt matka. No on toi aika pitkä matka. Mä niinkö vaan näin, että sä olit siinä reunoilla ja sitten sä olit alalla. Joo, takaa kuuluu ääntä! Joo joo, niin kuuluu äkki ylös! Ne ottaa sut muuten rajusti takaa. Eikö shiftillä pääse lujempaa ylös? Pääse. Ei pääse. Ei pääse, kun stamina meni heti nollaan. Niin, stamina on ihan nolles tuolla. Onko nää taskulamput loppumattomia? Ei tietenkään. Ei. Luin just sisään kokeeseen. Sä käytä pattereita. Eli onks sä nörtti? Oon. Kyllä. Olen ylpeä nörtti. Mä oon vähän yleisnörtti, mikä suunnittelee rakentavaa ydinvoimalaa kellari. Oho. Hetkinen. Se muuten tuntuu varmaan siellä Etelä-Pohjanmaallakin sitten, kun posahtaa. Noniin. Mä luulen, että tänne asti näkyy. Paukaata kunnon pierun, niin tulee suoraan naamalle tällä hetkellä. No ei, tai ei. Tuo taskulampun valokeilla muuten näkyy ihan sairaan pitkällä. Näkyykö kuuhun asti? Aika huono. Mä tiedän, ei se sulla näy niin pitkälle kuin muille pelaajille. Aa. Sehän tulee sellainen. Noniin, mihinkäs sulla me mennään tekemään peissä? Sulla on sytkäri kourassa, kun sä oot keltainen valo. No, meidän pitää etsiä se move... Ai, se on... Tulee pelaa. En mä... Mä vaan seuraan nimiä. Niin, mäkin. Mä pelaan se Jiittiä. Onko tää se follow simulator? On. Se on kiva, kun mun striimissä ei kirjaimellisesti näy mitään muuta kuin musta ruutu ja... Nimiä. Hetkinen. Oho, mullakin on toi... Joku ilmoittaa asuvansa 10 kilometriä sun luota. Nimimerkillä ihminen vaan on. Stamina! No. Mikä se on? Loppu! Niin, mitähän niin, tähän peissä? Tähän, miksi? Miksi? Tässä on hyvin puuta. Senkö takia, että se voi sneakisti tulla tappaa se käsijäpä? Ei se tuu sieltä ylös. Otta niitä varma. Tulee muuten vaan... Kuu liikkuu, sittenkin. Perkele. Vähän aikaa meni kellot. Kato, niin liikkuu. Mä tii. Wow! Mikä tämä on? Se on talo. Pitäisikö meidän tehdä vaikka nuotio ensimmäisenä ees? No. Ei meillä ole nälkä. No ei ookko. Mä ajattelin, että jos... Sä vaan niinku naputtelit. Mä sytytän. No sytytään yhden. Mä lisään siihen polttoainetta. Eli rahan poltto. Haluatteko tähän? Nuotion. Tää on bonfire. Pys. Sinne tarvii puuta. Kirves varmaan mikä tarvitaan puun kaatoon. Ja sitten hakkaan puut. Kaadetaan tällä hetkellä kaikki tohon taloon päin. Eli katse et sinne päin talo et. Kyllä taloon päin katso. Mä en saa kaataa sitten näitä puita, mä en muista miten tää tehdään. Sun tarvii vaan hakata ja katsoa siihen suuntaan, mihinkä sä haluat, okay. Puu kaatua. Tässä oli yhdessä vaiheessa sillain, mitä mä kokeilin. Moro, leveri! Mukava, kun tulit paikalle. Yleensä kuu liikkuu. No, ei pelis. Poikost. Ei. No, Minecraftissakin liikkuu. Tyhmä valokin tää välillä. Liikkeelle. Oot sä ihan tosissa? Jumalat on 6 ja 4 puuta. Oho, niin näin kaikki vaan. Monta, tuohon pitää kaataa varmaan 70 puuta. 135. Oho! 4 logia. Aika hyvin mä veikkasin. Tuossa on joku puu. Ei töissä on vielä paljon. Joo, mäpä menen tosta Muveksin tulilinjalta pois. Hyvä siinä on ollut. Se on hyvä, kun siinä on sun eessä on puu ja sä kaadat sen takimmaisen puu. Ai onko näin?
No kato, mä oon metsuri. Muistan kun kaverin kanssa pelattiin Forestia, niin se käsijäpä tuli maan päälle. Sitten me käytettiin... No niin, kyllä niitä välillä tulee. Sitten me käytettiin... Mutta ne spawnaa eri. Erittäin harvoin. Kai sä nyt sä sitä enemmän kataa puita, sitä enemmän niitä tulee Armsoa, Virginia ja Colmania. Ja sä ensimmäiseksi projeksit otit meille jumalattoman talon. Tää on vielä pieni. Kävelitko alle? Ei kun, eli kyllä. Muveksi! Ei seetä! Painoinko? Et, onneksi. En painanut. Paino on eetä. Ajattelin no, tällä kertaa muistuttaa. Joo. Et niinkö, siellä on yksi logi enää. Jee, ja Muveksi näkee bonfire. Mä hajotas. Sillä se kun hajottaa bonfirenkin jo. Pystyy. Ja se hajoo yhdestä kirveiskusta. Menikkä. Se hajoo yhdestä kirveiskusta. No, kyllä mä en sen tiedä. Hajoako tuo talo yhdestä kirveiskusta? No ei, onneksi. Sitä osaa hakea sitä puuta koko ajan pitää liikkua. Kaatuu, puu kaatuu, nelivaraispoinnolta. Just ei oltapas, kiitoksia. Mä en voi jatkaa tässä rakentamista saman tien. Antella ajattelin vaan ilmoittaa. Sillä on puu nokaa ees, hyvä ei moi. No eihän tämmönen talo varmaan porukalla on haastekka. Ei eikä yksinkään. Ui vitsi, mä saikin näitä lehtiä. Lehtiä kun minä... Arkki on kyllä kunnon grindipeli. Oi vitu tuli! Aina siinä paljon yhtään pelon. Sitäkin vois varmaan joskus kokeilla vaikka... Niin mä oon tulessa, perkelee. Joku voi ostaa mullekin arki. Ei sulla oo sitä. Mulla ei kyllä yhtään lisäosaa siihen. Nyt kaatu. No ei oo kyllä mullakään mitään. No niin, ei mulla sitä oo. Mutta kun silloin ei ollu. Mä ajattelin nostaa sen, mutta mä mietin siinä kohtaa, kun se oli niin kauheessa vaiheessa siinä yhdessä kohtaa, niin... Mä en silloin ostanut sitä, ei millään tiedä, pahalla, mutta se toimii hyvä. Nykyään huonommin kuin aikaisemmin. Mm-hmm. Montako pistettä saako kaataa Muveksin niskaan puu? Niin paljon kuin Muveksin saa huutaa. Eli jos se saa kiljumaanko pikku tyttö, niin silloin voittaa koko jos sä just saat sen kanssa sitten käsien päältä puun, niin onneksi olkoon. Muveksi, lähetäkö oikeasti mehtä? Mä otan moottorisahan matkaan. Joo. Sä otat semmosen kevyen haara-asennon siihen puun eteen. Koitaa Dudsonin temppua. Hei! Minkälainen ääni lähtee Muveksista, kun sille tulee hirsi haarojen väli? Sattuu kun varpaisiin, ei tunnu missä. Niin missä mä asuinkaan? Etä jaksa enää hakkaa. Ja mulla loppuu stamina vissiin. No, mä vaan kerään näitä puita, mitä täällä näkyy ja kasaan tuohon. Mitähän mulla tuli tylsä, mä rupesin vähän voimalla jetsuriks. Missä on iso kasa puita? Mä en tiedä. Pystys olla. Tossa. Tää jaksa hakkaa. Lepää välillä. Ei mä harrasta semmoista. Älkää ihmetelkö tää punaista vilkkua valoa tuolla. Miks? Vilkkuu siis. Ei väärä suunta! Ite sanoit, että mihin päin kaataa. Mä en voi sille mitään, että pommi räjähtää ne väärään suuntaan. Sä teit pommi puiden kaatoon! Hei Marjo. Mä tein pommeja siellä luolassa, että mä saan enemmän kelloja invi. Ai. Täh! Kiva, kun kerrot meillekin, että mekin ois voitu kerätä ja tehdä pommeja ja... Sitten me oltaan voitu räjäyttää sut ja. Sitten kun me ei enää tarvita sun. Ja. Mä luulen, että ne tarvitte mua aina tästä lähtien. Älä se liittyy. No, venakkoja setkin, mä lähden tästä pois sitten. Älä vielä lähde, mä en sitten myöhemmin vaan. Mulla olisi tuolla pyykit pesemättä, milloin sä tulet peseen. Ai, mä sen väärän marjan, kun mä en erottanut kumpia ne oli. Mä en missä mun puu on. Tuolla. Mä vaan etin tältä näitä valmiiksi kaadettuja. Niin mä täällä kasaan näitä valmiiksi kaadettuja. Se on aika pian valmis. Paljon sinne? Se on puolivälissä. Joo. Joo, on sen aika. No se näytti valmiilta. Mä voisin syödä tästä, joku juoda kaljaa. Eiku vihinaa se olikin, Se vähentää sun staminaa aika kivasti. Mä join vaan soodaa. Missä, eikös täällä ole ruokaa jossain? Ai missä minä asuin? Minä asun Oulaisissa. Pohjois-Pohjanmaalla. Mm. Eli siellä Muveksi yläpuolella. Dravings.
alueeseen, ja hei, pitäis, me voidaan alkaa farmaan tässä pelissä. Joo, ei, jaha. Kyllä. Mueksi saa olla meidän farmausvastuu. Me syys ne. Sieltä tulee jotain muuta kukkaa sen jälkeen kasvaa. Jos Mueksi on siinä vastuussa. Mikä tää? Noin, se oli tota... No. Sovita, että se on meidän raktori, eli se hoitaa kaikki kyntö. Kaiken raskaan työ. Kyntötö. Pystyykö... Niinku pyöriikö insurgen se läppäri? Ne riippuu minkälainen läppäri. Niin, se on... Sitten kohta nää makkaa. No tuo on tämmönen Lenovan. Niin, minkälainen. Mutta oletan, että pyöri ei se vaadi kovin paljon yhtään. Tehoa tuo Insurgens. Mäkin oon pelannut tuolla mun pinkillä läppärillä. Mä ostin käytettynä läppärin, niin se oli vaaleanpunainen. Eli se on erittäin miehekäs. Niin... Kyllä, siitä, on saa, siitä tulee ekstra tehoja. Sillä pyörii tota, no, niin aivan varmasti tuo miinaharva. Itse asiassa mä oon pelannut sillä Portal 2 sun muita. Mä nakkasin vaan siihen Linuxin, kun meni Windowsin kanssa siinä hermat. Mm. Open läppäri, niin. Sieltähän se tuli. Joka Windowsin päivityksessä se... Tota, mullakin on tuo HP-läppäri, niin se, joka Windowsin päivityksessä asenti myös kaikki HP-ohjelmat sinne takas. Sillä pörkkeelle. Kivaa sillä, haista. Aion ehkä ostaa Insurgensen. Eikö se ole ilmanen? Eikö hetkon, ei se oli pari euroa. Se oli pari euroa. Ei, onko sinä te Hunterissa muuta, mitä sä muuvet, pelaat multiplayeri? Niin, on siinä multiplayeria. Se kannattaa homma. Niin voidaan pelata multiplayerinä, niin sä tuut olemaan saa. Mä tipuin johonkin koloon! Mä en ainakaan näe, sitä on tyhmää, kun tää lopettaa tämän. Oho, mikä? Jaa. Mä tipuin johonkin koloon, apua! Ei, et saa missään kolossa. Ei näe mitään, perkelee! Ei täällä näe! Kato, tää yks muu kaatu, kun toi salama löi. Oot se tosissa? Joo. Joitakin kaatuu, joo. Mä en oo muuten sanomaan, että sykkäri on muuten taskulamppua parempi valo. Niin on. Mut ei se niinku luolissa on taskulamppu parempi. Täällä tää on kyllä parempi. Koska sä pystyt niinku osoittaa sen sinne, mihinkä sä haluat. Mutta täällä se on kyllä täysin hyödytty. Mä en tiennyt yhtään, missä mä olin äsken, kun mä olin tuolla kivi luolastorhan. En näkenyt mitään. 35 lissä. Hei, onko mä vai minkä takia? Hei, you are cold. Hutti! Sun pitää huutaa, että timber aina, tai puu kaatuu. Mitä se on suomeksi nykyään huueta? Hei, mä laitan jonkun tulijutun tähän varmaan. Allahu Akbar! Hei, basic fire. Mä teen tommosen. Mä laitan lehtiä sinne palamaan. Mun on kylmä ja... Timber! Mä on boom! Hei, nyt alkaa tulla valoisaa. Me voi luopua kohta meidän... Mitä tässä rahojen poltosta hyötyy? Se antaa enemmän liekkiä tolle nuotiolle. Eli se pysyy pitempään periaatteessa ja sitten se saa enemmän lämpöä. Ärsyttävää, kun tulee nuo Steam-ilmoitukset silloin, kun on aktiivinen tuo chatti, niin joka on helkutin ilmoitus. Sun pitää, mä oon laittanut Steamin asetuksista, ei tule mitään ilmoituksia Steamista. Paitsi nuo invitet jos. Mä en tiedä, minkä takia se tulee joskus, mutta sitä mä en. Ungaa. Ihan aurinkotanssi. Täällä on ikävää ja märkää. Siisti hypittää sut. Alennetaan Muveksin tyttöystäväksi. Eikö se on ylennyt? Ai vitsi! Kuka palaa? Sinä. Kuka palaa? Sinä. missä vesi? Eikö se ole täällä? Palaanko mä oikein? Täällä sataa vettä. En palaa. Palaanko mä? Missä en vesi? Mä tota puuta on turha yrittää kaataa. Sinnepäinkö se on jyrkänteen reunalla, jos mä menen... Missä mä tiedän palanko? Sitten, että sä otat damakea. Niin. En ota, vissiin. Mä tähtän tällä hetkellä nimimerkki Jiitti. Eikö se on Jiitti? Ei täällä on. Nyt me nähdään paremmin täällä. Voisko mennä Moveen oveille mun... Chatissa kysellään. Miks mennä tänne ovelle? Jaha, puu kaatui siihen. Kerää puuta jo rakennalla. Äläkä jää tuijottaa sillä. Ei, mikä tää on? Ilta. Ei.
joku kiljuka pikku. No niin, nyt sä tiput sinne tosiaan alas. Tässä tapauksessa pelistriima. Miks sä siellä sitä hakkaat, kun täällä on ylälläkin sitä vielä? Ös! Täytyy sanoa, että nää osa... Ai. No, nyt musta tajan tietää, miksi sä hakkaat, kun tässä on puu sinne päin kaatumassa. Sitten tuli yksi tämä ei kaatule sitä millä. Sitten tuli yksi runko sitten puusta suurin piirtein. Eka ja sitten loput ilmeisesti tyhjästä. Vielä muutama! Vielä stamina muutama! Ei oo sitten kyllä yhtään. Paljonko sitä tarvii muuten? Muutama. Siellä on 115, kun mä käyn tän tunkemassa. Noniin, jes. Miksi tää puukaan? Mikä toi tarina oli? Mä yritin räjättää tätä puuta. Nyt sä sitten hirveen juttu. Sitten kun me saadaan dynamiittia. Tuolla on muuten nyt kylää vieressä, ootteko te huomannu? Oh, menee vähän vinohon, voi paska. Sellainen kylä on tossa niinku ihan metrin päässä meistä suurin piirtein. No mutta me tehdään tähän vähän parempi tuba. Vittu sä ku yks tollanen talo. Hyvä, sä pystyt siihen. Oh, hyvä! Kuka pystyy, ei pysty. Tää, se on kyykky paskalla täällä puu. Hei, sun pitäis olla keräämässä puuvillaa, kun sä oot musta. Miksi se tonne? Mitä helvettiä? Puukaat on ihan eri suunta. No, jiitti hakee. Ei, ei. CHT jiit. Jiitti hakee. Mä pyörin ympyrä. Jiit. 12 lisää, herra jestas. Näin. Ja mulla on täällä ainakin 4 vielä, joo 5. Täällä on 5. Missä se meidän muveksees on sillä? Mä oon täällä stamina ihan lopuissa, mä vedän ESM. Painat. Mä en täällä paista liskoa. No niin hyvä, saahan ruokaa. Saako liskosta? No niin hyvä juttu. Mihin ne puut on? Vai veikseni? On täällä ainakin yksi. Muveksi! Mä tein, mä syön niinku pelisiä. Hei, rakennahan tuo loppu, me ruvetaan sillä väliin. Hei, onks tässä mitään niinku aringotto tuolla ja mahdollista rakentaa? Tässä voi rakentaa tavallisen tuoli. Mennään se hetken. No ei me vielä, rakennetaan eka tää talo loppu, että me saadaan sitten muvekselle tehdä joku... Tuonne... Laitaan blueprintti. Kato, meidän pitää muveksi majoittaa tonne kylään, eihän me voi ja... Ei kun, sähän olit se muveksi. Mitä? Tää on mun tupa! Hiljaa. Hiljaa uria. Noin. Kato, isot sen... Ai. Mitenkä paljon kyllä täällä mukaan näitä puita aina vaan? Sateenkaari tuolla. Missä? Missä? Taivaalla. Hyökätkää kimppuun. Joo, se oli hyvä tossa, kun aikaisemmin Muveksen kanssa puhuttiin tota no niin. Mä saadaan asetuksia isommalle pelistä, niin Muveksi vääntää pienemmälle, vaikka loppujen lopuksi meidän ainoat erot on tota no niin prosessori. Niin. Ja no hyvin... Mulla menee täällä 138 fps kaikki täysillä. Mulla on lukittuna se 60. Moi Janne. Ei oo tullu ainakaan uusia tilaajia tässä striimissä, ei oo tullu ilmoituksia. Mulla ei tuu edes ilmoituksia. Eikö mulla on kato se sponsorit ja tällaiset, kato tulee ne ilmoitukset noihin striimeihin. Joo. Jotain niin mulla tulee siis niinku lahjoituksesta toki tulee, mutta ei niinku muista. Joo. Ja hostaa, joo jos joku hostaa. Mut mä en tiedä voiko se, mä en edes hostata. Ei kai YouTubessa voi. Niin. Se on valmis! Se on tyhmä. Wow! Muveksi! Ja mä ihan turhaa kannoin. Etkä heitä siihen maahan. Rakentakaa se penkki. Penkki. Se on siellä nuotion vieressä. Missä se... Keltainen vasara. Ai. Tehty! Muveks kanto puut mä rakennin. mä en lisää. Voi jostain syystä istua tähän silti. Mulla ei suostu istu! Se on vielä muuden peli. Älä siihen tule hemmeessä, palat! Noni! Ei sitä... Sä palat! Moi Muveksi. Sä saat mut käymään kuumana. Yks tulee heittää irret tulevaa sulle. Hei noni Muve... Mikä tämä hullu jätkä on? Me vaistetaan penkillä, niin kantaa 6 hirttä tähän. Miten tänne talo pääsee? Mä tuun heittää siihen köylle. Mennään asetan. Heittään. Niin, muuten hyvä, mutta se kun...
lintu. Ei mitään vitsiä. Kato, tää lintu tuli hulluksi. New Discovered. Mä osuin. Mä huijoin randomisti. Mä osuin lintuun. Oi. Kato, oi vitsi. Muveksi, sulla on tulossa vieraita. Oho, mä oon ihan ihminen litän. Vaan on tulossa sulle kylään. Joo, sen sanoikin tossa. Hei, muistakaa käydä kiusaamassa myös Muveksia striimissä, eli käy tilaamassa. Hei, tää köysi jäi vähän lyhkäiseksi, huomasin, eikö? Ilija. Miten tän ove, miten tän ove saa auki? Sä kävelet siitä läpi. Ai jaa, okei. Okay. Miten tän ove saa auki? Savetuus! Ei, täällä voi setata. Ei, kun täällä... Nukkui. Mä talletin. Täällä voi nukkua sitten, kun on yö. Jee! Niin voi. Voiko, tähän rakentaa niinku, voiko tästä niinku rakentaa lisää pätkiä, että saa tämmönen taivas? Ei, varovasti alapa sitten. Hyppäsitkö? Ei, sinänsä. En, kun mä huomasin, että sä oot siinä alla, niin mä en viittynyt käyttää. Niinku sit sä olit niinku edes, että mä en viittynyt työntää sua allahan. Miksi tässä olet portaat no kaite ilmestynyt? Niin, mitä vitsiä. Toi yksi rakentaa, hei, kolme tukkia, joka pystyy neljä kerralla. Kaksi. Miksi se kolme sitten... kaksi. Noin. Se pudottaa ne muut. Aa. Ei näkynyt sitten pudotusanimaatio. Hei, moro Josma, tää on The Foresti. No hyvä jouluaato. Moro Josma, säkin tuli. Siltä jää puuttuun yksi tukki. Mulla on yksi tukki. Tää puuttuu yksi. Yksi muuta puu. Mä löysin. Jee! Muu veks. Mitä vitsiä tapahtuu? Jee, se oli muun! Niin se meni se rakennusikkuna itse asiassa. Hävis koko se... Sun pitää... Hävis se rakennus... Täs? Eikö hetkinen? Välillä se ei näy. Tuossa. Ei, tähän mä... No. Mä löysin se... Jes! Noin! Jee! Hyppy! Jee! Moro! Hetkinen. Hei, nyt pitää kyllä syödä tähän, mä kuolen ihan just. Mitä mä syön? Raw meat. Siellähän on lihaa siellä nuotiossa, käy syömässä sitä. Ai niin joo, mä vedän vaan snäkkejä. Me ollaan muuten aika hyvin kynitti tuo metsä. Ai niin, tuo kylää pitää mennä kattoo tätä tuo teltta tosta. Mä lähden tsekkaan. Oho, nää on vähän mustaa, haittaako se? Ihan palannut. Ihan palannut. Pikkusen muuten... Jitti, mitä sä hommaat? Sä oot mitään... Mä oon paikallani ja syön IRL ja katon, kun tuolta tulee vasemmalla lauma kannibaaleja tänne päin. Eikä tuu. Tuolla alhaalla kyllä. Ai no sitten mennään vakuun. Mä laitoin vähän lihaa tonne. Missä eikä tuu? Missä on kannibaalit? Tuolla joo. Joo. Mistä asti ne tulee? Ne tulee sieltä luolasta, kato tuolta noin. Meidän pitää tehdä... Ei tullu. Tuli kylästä päin. Pois. Mä katon samaan suuntaan kuin Muveksi ja mä en näe mitään. No ne meni tuolla jo tonne mettään. Aa. Mut sen luolahan oli tuolla. Lisko! Tapetaan se, mä oon lihaa! No joo, voi vitsi, kun minkä takia sen täällä. Ei siellä no. On, ei siellä on. Miten se on pojat? Ruvetaanko ottaa kerran viikossa ainakin Forestia? Niin, pitää katsoa. Ainakin mulla on hyvin katsoja. Katsotaan vähän. Lisko! Aa! Karkas! Perkele! Ei huti. Mä käyn suihkus nopeasti. Kiittikö kerroit? Mä voin ottaa aina lentsikan ja ajaa isän kyllä. Jee! Mikäkin lähti luuttaan. Täällä on bensaa täällä kylässä. Oho, aina. Mä söin sieniä. Vahingossa. No ei sit ollut mullekaan mitään hätää. Mä oon vetänyt niitä koko ajan. Oho! Aaaa, kannibaali! Missä? Tuolla. Kivie, tuolla mäen päällä. Jahtas mulle jotakin, juoksivat siellä peräkkäin mies ja nainen, eli... Me ollaan varmaan niiden parittelut kylässä tässä, että... Sitten kannattaa varmaan lähtiä. Sä jää tänne, sä voit olla meidän uhrilahja niille. Mun pitäisi juoda. Onko sulla limukkaa tältä, mitä löytyi soodaa? Ai niin joo, mä unohdin. No nyt mä vedin limukan. Lisko, joka on loukkaantunut. En ollut minä. Se on varmaan hyvin se varmaan internet on satuttanut sitä. Tässä tätä striimiä tehdessä ei ole satutettu eläimiä. Ei. Mulla on liskon myös. Pää. Vitsi. Muvex, mulla on sulle tiukempi tyttöystävä. Missä sä oot? Tiukempi. Liskon pää.
Silläkin on terävät hampaat. Ui! Mä sain lihaa. Mä laitan meille nuotioon lihaa. Miksei heti jotain lokin päätä? No kun mubeksi tykkää katoa terävästä pinnasta. No, eikö siinä lokillakin on niinku se nokka niin? Mä laitoon ton liskon lihaa, jos jonkun pitää syödä. Hei, miten tässä tehtiin se Lizard Armori? Ai, noin klikkaamalla sitä nahkaa. Oi, nyt mulla on nahka-armor, nahkaa päällä. Sä pystyt tekemään stealth-armori sillä, että sä laitat right-klikkiä siinä ja laitat siihen saatanasti lehtiä. Mitä? Kyllä. Siis mitä? Mä saanko rahasta tehdä? Et invi, painat right-klikkiä siinä sen kohdalla combine, ja sitten rämpytät siihen jonkun 100 lehteä ja... Ai mä ehdin jo laittaa sen mun... Aha, meidän nuotio hajos. Miten se hajos? Tehkää uusi. Okay. Mäpä tein, miten se tehdään? Eiku, painan B. Niin pitää löytää tuota craftingista. Oikea. Se on tulla tulissa. Olisiko firepitti jo parempi? Tässä vaiheessa. Ihan sama mulla. Jaha, mä tipuin. Kattori vaan tuonne. No hyvä. No. Mutta mukaan loppu tikut ja mulla on ollut vähän väliä inventoria niitä täynnä. Tuossa, että kerää 3x3 tikkua. No mihin mä ne laitan? Täällä on puita täällä alhaalla. Kannan tänne kivustan. Yksi eräs, joka tuli noka eteen vääntämään paskan niin, että tippui tuohi... ...puut tonne ihan muualle. Ei täällä ihmeen vielä. Nyt ihan oikeesti, missä helkutissa ne tikut, kaikki tikkupuut on täältä? Tällä hetkellä ei pihalla edes vissiin sola. No, siksi varmaan kissakin meni ulos. Ralli Piper Arrow 2 sun talon päälle. Mikä on Piper Arrow 2? Joo, me löydettiin Sheetin ansiosta heti katanat alakkuun, kun se tuntee tän pelin kuin viimeistä päivää. Niin... Se on helppo peli. Niin. Mä aloin rakennin ton nuotio. Ai sä rakennit sen. Hyvä, mä saan mun liskon paistumaan, että mäkin saan ruokaa. Mutta mun lisko meni, eiku siis, eiku hetkonen, mitäs lihaa se olikaan. Se meni rikki se viimeinen nuotio, tai viime kertainen. Joo, ei mulla oo enää lihaa rit. Mulla on kyllä lihaa täällä. Haluan vain polttaa eläimiä tässä pelissä. Mulla on vaikka mitään lihaa täällä. Nyt voi mennä istumaan tähän penkille ja katsoa nuotion palaamista. Mä laittoin sinne lihaa kypsymään. No, joo, siellä on aika paljon. Oi vitsi, tästä tulee nälkä. Haisee niin hyvälle. Kyllä. Mulla tuntuu katsoa, että tykkäävän tästä striimistä. Että... No niin. Kyllähän tästä nyt. Kyllähän me Hei lintu! Mun veiksellä on vähän harhailee nää ajatukset. Nyt siellä on ruokaa, että saat syötyä. Ai onko? No on. Mä tapan tän linnun ikään. Koilu parittelee! Mä lopetan ne. Muveksi ei kannata niin. Ainakaan päästää parisuheterapeutiksi. Jos parittelette, niin mä lopetan teet. Missä meidän Ai niin, tuo yksi on syömässä nyt tosielämässä keskestriimi, amatööri. Mä... Saatana. Ei meillä on sallittu ei syömistä striimeissä. Niin. Master Kenobi. Katso, vain katso. Nyt sä oot oikeesti... Nyt sä oot tota no niin varsinkin Master Kenobi, kun sulla on high ground. Star Wars-huumoria. Tosi huonoa. Mä kerään jo uusia kiviä. Mä yritän saada näitä lintuja. Pitäisikö meidän harkita jotenkin muurien lintuja. Rakennusta tyyli? Tee lisää arkkia. Mä tiedän, mä koitan houkutella, jos mä saisin muveiksi mukaan, niin voitais vaikka omalla Steam-serverillä sitä pelailla. Tää kato, tässä on lintu sullekin, mä en saa mahtumaan. Missä sä oot? Tässä näin, tää. Mä oon tappanut vaikka itekin niitä kuinka monta jo. Missä? Ai jaa. Siinä. Eikö sä voi ottaa tätä? Mä näen mitään siinä. Ai jaa, no. Siinä se on. No tää on tuli uusi, tässä näin. Näetkö sä tätäkään? No sinne menee. En. Mä näen kiviä, okay, tikkuja. Okei, elikkä me nähdään eri pelaajien, tai eri, niinku, me ei nähdä samoja lintuja. Kaikesta päätellen joo. No ihan hyvää kuuluu vielä, kiitos kysymästä. Mitäs sinne? Mä oon sun Rovaniemellä. Jaha. Aha. Rollo. Eikö se ollu rollo? Lappalaisi!
Tiedäköhän kaikki me voidaan craftata tässä, tulipa mieleen. Ai niin, miksi? Oh, healthi, mulla on vaan 42. Hupsista rajoja. Kaikkea mahdollista. Sanity 97%, tuo on nytten paskajauhanta. Voiko tässä niinkä strengthä ja atletismia ja painoakin nostaa? Currently feel in pain. No niin, pitää vetää särkylääkkeet. Mistä sä näet noita kaikkea? Find Stimmy, set up a camp. Find a cook food. No, se on sillä puukista. Mitä on nää eläimet? Puukista löyty. Joo. Naturekuiden aloe veraa. Tortoises squirreli. How to pay friends with Natura. Robin. Täällä on vaikka kuinka paljon eri kalojakin. Yellow tail tongue. Rapitrappi. Se pitää kaukana. Mitä kuuluu? Hyvää kuuluu, keskussi. Hyvää kuuluu. Vähän miehisiä puutteita, mutta se on nyt normaalia. Huntin seltteri. Okay. Siinä osaa mökki. Kyllä mä osaan lukea, hei. Etkä osaa. Mihin aloe veraa, toi on? Joo, seuraavaksi meillä on seltersit. Small gapin. Sehän pitää tehdä tuonne johonkin muvekin. Gapinin toi. Lock gabini. 82 vai? Ai, fuu. Seltersit. Aika kalliita. Tää on hauska, että meillä on vaikka kuinka paljon seltersejä täällä, mutta sillain, niin ainoa mitä mä näen, niin 4. Tässä niinkö ohjekirjassa. Onko storaake, niin, räpit? Noita. Gardeni! Puutarha! Hei, voiko tässä lihaa kuivata? Kyllä. 5 lokkia! Sä tosissaan. Missä? Niin hunting shelter, eli sillä pystyy... Hei, lockholderin vois tehdä. Tehänkö se tänne... Tuossa... Tähän vois tehdä lockholderin. Tähän... Voisit sä nyt pyöriä? Ai, se on R-stä pyöriä. Mä rakensin sen CH. Minkä? Heitä siihenkin. Miksi niitä laitetaan niin paljon? Ei mulla ole enää tuohon. Niistä tulee niin hitaasti vettä. Okei. Okay. Mullakin on tuolla sen mahis rakentaa. Ei oo tikkuja. Heille vielä. Oh. Mä tarvin tikkuja. 2 tikkua. No niin, me tarvitaan tikkuja. Matkaan. Mä myös laittaa lockholderin tuohon. Matkaan lähden. Jos se tartti 16 tikkua, me tarvitaan sairaasti tikkuja. Meillä se tarvii teurastaa jäniksiä aika paljon, että me saadaan toi stikki. Täällä on pumppiva laukku tapparaksi. Mä laittoin lockholderin siihen. Täällä on pomppiva pinkki laukku. Mitähän täällä on sisällä? Palloja! Pomppiva pinkki laukku. Tuostahan sai jo laulu. Hei, tää on mun pomppiva linkkilaukku. Hei, täällä on vaikka kuinka paljon laukkuja. Mettejä, lääkkeitä! Lääkkeitä! Ei lääkkeitä. Hei! Miksi mä saan lyötyä tätä? Mulla on jostain laukkua. Syystä väittää, että mulla on keihät täynnä. Sulla voi olla yksi keihäs. Mutta sulla voi sitten olla parempi keihäs, niin jo. Jos sä saat luuta. Missä sun tyttöystäväs? Meidän tarvii polttaa se ja auttaa sen luut. Ai niin. Mihin se on? Oliks pelaa joskus Farming Simulator 17 multiplayeri? En valitettavasti pysty. Ei ainakaan. Katsotaan sitten, kun 19 ne tulee, niin me varmaan niin. Sitten muveksi. Kuka palaa? Siho palaa. Jatketa matkaa. Niin me etitään tikkuja täällä. Hei, mä löysin tikkuja. Tässä ei ole tikkuja. No. Eiks niitä saanut semmoista hassuusta jutusta? Mä lähden laittaa ne tikut, mitä mä löysin. Hirvee tikkujahti meillä täällä. Kepit kourassa juostaan menemme. Hei, lokki. Vois viiä sen samalla tuonne ylös. Mulla on oikein kirves. Hei, kohta tulee pimeä. Me voidaan nukkua tuon meidän. Ai niin, joo. Meidän ei enää ikinä tarvitse nähdä pimeyttä. Paitsi mikä luolassa. Se on? Se on elukkaansa. No niin, eli keppiäsi. Mä kerään nää tukit nyt tuohon tukkitelineeseen. Mulla on kiviä sinne. Mikähän toi ääni oli? Ai niin, joo. Täältä kuuluu jotain pelottavia ääniä. Meidän pitää varmaan tehdä tuo tukkiteline eka loppuun, kun se vaatikin tikkuja. Onpa mielenkiintoinen kokemus. Täällä kuuluu pelottavia ääniä. Ai, tätä voi tukkiteline... Mene niitä kohti. Hei, tätä tukkitelinettä että voi niinku laajentaa täällä isommaksi. Kiva, kun mullekin kerrottiin. Ai, se on tukkiteline. Mulla oli 2 tikkua, jee! Tätä voi tehdä isommaksi, jee, tikkujahtiin. Mutta mennäänkö eka nukkuun?
Mä jätin täällä tikkuja nyt. Eikö nukkumaan, että kun tulee pimeetä? YouTube ei näe mitään. Niin, YouTube on pimeydessä, jos olemme pimeydessä, niin... Samalla vois tallettaa mut. Mä osaan täällä sieniä ennen kuin menen nukkumaan. Mitenkäs tästä kiivettiin? No niin näin. Kuinka saada hyvät unet? No niin, pojat. Tee lisää. What? Sänkyy sieltä. What? Mä oon täällä pylly pystyssä ja se leikitte siellä jotain ihan... Pylly pystyssä! Siellä kylässä on tilkuja. Mä oon nukkumassa. Tai sehän kävi nopeesti. Kote tulossa. Oi oi. Siellä tulee tulta. WhatsAppissa on taas 20 ääniviesti. En aio ruveta striimin aikana nukkaa kuuntelemaan niitä. Mä en luota mitä siellä on. Nyt olemme nukkuneet. No niin, hyvä idea. Nyt on pimeät. Hetkone, miksi on pimeä? Hei, miksi me voidaan nukkua? Ei, hyvä idea. Meidän pitää odottaa vielä vissiin. Good job. Se on jännä. Tää olis tuonut kertoa, että se ei toimi näin. Mä en tajunnut, että oli niin aikainen. No, sit jostain sitten pimeessä sitkärit tourissa. No näköjään, ei tuossa auta odottaa noin kauan, menee vuosi. Antako se sulle joku ajan sentä? Ai pertule. Jäniksiä. Kuinka vietät viikonloppu sen? Haen tikkuja ja hakkaan jäniksiä. Villi viikonloppu. Kyllä. Aivan perus viikonloppu. Ai vittu! Mulla on taas nälkä, justhan mä söin pihiviä. Oho, mullakin näköjään. Onko se nuo? Aina kun sä nukut, niin se lähtee tosi paljon. Omi. Tää pihvi oikein kiiltää tässä. Ai saakutti. No, mä syön. Mä en edes näe minkä väristä se on, mutta mä syön hyvä se on. Suuta kohti. Mä laitan sinne pari piffiä lisää, niin... Laitan 3, niin kaikki sinne. Täällä on sitten alligaattoreitakin tässä pelissä. No niin, sovetaan ne sit. Siinä on nyt myös liskonlihaa. Yksi metästää alligaattoreita ja... Yksi jahtaa itelleen tyttöystävää ja... Sä oot vaan jo hukannut niitä kaksi, siinähän se ongelma on. No mutta kun ne on vähän vaikeita säilyttää... Sä hukkasit sen taskuversionkin. No kun mä polttin sen. Ei sitä nyt niin lämpimäksi tarvi laittaa. Mä laitan sen nuotioon siellä luolassa. Muveksi lepiä antaa mitään. Sille pitää tehdä omaa majaa ja sille tyttöistä, muuten meiltä moit menee yöuneen. Se hukkaa varmaan kohta oman käteensäkin. Moit sinne takas. No, thirsty, find clear water to drink. Aivan muuten hyvä idea. Onneks mulla on sooda? Niin. No ei tää peli onneksi moittinut, vaikka se halus clear water. Oi jes, täällä on nää nuolia. Mä vaan menen täällä metsässä ja hakkaan kirveellä. Jos joku tulee vastaan, niin... Veli älä mua lyö! Meikä kiertää sut sitten kaukaisella ja mun veksiä tuolla äkkiä toiseen suuntaan. No, taas ei kestä stamina kovin kauan, jos tätä harrastaa. Orava! Oho, tässä kuuluu niin paljon veden ääntä, että... Kohta kuuluu! Au! Olisiko joku tulee reviittää? Tässä on joku lassi. Hei, mun veks, halusitko sä oravan pää? Joo. Niin, sillä on terävät hampat. Mä vaihdoin taas vaatteet. Oho, mä oon vissiin uimas jossain. Ei tästä voi juoda. Aloitaan runkkareita. Se on hyvä, kun ei niinku yhtään tiedä mihin ne menee. Mistäkin? Nää, mä oon vedessä. Mulla on täällä kavereita! Meillä on huolta. Mä ignoraan ne vaan lähe. Mitä toi puska lähti lentoon? Mutta niillä on tikkuja! Tapetään. Täällä on mun järkyttävästi näitä! Mä en näe ainuttakaan. Mulla on täällä yksi olla nuija. Joo, tällä on kirvestä. Hetkonen. Ai vitsi, varo. Jänis. Mihin se on? Tuossa. Ei jästos. Blokkaan sen. Mitä ai vitsi, blokkasin väärään aikaan. Ai sä löit mua, ei kun mitä. Kuoliko se saatana? Kuoli. Vittu. Mitä lihaa? Pitää sytyttää uudestaan. Eikö saako tästä helttiä kun syö? Ei. Ei aina. Ei. Sitä varten meillä on lääkkeet. Pitääkö nää heittää tuohon nuotioon? Hehe.
Heitit sä hei, me saahanko tuon luita, mitä mä käsin? Voi, mä saan Janiksen. Huu! Niin. Missä se toinen on? Onko se ne molemmat nyt siinä? Niitä oli niin useampi, niitä oli varmasti kolme täällä, perkele, nyt ei löydetäkö se yksi ruumis. Liian pimeitä. Mä laitoin kummakin palamaan mun mielestä. Uveks käytti sen jo kokonaan sen. Miten sen yhdistelmä, jos käytätkö nikotiinia joka päivä? Mulla on blogi. Mikä peli? The Forest. What? Nyt mä en nyt kyllä ymmärrä, Jari, sun kysymyksiä. Lisko! Mulla on blogi ja se, koska uudet yksi oli paljon, jos se kuin joka paljon. Mitä juman kautta? Nyt meni kyllä niin ohi. Mun suomen kieli ei enkä riitä, että on aina kai hyvä. Käytätkö nikotiinia joka päivä? Ai alligaattori, nättiä! Ai! Oo! Sehän ei tule valoisaa ehkä. Ei tuu. Se heti 360-set mulle. Se on alligaattorien tapa syödä. Uuta aivan pirusti! Se alligaattori tappoi mut jo. Pitääkö meidän tulee elvyttää sut? Ei, mä juoksen itse sinne. Ai niin, joku näkyy tuo paikka. Eikö mä oisin lähettänyt muveksi elvyttämään, se tykkää susta suuhun menetelmästä. Joo. Ainoa vaan, että mä en voi luottaa siihen, että se nyt pysyy siinä suusta suuhun menetelmässä. Mulla on varmaan kolme luuna. Voisin mun luumista käydä yrittää, mutta ei suosittele. Jee, sieniä. Nami. Ai se oli myrkyllisiä. Hei, mä juon tota viiniä nyt, eikö buuse. Juodaan siitä yksi, koska se antaa mulle näköjään helttiä. Hetkone! Jos on vähän rikki. Se on vähän... Se pitäis vähän niin poistaa. Mä haluun sen tikku enkä niitä kiviä. Mä löysin kiviä nimittäin tuolta kylästä. Eikö siis tikku? Mä koitan craftaa jotain tässä. Combine. Dan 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 dan. Mistä mä tiedän näitä crafting reseptejä? Moi morone blogi, mitä helekuttia? Mä en ihan oikeesti nyt Jari ymmärrä sun puheesta mitään. Sä puhut niin omituisia. Jotain tapahtuu, mä kuolen. Noniin. Mä tuun elvyttää. Sä veit liikaa viinaa, mä tuun elvyttää, pysy siinä, älä tee mitään. Enkä vetänyt, kun siinä oli joku juttu tossa. Täällä on varmaan 5-6 äijää, millä on niinku joku pään päällä jotakin ja... Mä en katso täällä on jotakin niinku... on nelivarpaa striimiä. Kyllä. Sä oot niinku perse pystyssä tossa. No joo, vähän meinas niinku käydä hassusti. Sulla oli tollanen kaveri tossa, kato. Tuli sun kimppuun, sillä joku tommonen pääesine. Saakeli, mä sulle sillä, mikä hahmotaan, millä on huivi pää ympärillä ja tommonen kypärä ja... En minä tiedä. Joo. Mä se paska. Mä kuulin lähettävän naisen. Eli nyt me löydettiin taas ton yhden tyttöystävän. Mai mun vai? Mä koitan poimia ton... Joo, mä sain sen kepi. Hirveä homma yhden kepin mä takia. Mä otin. Yhen kepin takia hirveetä taistelua. Mikä tää on? No mä otin sen rikki. Tai siis se meni rikki. Vain koska haluan keppejä, eikö tikkuja. Sillä oli kypärä kuulemma. Niin sillä oli. Jaa. Mä muistan kun mä sieltä olin. Mulla on aika paljon kyllä tikkuja. No. Minä en tullut vielä. Mä koitan rakentaa tän puutelineen. Oh jee, logiteline on valmis. Lintu! Tapaan sut. Älä sitä me... Oh, muveksi sun tyttöystä vaan tuolla, pistäpä se kuriin. Mutta missä? Tuolla! Kato! Hei nainen! No älä nyt pakene, en oo sulle mitään tehnyt vaan. Älä nyt juokse, kun mulla ei oo staminaa. Kohta hakkaan. Kun on naisten hakkaaja. Niin, yksi lähti hakemaan omaa ruumista. No niin, kohta tulee YouTube-bänni, kun tissit näkyy. Vitsin kakkapää. Tissit piilohon nyt heti, nainen. No niin, nyt on verta, nyt on paljon parempi. Sitä on parempi sensuroitu. Jos taas saa jäniksen. Se on muuten hauska. Tällä hakkaa jäniksen ihan ruumista, niin. Se on muuten ihan hauska, että YouTube-videolla saa näkyä tota noin niin... Ei! Verta, mutta yhtään alastonta pintaa ei saa näkyä. Taasko sä kuolit? Niin, jos näin, niin saa näkyä kaikki. No se nainen yhtäkkiä mukaan löi mua.
Siinä saa taas perse pystyssä niinkö, et... No kun se nainen pakotti. Täällä on hampaita vaikka ja missä. Ne on sun. No niin varmaan onkin. Muveksi on hyvä naisten hakkaa, kun se joutuu itse hakatuksi. Taas mä... Eikö niin mä menin sen sienen niin joo, mä unohin. Ensinnäkin se on iso jätty koto. Taas mun niitä helttiä, eikö niin mä söin sen sienen. Juu joo. Tuollakin on porukkaa, tuolla alhaalla 3 jäpää. Okei, yksi niistä on nainen. Mitä ne tekee? Älä mee kaikkeen mukaan! Mutta sillä on paistinpannu. Montakohan tyttöystävää Muveks kadottaa tän striimin aikana? No, se ei saisi yhtään kiinni, niin se alkaa olemaan vähän ongelmallinen. Tai mä sain tuon kiinni, mutta se hakkas mut. Muveksilla on huonommat seurustelusuhteet kuin mulla. Mä olisin mustikkaa sen tähden. Ootko sä varma, että se on mustikka? Hei, tennispallo! Eikö se ole sinistä? Ota lääkettä ihmistä. No, pana älä huuhiin, kun sulla on tennispallo kädessä. Sytyttää sen palamaan ja se sytyy tyyti. Tuolla on taas noita Muveksin lempiherkkuja sieni. No, mä oon syönyt niitä tässä vaikka kuinka paljon tässä pelissä. Niin etkä huomannut, että sä otat aika reippaasti damakee sitten. En mä ajatellut. Oi, mä potkin täällä mun laukkua ympärissä. Silakka tulee kuulemma kello 20.30. Mikä? Silakka pelaamaan tänne kanssa. Sami. Sami Siisami. Ei tähän pääse nyt, että... Tää on kolmelle tein, kun ei tiennyt, että ennakkoon, kun eivät voineet kertoa. Ei pääse mukaan. Ei ikävä kyllä nyt pääse. Nyt ei pääse. Ilkikala ei pääse. Pupu! Minne se kato? Sitä... Ja CHkin sattui vaan paikalle, siksi se pääsi. Oikeaan aikaan, ennen kuin serveri edes laitettiin, niin siksi se pääsi. Joo, ei hyvä ääni, ei hyvä ääni! Noniin, takaa kuuluu tosi paha ääni. Juokse, mä en tiedä missä sä oot, auttakin. Niin mä en voi tulla auttamaan. Oi vitsi! Ne missä sä edes oot? Mä tuun sinne taloa kohti. Tuut. Lisko! Mä yritin vaan tappaa liskoa ensiksi. Mä en näe Muveksin mitkiin, mutta... tuolla on Muveks. Mä yritän kiertää. Mä ihailen sinne. Täällä vaan... Holy shit. Tuolla on kyllä... Mulla loppu stamina. Joo, tonne vesistön rannalle ei kannata mennä. Mitä mä laskis kyllä, että 4 tai 5 noita... 6, 7. Joo, pysytään täällä ylällä, tuolla alalla on epäturvallista. Kakki mä varmaan huomenna varmaan kuvaan sitten sitä. Ehkä. Muveksi, kaikkia ei kuvata. Hä? Sun kannattaisi sanoa vähän ku... mitä sä tota, no, niin kuin, tarkoitat yleensä sillä, että meinähän sitä sun chattia. Että silleen... Tee hunteria. Sillä, että hyvin epäilyt. Mä huomenna varmaan kuvaan sitä. Mitä sitä? Mä kuvaan kaiken näköistä. Hyvin. Onko näistä kaatuneista puista mitään hyötyä? Ei näköjään, kun menee kirves läpi. Onko mulla tikkuja? Ei yhtään. Ei paska. Mä tiedän, mulla on stickbagi nyt. Mä pääsin hengistä tänne kotiin. Olen joo, mä näinkö ne sun perässä olevat luovuttivat. Ne kyllästy suhun. Ne kyllästy, kun mä vaan pakenen. Ai niin, mulla täällä on joku klitsannut tämmönen... Lisko. Torni. Tää näyttääkin niinkin tos vein... Ei, kun nyt se kaatu. Tikkui. Koita jos se... Hei, täällä, täällä nuotios on ihan pian ruokaa. Onko hyvä? Mä teen jo kohta nälkäkuolema. Miten tää ruokaa menee ihan oikeesti näin järkyttävästi? Niinpä. Ollaanko me muuten vaan tällaisen suursyöppäjä vai mikä tässä? Siellä on tikkuja maassa, mä kävin kaatan kaikki. Joo, mä löysin tästäkin. Sulla on kivijäläjä. Viinaa! Ei saa. Mikä toi on? Klotsi. Mulla on 2 tikkua. Mä tuon ne sinne. Ai porskaa, mitä porskaa? Me tarvitaan 1 tuohon. Niin saan toinen
Mä laitan sen. Jee! Mikä tää on? Muuten oli hyvää lihaa, mutta suola puuttu. Ai jaa. No, joskus se unohtuu, kun... No. Niin. No, sulta alennetaan sitten Muveksin tyttöystäväksi. Mitä? Moro kakkukaulin. Hei, kattokaa mitä mä löysin. Herra jästäs. Tännehän tulee nimimerkkejä, mitä mä en ennen ikinä striimeissä nähnytkään. Hei, mä menin johonkin tunneliin. Sä menit sinne luolaan taas. Ai tää on se sama, okei. Aika varmasti, kun sehän on tässä ihan vieressä. Miten sä onnistut? Aivan. Hei, mustikoita. Jälkkäri. No mutta kun en mä nyt huomannut tai niinku sillä lailla tavallaan. Pitäskö se näyttää tommoselta iglulta. Siitti! Sulla on se meidän neuvominen ne... vähän jäänyt tässä nytte. Mä täällä mettä sitä peuria. Jeniksiä. Täällä on lumimaailmassa. Peuri kuule, Peppu. Mitä hei. Huokku tuli tippyä. Se on muuten jännä kuinka paljon yhdestä semmosesta törröttävästä pääkallosta tulee tikkuja. Morjaa. Niin. Meitähän mukavasti katsoja aktiivisesti chatissa. Onko se Josma lähtenyt kokonaan pois? Onpa se tietenkin. Nostan varmaan tuon Call of the Wild. Kyllä, suosittelen nostamaan. Se on hyvä peli. Minkä? Tämä on mielettömän... The Hunter Call of the Wild. No. Very, very good. Mitä katso, miten mulle jää raha ostella, mitä ei varmaan mitenkään, niin... Siinäkin on nykyään kyllä lisäosia aika paljon, mutta ei niistä ole pakollisia kyllä mikään. Et se on... Tai niinku millään tavalla. Nyt noin on kummatkin valmiit noin Hunter... Hunting... Noni, jee, mitä me tehdään nyt? Tapetaan toi lintu ensin näin. Joo. Locks lady. Ei. Rockholderi, se me tarvitaan, kiviteliin. Miten jos Muve olis nelivarpaan tyttöystävä? Niin, ehä. Näin mulla kysyttiin chatissa ja ellei mua syytä ilman munita. Vaikka Muve onkin pikkupoika, niin mä veikkaan, ettei se kyllä naisesta mee. Tarpeeksi mitä? Tää peura lähti heittää hirveetä voltteja. Kaikki näyttää naisilta. No, ei oo tarpeeksi isoa pussia. Siinähän se ongelma on. Moro Sauli! Lohvan suu. Nyt piti lukea pari kertaa tiedätkö, uusiksi. Milloin? Lintu. Puppekussit. Ja 22 tulee PS4:lle. Ei mitään hajua, mutta en mä usko, että kovin kauan menee. Et ne... Jänikset ja 22 tulee pleikkarille, kun ne on tietokoneversiossa. Siinä on syötävää. Mitkä? Tohon, miksi mä syön, kun mulla on kaikki... siis jänikset siinä, kun voi mettästää sitten ja... Kun tietokoneelle tuli tuoreimmassa päivityksessä. Hei, jalan voi paistaa. Niin mikäs tämä nyt sitten on? Se on siis kiviteliini. Sä voit paistaa mistä kädet ja pään ja jalan. Mä menisin jo laittaa sen kiviä, mutta kun ei. Se pitää saada eka tikkuja. Tää peli on kyllä joku niin... tikumetsästyssimulaattori tällä hetkellä. Simulaattori tämä vois kyllä olla. Mua kiinnostaa nää puut kasvattaa takas, mutta toisaalta ei tarvitse. Ne kasvaa tarvita. Kyllä hetken päästä. Okei. Okay. Siinä menee jonkun aika. No niin, no. Viimeksi kun mä kokeilin ja, tätä, ja katsoin tästä videota, niin ei kasvaneet nekään takas. Kokeile laittaa kirveen sen hampaita, voiko niin tehdä? Onko noin, eikö noin small rock? Hirveeseen hampaita. Mitenkä ne tää, mitenkä tämä keppiit? Mitenkä ne laitetaan siihen? Combine varmaan. Hakakkaa kaikki boarit, jos näet. Miten tää kirvees, montako sä mitä sä tarvit no, muuta tuohon, että sä laitat hampaat tuohon? Olisiko teippiä? Ei. Triisäppyä. Hei, mulla on sitä. Kato joo. Kombine. Jee! Kompain! Tuleeko tästä parempi? Siihen. Oikeesti, yksi hammas kerralla. Näköjään. Ai sitä voi laittaa. Eiku, nyt menee enemmän. Joo. Pitää vaan laittaa, laittaa enemmän noita. Oh jee! Okei. Okay. Mä tarvin lisää hampaita. Eiku. Mulla on oikein 4 hammasta tässä. Mulla on joku... Mitä hyötyä tällaisestakin on? Loppujen lopuksi. Tää on vissiin nopeammin. Hampaat damakea. Mitä? Joo, näytää damakea lisää hampaat ja
Höyhenet antaa nopeutta. Oh, lol, höyheniä. Onko mulla niitä? Tää on kyllä, tää on maailman sekalaisin ehkä. Inventory kyllä, joo. Usee poiltu vater. Okay, mitä me voi... Clothing outfitista. Grey shirt ja khaki chest. Täällähän voi vaihtaa vaatteetkin. Kato jo, clothing outfit. Täällä on kuinka monta. Missä mun höyhenet on? Oikealla alhaalla. Tuolla. Old pot. Ei mulla oikealla alhaalla mitään. Oikealla ai. Siellä missä sulla on nuo. Kyllä mulla siellä näkyy nuo. Mullakin niin. Mulla on oikein alha ihan tylhältä. Tyhjää niinku. Milloin teillä pääsee pellolle? Varmahan tuossa ensi viikolla. Toivottavasti ehkä. Tai kyllä sinne pääsee siis ehkä siitäkin. Niin jos on vene. Ei millään paha. Kyllä sinne Raktorillakin pääsee, mutta ei siltä varmaan pois pääse. Oho, iso puu. Saako tästä jotain ekstra spesiaalia? Sitten kaataa. Istu sen päälle ja kato. Niin. Täälläkin onko... Kato, lusikkakin terve. Tuli tänne paikalle. Sunhan piti olla autoja remppaamassa, perkelee. Mulla on taas tikkuja. Mulla on joku susipaita ja takki. Susipaita? Mulla ei ole tikkuja yhtään. Mä en löydä kyllä nyt niinku... Mulla on 20, koska mä tein stickpäkin. Näitä missä on nää päät koko ajan spawnaa tänne kylään lisää. Sitten mukaan kun mä kaadan, niin kohtaa uus, kun mä menen sinne. Mä oon tällä hetkellä seikkailemassa. Jos täs kuolaa, niin menettääkö täs mitään? Autot rempattu tältä päivältä. Kaiken. Hakee tätä uudestaan, jos tarvii hakee sun niin hyvin. Mulla on tyttöystävä niin taas perässä! Uusi tilaaja! Kuka no kohan tuli kohtaa, kun mulla on... Se on varmaan se nainen. Mene! Pois! Mun! Pusta! Pusta. Kusta. No niin, nyt se aviomieskin tuli. Onko sun pakko muveksi kaikkia, mikä liikkuu, käy painaa? En oo koskenut. Ne luulee mua suuks, kun kaikki näyttää samalta. Sä oot niinku ainoa musta meidän jengistä. Mutta mä en oo itelle musta. Mä en tiedä, minkä väri. Miten ne örkit tos oikein on? Ne on semmosia ihme örvelöitä. En mä tein itekään. Jänis! Mitä tää on? Koska... Voiko tässä saada jänistä tapettua? Joo, mä oon tappanut jo paljon. Mä en saanut vielä kertaakaan kiinni, kun ne on niin nopeita. Noin. Mäkä nakkelen nää muveksin tyttöystävät tonne. Tulee. Euroja kaverina. Nättiä. Mikä terveistä? Siinä se vetää rallia tää jänis. Pitäisikö niitä vetää sillä hunttiinkin tulla? Ei, mihin se menee? Ei osu! Minä se täällä yksin saa kutti puolustaa meidän leiriä. Vois muuten kyllä vaihtaa varmaan ton miekan käyttöä. Se vois olla ihan fiksu veto vai mitä? Kun taistelee ja puolustaa leiriä. Ai jaa, mä voisin kans, koska täällä nyt menee näitä hulluja. Minä yksin puolustan niin, meidän kotianne ja te vaan siellä seikkailette ja... Täällä meni kaksi kannibaalia vaan juoksi tuolla. Mä menen perään. Nyt tulee CH-lua. Heti kun on kannibaaleista puhe, mä menen perään. ja kohta se tulee perään. Mulla on vissiin aika kuuma tossa pelissä. Oon, mä oon. Tässä pelissä nimenomaan. Kaikista kuumia. Eikö se lentokoneelta saanut flare gunin? Ei saa, se on sieltä kokpitista ja sekin on vaihtanut paikkaa. Hei, mä löysin lisää köyttä. Hirttosilmukkoina täällä roikkuu täällä kylässä. Mulla on yes. Mäkin haluan. Niin on täällä kylässä. Mullakin on. Peura! Tällaisia joku kannibaalia, tää voisin polttaa se ja sitten ottaa sen loot. Ja mä oon polttanut siinä monta kannibaalia. En mä oon nähnyt vielä yhtään. Mä en oo siellä, mä oon mettästämässä jänniksiä edelleen. Minulla on kannibaaleille pää. Uh-huh.
taas. Jee. Onko näistä luista mitään hyötyä? Jatkona. Sä pystyt tekemään niistä armoria ja sitten parempia keihäitä. Pitääkö se minkä kanssa yhdistää? Paremmat keihäät tuli kai siitä, että sä laitoit pari kolme luuta, jonkun verran klothia ja keihäs. Okei, okay, mulla on... Sä pystyt tekemään keihään kahdella tikulla. Eiks tossa on jonkun musketin kanssa? Jaa. Missäköhän meikäläisen? Kakke. Okei, okay. Missä tuossa? Se vaatii niitä luoteja, jotka on ihan sairaan harvinaisia. No niin, nyt täällä on kolme, mä lähden pois. Oh jee, mä saan paremman keihän. Yes. Ekuippi. Ota sinne, en jaksa mua seurata niin pitkään. Se on taas tulossa niinkö yö tässä. Mulla on loppu staminaa! Menkää pois! Älä tuu! Mene pois. Oi mä keihästi jänikse! Paska juttu. Heitin keihäällä jänistä ja se kuoli. No niin, mua seuraa viisi jätkää. Voi paska, menkää pois. Älä tuu pois. Sitten tänne! Mä tuun sinne jo. Mä haluan pois täältä. Perkelee muveksi. Aina tuo kaikki pihamieliset perässä. Heitäs kona heit! Mä vaan täällä menen. Heitäs kona heit! Heitäs kona heit! Hashtag vihaajat vihaa. Oh oh. Shiiiit! MFS pelailu. Moro moro moro! Kato! Kukakohan oli semmoinen tilaa? Se on kolme luuta, kaksi lotia ja yksi keihäs. MFS pelailu. Kiitoksia muuten tilauksesta. Mulla ei ollut tuo striimi-ikkuna tuolla auki, niin mä en nähnyt kuka tuliko tuli se tilaajailmoitus. Aika YT:kin paikalla. Moro moro moro. Sinähän tuo porukkaa valuu koko... Voi vittu tää heittely kanssa, kun se heittää tuonne ikkunaan välillä tää. Klothi klothi, tikkui tikkui tikkui. Onko R-syke hyvä? Mikä on R? En mä tiedä. Se on varmaan joku pikku, joku tupaaja. Niitä tulee nykyään Suomessa. Tai ne luokittelevat itseänsä liian helposti tupaiksi nykyään. Eikö R-syke ole se räppäri, joka osaa räpätä Suomen nopein? Ei mitään haju. Tai noita, eniten noita sanoja vai tauvuja jossain minuutissa. Siis on saatana nopea. Eminem. Eminem on kova. Muistain se tii. Eikö se oo se ärsykkeen revi sun naaman irti yks kappale? Joo, mä en kuuntele räppiä pahemmin. Joo, mä en kuuntele kans, niin mä en kuuntelen... osaa sanoa. Mä kuuntelen yleensä örinä heviäni. Tos katana se ei muistaakseni oo blokkia ollenkaan, eikö oo? On paha. On siinä vähän, mutta... Tosi huono. Onko meillä kiilipiä? Ei oo. Ei kai, jos et saa kilpikonnia myöhemmin. Kaikki kolme oli muven entisiä tyttöystäviä ja ne ei tykkää muvesta, kun on pettänyt. No, enkä ole! Mutta kun se moro hirvi. Siis hirvi. Sara. Sara hirvi. Hirvi siellä. Vilkasin vaan sivuisille meillä hirvistä, niin se oli Sara hirvi. Tää on mukavasti porukkaa paikalla. Kohta vaan pitää kyllä pitää ihan oikeesti mun meikäläisen pikku tauko. Mutta nyt tää loppu vesi ja... No niin, mä en oo juon. Muistakaa Billy tupakkiakin. Niin mullakin. Ei kannata. Eikä tee. Muveksi, sä nyt oot pelaamassa kahden tupakoitsijan kanssa. Otappaka me viiä sut joku kerta ääni jo tuo yksi on vielä pikkupoika, niin eihän me voi muveksia viiä viihteelle. Mä tallen siihen. He tulee. Mä pääsen baariin, jos sä sitä mietit. Et mun seurassa. Etkä pääse. Sori, et mun eikä seura. Mun. Kyllä mä oon päässyt sisälle helposti. Jee, et nyt pääse. Meillä on kivitelinekki. Tulkaa nukkumaan. Toi yksi on tuolla toisessa päässä mappi, että se on jo päivä ennen kuin me tullaan paikalle. Mä tuun ylös. Mä näen sen suotanan tornin jo. No. Mä täällä uin. Kikataan joo, se. Joo, mä nyt näen jostakin... nyt mä näen jostakin sytkärin valo. Ai, muveksi siellä ylällä. Tule nukku mun viekkuu. Tää sytkäri ei syty, no niin. Tule tänne nyt vaan. Mitä pahaa ei tapahdu? Sillä uskallatko nukkua muveksin vieressä, challenge? Lisää. Hei, teltappi. Teltappi. Ja mistä? Ei vitsi. Hei. Siellä on paljon nyt nimimerkkejä tullut muita. Hei, hei. Shitti, alahan tulla sieltä. Miltä näyttää? Tuu jo, juokse. Ei me voida liikkua, kun me ollaan nukutaan täällä vierekkäin. Kun joko kaksi tyhnyä, niin sä joudut nukkuu muveksi jalakojen välissä. Niin, tullainen. Meillä on täällä tämmösiä lehtiäkin. Se kumpi on takana, niin mä tuun junan jatkoon. Onks nää nyt miesten lehtiä vai?
Me otetaan sut meidän väliin. Mä en näe kyllä autojen Nähtiin. Kuvia, mä näen vaan bikinityttöjä. Too much information. Oho, miksi tuli pimeä? Mä tiedän, mä teen jäätymiskuolemaa täällä. Mä oon kylmä ja märkä. Se ihan on siitti, et ei juokse tietysti. Sä oot kylmä ja märkä. No mube lämmittä. Noni. Noni, tuu tähän viereen. Sitä vois kyllä tallettaa. Kuolema on partala, mutta kylmä ja märkä silti. Se on varmaan mun talletus on se, joka sitten niinkö toimii senä se... Teltappi, kiitoksia tilauksesta. Se on tää servun tallennus, mutta tota... Me tallennetaan niinku tän meidän oma tyyppi siinä kohtaa, kun tota... Okei. Te tallennatte. Joo. Mä en tallenna mitään. Taas ruokaluku! Mä just tänne nukkumaan... Ai niin joo, tuo nukkuminen vie ne ruuat. You cannot carry more rocks. Ai sielläkö niitä laitetaan? No niin, mä laitan mun kivet sinne. Joo, mä oon tehnyt täällä myös... Ai, drying rackia. Hei, täällä tehdään nälkäkuolemaa, hei. Mulla vähän sama ongelma, mä laitan tänne mun lihat palamaan. Palamaan ja palamaan. Eiköhän juorakki. Ei oo vissi satanut yhtään tässä pelissä. Oho, no niin, kiitos. Oh. Ne oli vaikka ja mitälle. Kiitoksia mube, pelastit, mä lähden metsälle, kun mä saan itteni. Joo, siihen tulee pian vaikka kuinka paljon. Siinä tulee varmaan nyt siinä kuivuu liha. Ai lihaakin voi kuivattaa. Älä jaha. Kuivaa niitä sinne, siis tää kuivassa. Ne jalatkin voi syödä. Kuulostaa hyvältä. Mä oon paistanut. Mä olen paistanutkin jalan ja sä söit se onnellisena. Ai jaha. Oh, hiljaa. Oho, nyt mä se on kyllä vähän palannutta vissiin, mutta ei se haittaa. Hyvä se on. Mm. Syö stadia nälkeen. Hei, oliko meillä joku vedensuoratusjärjestelmä tai kyllä meinasin nostaa. Niin, kattokaa on hieno susipaita. Tässä on nää kolme näitä. No mubella on armor räkki. Ai me voin tehdä sellainenkin. Arrow basketti, bone basketti, skin räkki, custom floor. Arrow ja bone basketti on ehkä jotenkin vertti, mutta toi armor räkki ei, koska se pitää vaan... Hei, miten tohon laitetaan noita lihajuttuja? Mihin? Roikkumaan tähän. Jos sulla on invissä lihaa, niin sä vaan painat C-tä siinä. Aijaa, no ihan niinku... Vissiin. Meikä kattelee täällä, että... Treesap Collectori. Kukaan ei oo tappanut tätä liskoa täällä... Ansassa. Täh, en mä me tultiin justiinsa yöllä. Sä hyvin tiedät, että täällä ei nää mitään täällä yöllä. Hei, miksi mulla on tossa tommonen... merkki? Ei. Niin sitten se pitää niinku uudestaan... Sinne... Aina kuluu tikkuja. Meidän pitää saada joku tikkukollektor mesiin. 2 000 Tikkutöölin. Hei, onko tässä syötäviä marjoja? Ei mitään nämä. Eikä ole. Nämä on punaisia. Ei mikä tää. Ei saa. Hei, meillähän olisi tikkuteline. Sehän on täällä. Tulee. Kyllä niitä örkkejä voi. Selters, Woodis, Torake, Stickholderi. Mä olen kyllä yhdessä välissä tällaisen niin... tekemänä, mutta... Ai, sitä voi tehdä vaikka kuinka iso. 24 tarvitaan lisää. Mä tein tuplakokoa. Jaha, no ku... Sä näytät sitten ihan ollut. Joltakin Peace and Love-tyypiltä. Minä. Sytkäri kourassa sille. Peace and love. Rakkautta ja piikkilankaa. Lintu! Tapan. Rakkautta ja väkivaltaa. Sinne meni riphän. Hei hei, hänet vaan lentää. Ai niitä pitää tolleen kerätä. Mä oon tiennyt. Mulla... Täällä kyllä tipulee. Hei, mubeks, miltä mun kirves näyttää sulle? Mä oon tässä sun vieressä! Näet sä mitä mulla on tuossa muotoksia? No höyheniä, hampuleita... Oho, sulla siinä on vaikka mitä. Mm. Missä mun, mihin ne höyhenet täällä on? En mä tiedä, ne on aina lentää randomista. Ah, ei mun pitää sitä pensusta, perkele. Piti syödä siitä. Miksi mä voi kombineen näitä? Sä tarvit triisäppiä. Mulla on triisäppiä. Aa, niitä ei voi yhtä aikaa laittaa. Noin, nyt siellä on höyheniä mullakin 2. Meikä keräilee talvella vaan keppejä. Mm. Mä näytän tällä hetkellä varmaan aika puskalta. Miltä? Mä en tiedä, kun mä en näe. Puskalta. No et sä kyllä yhtään puskalta näytä.
Eikö tullut mukaan lehtiä? Meillä on tää lampi tässä vieressä ja mä ylysin, että meistä ei kukaan ole kalastanut täällä. Sammakko, missä? Kenen kanssa mun voiks pelaa? Minä pelaan Nelivarpaan ja Sehon kanssa. Ja Nelivarpaan kanava löytyy muuten sitten kuvauksesta, käykää tsekkaa. Ja sitten samoin myös korttina löytyy sieltä, jos... Jos tietokoneella muun muassa katsoo, niin ainakin saa kortit katsottua. Sai kännykälläkin. Vettä! Kiva, kun kävelit sitten meikäläisen tulilinjalle. Ja mikä tässä on? Mä saan jo kalaa. Valmettimies, kiitoksia tilauksesta. Ihkuu, tadaa. Määrä nappu taas. Aha. Meikäläisellä lähti se tikku kourasta, vaikka se oli vielä kourassa sillä hetkellä, kun mä löin. Mä käytän ensimmäistä kertaa tässä tätä näin. No voi jumas sukka ton kalan kanssa! Sukkia mä metsästän. Jee, kalaa tulee aika helpolla, että tää se meidän ruokaongelma varmaan poistuu. Millä tätä spearia parannetaan? Hei, tätä voi heittää vissiin. Clothilla ja luilla. Kolme clothia, kaksi clothia ja kolme luulta. Joo, se muuten, se huomaa sitten, että mikä... Mun täällä joku vitun puro vieressä, kun rupee kusettaa tää loriin. Täällä itseasiassa on koski. Ei kuule ole! Sillä... Ja tossa sinkhooli. Muvex! Me löydettiin sulle hyvä reikä. Mä en näe teitä asiaa. Kiitoksia Jere tilauksesta. Reikä. Kato tuolla. Onko se tarpeeksi tiukka? Tuolla! Suoraan eessä päin. Et sä voi olla noin sopia. Ai kato tuo! Muveksilla on varmaan aina keväisen raktorit hukas. Mihin mä parkkeerasin sen viimeksi? Kops! Istuin raktorin kyydissä. Ja mihinkäs mä jätin sen valometin? On. Kiitoksia Johannes Loponen tilauksesta. Mistä kannata mennä sinne? Herra jestas, nyt tulee kyllä tilaajia ja röpinällä. Koitapa hakea sun tavarasta tuolta pohjalta. Mulla on näin hyvä peari. Parei kuin sulla. Mulla on tällainen superspeari. Extra supernopea tehokka. Tuin taas jäniksi. Se on hyvä, me ollaan tuskailtu niinkö veden kanssa ja meillä on lampi vieressä. Ne on paskaa vettä. Mä huomasin, mutta me pystyttiin käyttämään sitä kuukinpottia keittämiseen. Mikä on mulla invissä kuukinpotti? Voiko sillä kerätä vettä? Millä me voidaan kerätä sitten sitä vettä? Se onkin se haaste. Mä en yhtään muista, miten sitä kerättiin. Sano sille sun kaverille turpakiin. Ei saa olla noin. Kukaan muutenkaan, mutta ei saa. The Forest on peli. Homma. Foresti. Täällä tulee kaveri, moi pitää mennä. Älä tänne päin tulee. Tulee, mä vien sen seholle jo. Ei. Kiitille. Mä täytän mun kattilaa vedellä. Voiko sen täyttää vedellä? Joo, laitat otsi ihan siinä reunalla ja kyykyssä ja... Sitten C-tä, jos se antaa silleen mahdollisuuden. Lisko ja jänis. Ja liskot sitten osaa kiivetä puita pitkinhän tälleen BTP. Ai liskot osaa kiivetä puita? Joo. Olet ihan siinä reunalla ja C-tä. Niin no joo. Niin, sit se kato antaa sun mahdollisuuden ottaa sitä vettä siinä. Ai, se on vaan tietystä kohin muuten mä huomasin. Joo. Se on vähän... Onko meillä missä keittää tätä? Siinäpä se ongelma sitten onkin. Nuotio on päällä. Aha. Pitikö siihen tehdä ihan oma nuotio? Mä katsoin, oliko siellä erikseen niitä. No mä kattelin, että ei siinä ollut kuin se 4 nuotiota. Eli heittää vaan siihen päälle. Kaksi pampia vaan spawnas tuohon. Tapanne! Älä sano, että se kato nyt ne veet pois mun inventorista, kun tää päätti syödä. Heittää siitä päälle. Niin. Suoraan persliin. Se antaa C-napin tuohon laittaa päälle. Tulen takasin. Jei! Miksi ne on ihan veres nää peurat kautta mitään? No jos sä iskisit se keihäällä ehkä tai jollain, niin ehkä se on veres. Mutta kun en mä näitä kaikkia on hakannut. No, jokut vähän jotain tekee riehuloi, niin ei sillä voi mitään. Tai sitten ne on karanneita peuraa. Hei, ne voi laittaa kukkiakin tonne pataan. Niin teho, täällä on vaikka kuinka... Kato kuinka paljon täällä on peuraa. Tää on ihan hulluna peuraa. Hetkinen, minne katos. Tuolla menee. Tossa. Niin ja siinäkin. Meillä on loksyllis... Mulla on lihaa invi täynnä.
Mulla ei. Mulla oli kalaa. Ei jo. Kummeks löytää kaverin, hän juoksee karkuun. Hee. No kun sä oot käynyt kaikkien niin tyttöystävillä. Siinähän niin, se syy. Niin saa paljastaa niille, niin ne on kaikki kiukkusia mulle. Sä oot jäänyt rysään päältä kiinni, niin tietenkin ne on kiukkusia. No ei kannattais olla, ei mulle saa olla kiukkunen. Ei saa, mutta pitää olla. Oh fuck! Mä menin desktopiin niinku työpöydälle ja... Taas, Forestissa on selvästi jotain bugeja vielä. Ei mulla koskaan vedä tänne työpöydälle. Ottakaa monitoria sulla. Kaks. Mulla on kolme. Täällä on kaks tikkuja. Täällä on tikkuja, hei se on, min sä oot. Mä jahtaan peuraa, mikä vaatii ehkä yhden iskun, kun se on kuollut. No väliäkö hälle? Täällä on peuraa vaikka muille jakaa. Mä kerään täällä taas kiviä ja tikkuja ja... Mullakin on kaikkea taas tuotavaksi, mä tuon sinne kotia. Voipa kavereitakin tuon. Hei, voiko täällä... Siitin voit tuoda, mutta et tuo niitä... Ehkä huomenna. Ai mitä voi tuoda? Siitin voit tuoda, mutta älä tuo niitä yksiä. Noniin, no ne tulee jo sun eeltä tänne ja kivinuijat koo... Tää on taas kivinuijalla varustettu. Ai, no ne lähtee varmaan pois, kun mä tuun sinne. No se lähti jo. Sun ei tarvitse puhua siitä, niin se juoksi karku. Ne haistoo mut. Aa, se tuli takaisin, perkele. Se yrittää yllättää. Se tuli jotenkin. Mä tervehdin sitä. Se mun kiireinen välillä tonne toiselle näytölle. Hau. Tänikö yrittää tulla selän takaa kimppu? Niin kauan kun sä seuraat sitä, se pakenee. Sä mun eksijät kävelemässä sitä koheen justi, sä jatka samaa linjaa. Mä yritän kivetä näitä... Oh no, mä tipahin alaha. No niin. Ah, you're my enemy, you gonna die! Okei. Mä haluun jalkaa ruoksi. Stamina loppuu kesken. Vittu tuo äijä on nopee. Hei, miks meillä on... Hei, tuossa on selvästi jäniksenlihaa. Mä haluun maistaa sitä. Tarkuulu ääni, eikö? En kuule. Tää on hyvin huolestuttava, kun tämmönen äijä juoksee puolialaasti välillä kurkkimaan tänne. Mitä sä oot muveksi nyt tehnyt? Se on muveksi siellä. Täällä on äijä! Haluan vain ylähä tästä sillä lailla, ettei se huomaa. Hyvä, ei se nähnyt mua. Moi pitää mennä. Ah, isoja lintuja taivaalla. Ai moi. Mulla on juttuja meille tänne kotiaan. Mulla on vaan järkyttävästi tässä ympärillä porukkaa, kun kattelee. Se wow! Menee tonne ja... Miten lintu? Tuohon menee tikkuja paljon. Mä sain melkein rakennettua loppuun. Yksi tikku puuttuu tästä enää tästä tikkutelineestä. Tänne saa laittaa lihaa R:llä, eikö hetkinen C:llä. No, ne on just täällä, tää mä oon taas kerännyt vielä kiviä täällä. Mäkin laitan sinne kiviä. Ja sitten tähän meni 10 tikkua. Ja no nyt sinne voi laittaa taas toreen. Tikkua, jo. Hei, voiko sä tällä katanalla kaataa puun? Ei. Paska katana. Must test as best. Ei. Hei, vieläkö tässä niin, on se parempi puhutin? Kirves? Toi Fire Axe, kyllä. Niin. Sitä ei varmaan ole mitään. Modern Axe oikeesti. Jonta en muista yhtään, mikä se luola oli. No. Hei, mä söin tällaista... Se oli yksi niistä pahimmista luolista, mihinkä tarvii jotain varusteita. Eli muveksi lähetään eiltä tutkimaan sinne. Joo. Se luultavasti vaan hukkuu sinne. Hei, varmistit, että se on kuollut eka ja sillä ei ole mitään arvokasta inventariassa. Niin meillä on tää loktelinekin täällä, niin että... Tällaista kilpavarustelua noja meidän naapurien kanssa, kun muveksi pitää käydä sillä aina välillä pelleilemässä, niin ne tahto tulla vierailulle. Mihin nämä meidän kavereita nyt täällä mukaan? Ai meillä on tämä täynnä. Ei kyllä näytä kovin täydeltä. Niin siihen menee vaikka kuinka paljon.
tää kivitelineessä, kun kattoo sillä, että se menis vaikka kuinka paljon. Ei oo tullu lihaa. Se on the cheat. Oh, kattila on siirtynyt. Kuka joo? Martin laittaa sen paikalle. Martin laittaa sen paikalle, että miten se laittaa siihen? Seellä. Joku ei sitä saanu. Kummakin sytytätte sitä. Oi. Päivä päivää. Morjuu. Tuliko joku ylimääräinen? Antikoneen ratti ja polkimet. Jee! Yeah. Paras muodot. Enkä ole. Epi ole. Sama, kaks sama oli vielä käynnissä neljä muuvaa. Ei no sam... Muveksi! Mitä sä oot nyt tehnyt, kun se tuli taas tänne? No anteeks, oho, mä tapoin liian. Hei pois! Tää meidän! Meidän! Mä laitan lihaa tänne. Vittu, tää on kova! Taas meni työpöydälle, voi paska! Oho, mitähän mä nyt laitan? Hei, me saadaan luuta! Mä laitan sienen. Me tullaan saamaan luuta. Haluatko nähdä mun vesinaha? Vesinaha? Vesi. Oh. Tässä on vesinahka. Waterskin. No Tän nimi on Waterskin. Niinhän. Hakkasin peuroja, että sain niitten nahkaa ja sitten mä laitoin rouppia ja... Kaksi peuranahkaa ja rouppi. Kaksi peuranahkaa ja rouppi. Ei, mulla pitäisi olla peuranahkaa. Derskin ja rouppi. Mulla on kluppi. Combine. Mä sain tolta muuten tällaisen kluppi. Klubi. Mulla on tämmönen... Tää on niinkö kämmenet niinkö molemmin sivuja ja sitten tää on niinkö pää tässä. Pojat, mulla on tällainen. Ihkuu. Söpö. Bunga bunga hang. Ai! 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 Muveksi ei kuulu klubi. Kirjaimellisesti klubi. Niin. Kun lautetaan sitä, niin sitten tulee... Oho! Ei saa! Nyt sä oot osa-aikajäsen. Jee! Luuta. Niin meikä laittaa siihen luuta tulemaan, niin muveksi. Oho! Sä muveksi! Sun pitää pysyä muista kaukana, kun sä aiheutat kuumia väreitä no, ihmisille. Sillä kaikki tulee. Mun menee kattoo, onko naapurin kylässä naisiin. Pitääkö käydä kattoo? Minä viereisen kylään, missä on lähin kylä? Täällä. Ai niin. Väärä suunta. Se näkyy sit. Mä tiedän, mä haluun heittää, että on räjähtänyt keihän. Mä ihan kuulen välillä. No varmaan noi linnut lentää niin lujaa. Ah, varo. Oli köysiä, nättiä. Joo, no, siellä on roikku niitä yhdessä välissä, mä kävin kerran invi. Hei, tennispallo! Montakin tennispalloa. Polttoainetta. Mikä tuo on? Mikä olet? Ei onnistu, hei, sieni. Toi on syötävä sientä. Ai, tuo ruskea. Joo, missä on tää ruskea nuppi? Herkkusieni syö. Ruskea nuppi. Kyllä. Hei, four, five. Onneksi ei oo lusikan striimisellä, nimittäin olisi aika paljon tässä striimissä tullut niitä lusikan möläytyksiä. Mitä on seuraa, mitä me tarvitaan meidän baseen? Täällä on niinku kylän vieressä näitä tikkupuita vaikka kuinka paljon. Tikkupuita, pikkutuita. Mistä saa näitä tikkuja puita? Ois vaan pitänyt jaksaa mennä sen 100 metriä 20 metriä pitemmälle tästä kylästä, niin siltä olisi... Auto, eihän sitä levyä ees tarvitse. Niitä lusikka. Me keittiön möläytyksiä näitä. Tässä striimissä olisi... Ei perkulle, ai niin Nightbot on ollut rikki, niin lusikka ei voi lähteä mihinkään, kun se pitää toimia valvojan. Rip. Kohta vaan pakko käy kyllä tupaa, kun rupeaa nikotiinihimot sen verran nykiimme. Nyki. Jos teillä on kaksi Rapid Furia, yhdistäkää ne, niin saat poutsi. Niin pystytte keräämään mustikoita. Oho, mustikoita. Niin Rapidskin ei oo. Mutkikoit. Niillä on Rapidskin, ei yhtään. Two Rapid Foreskins. Two Rapid Foreskins. Muista, että Sharin is for caring. Sharin is caring. Se on muuten taas tulossa yö, huomaatteko te?
Hei, missä se kattila tosta? Se oli mun kattila, niin mä otin sen. Okei. Sitten mä otin mun kattilan siitä kanssa. Se on enemmän muveksi se ongelma, kun sä et oo älynyt silloin, kun käskettiin ottaa kattila, niin sä et ottanut. Mulla on kattila. On. Sitten tuu tänne lammen rannalle ja täytät sen. Missä on lampea? Siellä. Täällä missä minä olen. Täällä on iso lampi. Auringon lasku. Mä pompin täältä niinku jänis konsanaan. Mä kuulen sammakoita, mutta kun mä en näe niitä. Ei niitä ookka edes tässä koko pelissä. Tyhmä peli. Lääkkeet. Tadaa! Tennispallo. Niin siis olenko minä joku uusi eläin, kun minä otan vettä tähän jastakseen kattilaan? New animal discovered! Joo! Mulle ei tullut vielä kertakaan tollasia ilmoituksia. Se. Jee, nyt mä voin sinne laittaa vaikka mitä. Musiikka! Milloin me pelataan sitten porukalla Seven of Daytä? Seven days to die. Niin. Mulla on huomenna menoja. Mä en tiedä yhtään milloin mä oon kotona. Mitä ne on tullut, että tekee mitä tonne kattilaan laittaa? Onko ne on sieniä vai mitä? Kukkia vai mitä ne? Kukkia. Sitä ruokaa. Hei, jokohan kohta päästäs yönukkumaan. Otetaan, mä menen jo tänne valmiiksi. Ei mennä kyllä monta liian varhain tällä kertaa. Joo, mä menen vaan tänne ylös valmiiksi, kun mun on pakko käydä nikotiinilla ja pissillä. Nikotiinipissillä. Mä menen just kato tallentaan tämän ja mä laitan no taukoon. Sitten me voitais kaikki käydä, koska mä voisin käydä keittää teetä. Mä jätän kyllä tästä streamin pyörimään tähän, että. Joo, kyllä. No mä tuun heittämään tän ylös. Niin, joku saa pitää... Ei oo vielä yö, mä katselen justiinsa täällä tätä mittaria. Susta tuli robotti äsken. Mikä? Joo, hetkellisesti. Robotti, sun äänestä lakas. En mä huomaa eroa. Eli, kuka hakkaa sua? Lusikkako kiusaa sua? Ei vaan, katsotaan kuulostaa hyvältä, kun toi jäikin kunnolla. Kunnon robotit. Munkin äänikö. Oho. Me odotetaan, me kaikki kytätään tätä merkkiä, että me saadaan se yö. Missä se zeta mulla? Mulla on enää muuten nukkua. Miksei me voida nukkua? Ei vielä voi. Sulla ei voi ihan saatanasti. Sullako? Eikö hei sulla? Nyt se, voidaan nukkua. Nyt joo, nyt. Halleluja! Mitä? Mun äänikö leipoo? Kyllä. Yes. Sun nettis leipoo tai jotain. Olisiko meidän vaan pitänyt odottaa tämä yö, niin jos me nyt kaikki mennään tauolle? Niin... Ei itse asiassa. Nyt me laitettiin niin skippiä. Koska yöllä tulee enemmän kannibaaleja. Niin, okay. Se idea tässä olikin. Okei. Okay. Päivällä tulee tosi vähän. Mitä syödä. Niin on. Niin pitää kyllä varmaan kaikkien muihinkin. Ai. Lisko on kyllä... Jep. Miten nää liskot muuten pysyy tässä kiikkana, ei roiku kuin pikkusen hännästä? Voiko ne niinku syödä heti, kun... Heti, kun siinä on mahdollisuus syödä se, niin sitten... Siihen se tulee se ilmoitus. Sä näet kyllä, oli, että se on syötävä siinä. Tämä on kyllä mielenkiintoinen, kun... Tässä on kyllä tilaa, mutta mä en voi laittaa tohon mitään. Se on jo vähän silleen vammainen. Oliks vatte? Mä laittoin ne kyllä. Monorin täyttää. Mitäs merkkiä ne liivaros polttaa? Ruskeita bonusti. Mieh. Palmalimppu punainen on hyvä. Boneria. Se menee, mutta... Hei, sieniä. Mitenkäs tämä täytetään Waterskini? Mistä sä sellaisen sait? Kun mä tein tän niin... Kaks pöydän nahkaa ja köysi. Syvähän ne nahat täällä ois. Mutta mitenkä tää täytettiin? Se on... Jos tuossa Water-kollektorissa on vettä, niin siitä pystyy. Kun voi paskaa! Mä ei oo satanut kertaakaan se yhden sakutin yön jälkeen. Mä kipen tänne ylös suojaan ja... Lähden käväsemään siellä vessassa. Mulla ihan oikeesti kohta poksahtaa rakko. Jep, sama. Tauko ilmoitus. En ole menossa pannuhuoneeseen. Vois updatea tän taukoilmoituksen. Tauko. Joo, minäkin mennä. Munkin pitää laittaa taukoilmoituksen. Pisulla ja nitskulla. Pisuet nitsku. Nisuet pitsku. Nitsku. Ollaanko me turvassa siellä ylhäällä? No varmasti nitskus. Nitskul. Nitsks.
cool. Mä juon soodaa. Ja sitten mäkin tuun tauolle. Noin. Olkaahan kiltisti. Niin. Porukat. Jos siellä on enää katsoja mulla edes. Mutta sanotaan sitten sun katsojille. Niin. Jos mun katsojat on päättänyt lähteä. Mun pitää varmaan avata tuossa nyt tauolla tuon Muveksenkin striimi. En mä tiedä, mä en kato ikään. Niin. Mä nakkaan tonne toiselle näytölle. Mä nakkaan tuohon tauon päälle ja... Tauko. Miksi se tuu näkyviin? Pieni tauko. Laitan tätä. Hain vettä. Hei. Hain. Miksi mä saan muutettua tätä? Hain teetä. Hain kautta keitän. Kautta keitän. Niin ja mä korjaan samalla tuon Nightbotin. Mä sillä Nightbotin sivuilla varmaan. Tässä aktivoimassa. Näin, kyllä. Mä etän kaikki tästä auki sitten. Jos joku tulee sillä aikaa, niin saa pitää vähän kuria. Minä alan olen baggi. Jou jou, mites täällä on mennyt? On täällä ketään vielä? Moristo! Taukoilmoituksen voi laittaa
Biiloha. Kaikki on vielä tauolla vissi. Miksi neli varmaan on käsi? Käsi. Skafka vai? Varmahan. Tallennetaan nyt vielä tässä vaiheessa. Mä en tiedä, onko sillä mitään väliä. Päivää. Mulla nousi pöytäkone rattipolkimet. Tykytkönen mun vasta tohon. Siltä terve jakoa vain. Tulin takas. Okei. Onkohan tänne tullut meille seuraalaisia sillä aikaa tänne ala. Toivottavasti ne ei pääse tonne mökkiin. Mä en yhtään tiedä, onko se edes turvallista. Tuonne voi laittaa tikkuja. Ja onko lihaa laittaa tuohon? Ei oo. Tuosta voi syödä. Vähän palanutta, mutta hyvin kelepaa. Vissi. En edes kyllä täytä vissi. Ei tuu FS enää. 17 siis. Saako tätä laitettua tuohon? Saa sen siihen. Aha, muveksi jo takaisin. Joo, mä oon tullut jo takaisin. Vitsi, kun tää ei meinaa. Mulla on vielä tuo Nightbotin aktivointi herättely. Mä siirsin sut tuonne yhdelle näytölle. Sama Latta tuota. Jee, mä olen näytöllä. Taukoilmoitus pois. Onko siellä jotakin tapahtunut pelissä? Ei oo mitään, niin ei yhtään mitään. Vissi. En mä tiedä. Mä kattelen omaa chattia. Miks et neli käytä nuuska? Koska nuuska on itse asiassa vaarallisempi kuin tupakki. Ei millään pahalla. Mitä on vikana, kun ei tuu modeja FS17 paikkaan? Sun pitää päivittää FS, mä veikkaan, että se on ongelmana. Joo, se on... Joo. Se on hauska, kun jotkut modit vaatii ne lisäosat. Eikä sitä mainita missään mitään. Sillä... Niin. Sillä on, häh? Sillä on vähän aikaa menee kelaan niin. Sillä, että... Niin no, mutta jos ei näy mitään lisäosia, niin sitten varmaan pitää peli päivittää, mä luulen. No nyt mulla on muveksin satti näkyy tuolla yhdellä näytöllä ja muveksi. Mikä ihmeen takia sun pitää facecamia tässäkin pelissä? Ei, mä varmaan veikko. Nyt on Nightbottikin herätelty, katsotaan jos se heräis. Holy shit. Meillä on vielä päivä täällä. Ho? Se on hyväkä näkyy muveksin chatti tuossa, piti näkyä, meni toisen. Ho, vedin 2 lintua yhdellä iskulla. Tupla tappo. Kohta se näkyy sen. Ei, pitäisi tappaa vielä yksi jänis. No, mun pitäis eka löytää niitä. Meidän ansatkin. No, otin ton kiven, niin sieltä löytyy hämähäkki. Tavaan se. Miks tää sanoo jotakin nuijasta nää ansat? Raksi ei saa nuija. Se on korjaustyökalu. Ai. Pitäisikö noita niinku... Tää antaa niinku Raksilla ilmoitusta. What? Onko nää rikki nää meidän ansat? Eikä oo, nehän aktivoitu. Paskat ansat. Mä kerään kiviä, mutta niitä on vissiin turha kerätä, kun ei ne mahu vissiin mihinkään. No ei, onhan niitä hyvä olla inventoria tänkin myös. Niin. Mun pitää kyllä katsoa, mitä kaikkea me voidaan craftailla. Lockholderi meillä on, rockholderi meillä on, weaponräkki, sitä ei varmaan ehkä noille keihäille. Minttuteetä. Liptonin minttutee. Moikka Janne. Moikka Valtramies. Moi Valmet-mies. Lisää juomien testausvideota tulee kun... Kasebo! Voinko me tehdä kasebo? Mikä se on? Pystytään tekemään. Mehän saa tehty kunnon kylää. Bone Fence, Stick Fence, Rock Valley, Rock Pathi. Siis tässä on vaikka kuinka paljon... Että sä Tree Britke, Alpine Tree Rose. Mitä me tehdään Hunting Shelter? Eikö tää Hunting Shelter olisi hyvä? Ja me tarvita toista tähän viereen. Siihen, mihin sä menet metälle, niin sinne voi sellaisen tehdä. Niin me saa... Pitääkö kaikkien nukkua samassa paikassa? Ei. Ei, no niin. No sehän on hyvä, jos joku on mehtälä. Nukkua. Joku metästysalue tässä. Meillä on vielä ainakin pari tuntia tätä striimiä jäljellä. Niin no. Temporary Shelter. Saire! Nahkatuoli! Siinä. Fireplace. Luutuolikin voidaan tehdä. Deerskin. Rabbitskin. Voi craftata. Nää voi craftata mukaan. Nää on dekoratiansseita. Aivan. Weapon displayta. Valpalänttäriä.
Mulla on plantteri. Allikaattori. Taas. Joo, sä pystyt laittamaan... Joo. Tällä kertaa mulla on fullit HP ja puolet armorit. Molotov fire trappi. Miks mä haluun tehdä tollaisen? Hole cutter. Katoiko se tämänkin? Mikä? Hole cutter. Sä pystyt tasoon tekemään reiä. Jee, mulla on yksi enemmän katsoja kuin mun veksillä. paljon mulla on 14 näkyy, mulla on 17 yhtä. Oho, lähti puhelusta. Iltaa tännekin. Iltaa, tuli jotakin ylimääräisiä puheluun. No juu. Katapultti! Miksi mä haluun, miks mä haluun katapultia laittaa mun veksin se kyytiä laukasta? Joo. Small rafti, me voidaan tehdä lauttakin. Ei oikein mukaan mahdu, Sami, kun tää on 3 seuraa. Niin. Joo. Vähän myöhässä, kun ois tiennyt aikaisemmin, niin... Se on sitten voi. Niin, ja mun kone on hostina vielä, mutta ei se näytä millään tavalla vaikuttamaan. Mulla ei tuulettimet vieläkään käynnistynyt Perkuleen koneessa. Fit missing plane passengers. Ok. Mun pitää tehdä kivikirjoissa. Miten se tehdään? Elikkä kivi varmahankin. Ja oisko... Kivitikku... Köysi. Kivitikku köysi. Jaa. Mäkin tein itse asiassa sen, mun piti tehdä se korjaustyökalu, mutta... Okei, missäköhän tikut täällä niinku meikäläisen Tuossa noin, nyt mä sain tehtyä kivikirveen, vaikka mä en kyllä tiedä... Keskellä ylhäällä pitäis olla tikut. Mun pitää varmaan ehkä ottaa niitä tikkuja, kun mä tunkin kaikki tonne tikkutelineen sen tunken. Toi kivikirveest blokkaa parhaiten muuten. Ai. Kilpikonnan kuori blokkaa parhaiten. No mutta melkein parhaiten. Täällä on sitten maalakin tota kilpikonni. Hei, voiko täälläkin kaataa puita? Miten se korjaustyökalu tehdään? Mä muistan oikein jotain triseppiä siihen ainakin paljon. Murvaltramies! Mikä tärisee? Voinko näitä kantoja pois? Toin chilimakkareen, meinasin kuolla, etkä meinän. Eihän, voiko chilillä olla allerginen? Voi. Voi. Miksei vois? Voihan sit... Nykyään hengittäminenkin aiheuttaa syöpää, ettekö te sitä tiedä? Niin. Ettekö te siitäkään ole tietoisia? Mikä ei aiheuttaa syöpää. Niin, sillä pääsee vähemmällä, kun sanoo, että mikä ei aiheuttaisi. Miksi musta tuntuu, että tää kivikirves on nopeampi kaataan puun kuin tuo pikku palokirves? Mä koulutan kreatteilla vaan jotain randomi. Timber! Timber. Timber. Timberjack. Joo, ei. Mäkään ymmärrä niitä nuuskan käyttäjiä ymmärrä, kun nuuska kun on periaatteessa vaarallisempi kuin tupakki. Se kumminkin pistetään tuonne johonkin huuleen kielen alla, vai mihin se nykyään tunkeekaan. Mikäköhän se on muodissa nykyään? Ylähuule. Mulla on yksi kaveri, joka on käyttänyt niin kauan nuuskat, että sillä on lääkärissä pitänyt ommella ja huulet niinkö uusiksi. Sillä on reijät nimittäin. Tää on viimeinen logi, mikä siihen mahtuu. Ahistavaa, raskasta. Sieltä tulee. Jaksaa! Jaksaa. Tää syyäkin välillä. Painaa. Kirjoittaja poisti viestin, jaha. Meni vissiin vähän väärin kirjoitukset. Aha, mun veksilläkin kysyllään tuota FS-17. Joo. Meillä on FS-19, sitten ruvetaan varmaan... Vois ihan rankasti aloittaa sen multiplayerille. Jos se on molemmilla oikea aikaan. Hei, sieni, kiitos. Enkä saanut myrkytystä. Se oli sellainen maailman eeppisin sarja. Milloin sinä menet Sara treffeille ja... Kenen kanssa sä oot menossa treffeille? Toivottavasti ainakaan mun kanssa, koska mä en oo ainakaan sopinut mitään. En mäkään. Ei joku oo kidnappaamassa meitä. Herätään joku aamuistakin kellarista sun. Niin on. Olikohan nää niitä marjoja, mitä sai syödä? No, toivottavasti mä niitä saa syödä. Kidnappausvirjettä. Kirkkaan sinisiä saa syödä. Joo. Onnekaan hei, miten tuo on niinkö, meillä on tuolla, kun ton kirja avaa ja siellä näkyy nää strengthit ja sun muut. Mä en tiedä niistä, ne on uusi juttu. Joo. Strengthia, atletiksia, painoa, kosteutta, stamina. Mistä sä ne saa? Siis se on tuolta niinkö oikealta päin YKK,
Nee. Neljäs. Ai tuolla, joo, kato. Molotovi niin, on... Niin, no siitä näkee tavallaan saa, mikä tilanne sulla on varmaan. Käyttiä kaikki. Kaikki on hyvin. Okay. Aika lailla. Currently feeling good. Arvaa, mille mä oon allerginen. No en mä nyt oikein jaksa arvailla, mille sä oot allerginen, kun mä en oo itekko yhdelle antibiootille allerginen, mikä oli sairaalabakteerihoito, on tarkoitettu, että se on poistunut, kun se ei enää toimi. Mäkään en oo vissiin. Ei kun jaa, niin onhan mä nyt. Heinäallergiahan mulla on, mutta tota niin. Mä oon allerginen tyhmille ihmisille. Ei kannata olla mun seurti. No, saat syödä. No saa muutenkin. Kaikki niin, ei ole vielä pissahätä, niin kuunnelkaa tätä purolloriinaa. Niin on muveksin, sä nauhoitatkin OBSlle. Joo, mä nauhoitankin OBSlle. No, mä katson itse nauhoituksiin DX-Storia. Koska se onkin maksullinen ohjelma, niin, niin se on... Siinä pystyy niin kumminkin nuo audiot erikseen. Nauhoittaa ne. Se on editoidessa. Niin joo, on. No kyllä. Kyllähän OBS-allekin saa, mä käytän sitä sillä no, lailla. Se ei vaan Vegasissa tue sitä. Jaa. Siinähän se hauskuus on. Kun se pitää uudestaan enkoodata, katon, niin se yhdistää joo. Siinä, niin. Sillä niin, ja mä DX-Storista aikanaan kumminkin maksoin se 15€, kun se oli... Mäkin silloin ensimmäiset pari vuotta, mitä mä nyt tein niin kuin kanssa YouTube-videoita, niin käytin Vegasia ja sitten mä oon siirtynyt Premiereen, kun mulla oli kaiken maailman ongelmia Vegasin kanssa. Mulla meni vaan hermo. No mä oon saanut ne ilmaiseksi. Mä ostin 11 sen alakujan. Joo. Sain 13. Oliko se joku 15€ tarjous, kun eivät voineet ilmoittaa, että on ne, 14 niin tulossa, mutta ne lupas. Siitä eteenpäin updateit, mutta ne ikinä muistanut kertoa, että niillä vaihtuu omistaja sille tossa, niin mä lähetin vaan sille uudelle omistajalle ilmoitusta, että hei mä ostin tämän aikanaan, eikö 13 sen mä ostin, että hei ja mulle luvatte, että mä saan sitten uudetkin verran. Ne nakkas vaan mulle koodi, että ole hyvä. Oko! Okei. Viimeksi kun jonkun striimi alkoi, niin ajoin silloin traktorilla, niin meinasin ajaa ojaa. Oho, joo kannattaa varoa. Hei, täällä tulee kavereita. Missä sä oot? Vai siellä? Jossain. Taas on muuten yö, kohta päästän taas pojat nukkuu. Voi paska, montakohan näitä täällä on? Onko sun pakko aina käydä jokaisen varatun miehen luona? Eikö siis naisen? Joku ei se kato. Neli, oletko mies vai lentokone? Kyllä mä identifoin itteni toivon mukaan vielä mieheksi. Kait. Mä olen taisteluhelikopteri. Ei, kun mä olin Minecraft villageri. Mä en pääse sinne ylähä. Mua ei hyväksytä karkeloihin, noni. Noni, kun mun veksi nousee tosta, niin... Hei, mä voin katkaista ton köyden, voinko? Ei älä vielä. Älä katkaisu. Mun veksi tossa nokaessa sillä. Jää. Nyt me otetaan vaan... The sheet, yeettiä. Onko tää? Sleeping Hollow on muuten aivan hyvä sarja Netflixissä. Sleeping Hollow, sehän on päättynyt sarja jo. Niin onkin, mutta siis mä katsoin, Sleeping Hollow, siinä on se äijä herää joo. Sieltä ja sitten se levikittää sen vaimon noita ja bla bla bla. Ja... Päätän ratsasta ja sitten joo. Ei vihti enempää spoilata. Sitten... Niin nukkumun toi. Noita on monta. Joo. Sitten Grim on niinku tosi hyvä, se on tosi pitkä sarja. Missä sä oot? On sekin joku. Ai sä oot nukkumassa. Mä teen itselleni teltan itse asiassa, mä tapan ton porsaan venaan hetki. Tiedätkö lisää tätä peliä? Pitää kattoa. Kaikkihan voi tehdä jo suvittu. Jaa, hirviö on jäänyt eilen mönkiällä halkokasaan meille. Ai sä oot ajanut halkokasaan. Elämättä asuu paljon kuolevia ja jättejä, joilla on vain pieni pala sielua, koska ne on myynyt ne ja kaikki muut palaset. Me nyt odotellaan tässä jiittiä. Niin, jiitin odotukset on tällä hetkellä käynnissä. Se on aika vakiotavara. Joo. No, tää on niinku... Jes, mä saisin porsan tapettua. Mennätkö ihan hetki. Mä juoksen tohon. Tää on vaikea seurata niinku kahden striimin chattia tässä. No ei sullakaan tuo chatti kovin aktiivinen oo. Oho.
Hei, minkä? Niin, sulla ei oo vaan tossa Streamlabsissa muveksi varmaan nuo taustaa ollenkaan tossa chatissa. Joo, mä oon ottanut sen tota... Eikö ei toi oo Streamlabsista, toi on otettu tota... Toi on ihan vaan sillä browser-sourcea ja sitten sinne heitetty vähän CC-koodia ja... Aa, no mä käytän Streamlabsia, se oli helpompi. No niin, meillä onko meillä päivä? Joo. On, hienoa. Streamlabsi on vielä helpompi. Niin se onkin tosi, sun ei tarvitse ottaa se sieltä ja pumps, se on siinä. Jep. No ei tuokaan nyt enää jatkossa, kun tarvii ottaa vaan. Niin, mutta ootapa, kun sulla häviää ne. Ei häviä. Ei, meillä on kaikki... Minkä ne häviää? Yes. Taas yksi porsas tapettu. Meidän pitäis saada tuo meidän vesitilanne korjattu, mutta kun meillä ei ole ikinä sadaa. Niin, miksi ei tässä pelissä saada, kun me pelataan tätä? Se oli äsken chilimakkaramiesin kuolossa sanottu jo ennen meidän, ja miten se siihen meni kuolla oikein? Eikä meillä ole mitään water storagea olemassa. Water collectori on kyllä. Niin, no, noi on niitä water collectoreita. Muistan sen F17 aloitusvideon. Jee. Never forget. Mä laitan gardenin meille johonkin. Pakko meidän ruveta viljelemäänkin ruokaa. Sitä pystyy venyttämään kans gardenia. Eli miten siis venytetään? Samalla lailla kun sä venytät niitä tota, muitakin niitä kivitelineitä ja tälle. Aa, eli siihen vaan siis klikataan lisää. Joo. Tai venytetään kautta klikataan. En mä muista. Aa, sitä tulee näin tää venytys, joo. Joo. 4 puuta ja hirveen kokoinen garden. Okei, meillä on onneksi logit. Oo, aika halpaa. Niin on. No, mut se hajoaa sitten yhdestä lyönnistä tai kahdesta. Muveksi ei pysy kaukana. Ei kun mä farmaa. Se R, ei kun C. Sinne noin! Vaan kaikki. Nyt se näyttää niinku tuollais pikkusia kakkapökäleitä siellä. Niin no. Näin kato, nelivarvas ja muveksi farmas. Noin vain, ei niin kauan. Nyt sä ootte farmisimulaattorikin tyydytystä tässä samalla. Tehän nyt toinenkin. On. Nyt on. Kaikki tyydytty. Joo, kyllä. Vedetään kaksikertainen tyydytys. Tuplataan kaikkien tarve. Hei, tätä voi leventääkin. Ai. Oho, mä syön tuosta välillä. Ai sä muistit senkin. Nams, nams. 6 puuta tähän. Ai että. Meidän pitää kohta ruveta vaan puun kantoon. Me ollaan käytetty meidän lokkiteli. Oho, jaa, katos vaan. No onneksi ei sekään oo. Ai sä päätit sitten vien mun ilon viimeistelläs. Joo. No ei, miksi mä voi istuttaa tähän mitään? Koska meillä ei tajua olla enää mitä istuttaa. Ai kummaltakin meni tyhjäksi. Ja meidän piti saada ihmisten mielihalut tyydytettyä. Mä veikkaan, että... Homma kusee. Leafs ei löytyy kyllä aika ahkerasti. Oho. Pitääköhän mun... Mä voin vaikka nyt hakata vähän puita. Silakka on lisännyt sinut kaveriluettelosi, jaha. Kyllä. No niin, kiitoksia lisäksi. Pitääkö käy hyväksyä se jossain välissä? Meidän pitäis ruveta metästä, mutta meidän ansat on käyttökelvottomia. Niin joo, kerran kun sieltä on joku lisko löytynyt. Niin, yksi lisko kahdesta. Kaatuu! Jos kaatuu. Mä lähden kalalle. Ei kaatuisi. Mä lähden kalastaan ne. Joo. Mä kaadan tästä nää pari puuta. Siitti on meidän metästä ja mä sen pitää... Tää on vaan täysin pimeänä tää perkoleen paikka, niin arvan näkeekö täällä mitään, että missä ne kalat on. Taskulamppu! Mihin ne sä... Ne onks sä siellä tunnelle? Eiku mihin ne... Eiku siis täällä lammella. Ahaa. Huu kaatuu taas, vaikka täällä kyllä ketään ookaan, mutta onpa silti. Mä oon kyllä tosielämässäkin keihäs metsästänyt, mutta... Ei se nyt näin helppoa ollu. Se. Tuoko voi syödä, voi. Täältä kohtakaa taas kaikki lihat syöty täältä. Mä oon siksi kalalla. Oho, nyt mä syön taas liikaa. Pitäis juoda, pitää... Mä tuun hakee vettä tuohon mun pottahan sieltä järveltä. No siis se järvi on aika lähellä. Tuo on aika hyvässä paikkaa toi talo vaan. On se. Chitti valitsi meille hyvän paikan. Kyllä. Mä piti sano... Ai, mekäläisellä on niinkö nettiongelma, eli mä varmaan robotoidun hetkellä. No se on kiva aina.
saada vähän robotoitumista, se on aivan hauska. Ei kun live suoratoisto tökkii ja kaikki tökkii. Ai. Se voi olla, että kun mulla on tuo sun striimikin tuolla auki, voi sen laatu tiputtaa tietenkin sun striimiin. Joo, nyt tulee taas. Tiputa sut suoraan tonne, kun en mä tarkoita ton chatiin tuosta, niin alimmalle tasolle. Älä tiputa mua. Tää on hyvin toimii tää mun 150 meganen netti. Joo. Tää on niin randomi tää 4G:n tippuminen ja lentely ja... Mä avasin ton... Siis siihen tulisuuteenhan ei voi kuolla. Ei voikaan. Ei, mutta... Ei se tulisuus on vakava, se on vaan... Se on kesällä tulinen ruoka oikein helteellä. Ai saatana, se on hyvä. No, laitan vähän vettä tuosta keittymään, kuinka sen voi juoda sen. Joo. Mä en laita siihen mitään kukkia. Joo. Nyt varmaan tehdä joku vedenkeittopiste, meillä on kumminkin 3 kattilaa. Niinpä. Tekee 3 nuotta, tai 4. Tai vaikka kuinka monta. Niin, että osa ruoaa. Mun mielestä. Suu kuolee. Mä ammun jouskarilla jäniksi. Nätti. Mä en taida tota saada ihan oikeesti sanoa tonne tässä striimissä, koska mä en ymmärrä, että onko tossa kirjoitusvirheitä, koska siinä puhutaan jostain asiasta, mikä ei nyt oikein kuulu tähän striimiin millään tapaa. Kaikki kuuluu kaikkien, kun laittaa kuulumaan. No mä voin lukea, jos tähän haluutte tuon. Eli kysy sun kavereilta, että onko ne pannu vaan kattila. Mikä? Aivan! Pannu vaan kattila. Pannu vaan kattila. Olisikohan, onko ne pannu vai kattila? Hei, nyt 100. Eikö myrskyä. Hassu. Mulla on kattila. Sori, mä oon sihvillä. Mä oon soppakullo. Siis harrastan suodattautumista. Oi jestas, lisää kalaa. Mä luulin, että äsken sato hetken aikaa, se oli vaan kova tuuli. Ei tullu vettä yhtä. Voi paska. Kilpikon niin metsästystä pitäisi lähteä jossain välissä myös tekemään, että saataisiin semmonen kunnon iso vesipiste sitten. Hemmetin sammakoäänet, mä haluun sammakon reisiä. No mutta on ihan oikeesti aivan järkyttävän makuusia sammakon reidet. Voi olla, en oo maistanut. Mä oon. Joku sanoi, että ne maistuu kanalta. Ne ei maistu miltään. Yllätys. Aika moni sanoi, että aika moni asia maistuu kanalta nää eri eläimet. Niin se matrik näköjään. Okei, no niin, nyt taas näytti 11 tonnia tuo lähetys. Mä itse asiassa pistän tuon Muveksi-striimi tuolta pois, se voi ottaa asia. Can't carry any more sticks. Jee, vie sinne keppitelineeseen. Mikä toi? Ai, se oli lintu. Okei, jos... Hei, no niin, nyt taas muuttu. Lisäanteni auttoi, mulla oli vaan varmaan signaalit tipahtanut. Mutta mun Nightbot ei ole vieläkään herännyt. Kivaa. Voisko pelaa muuta peliä? En tässä striimissä. Hyvä video. Kiitoksia vaikka tää onkin striimi, mutta kiitoksia joka tapauksessa. Ymmärrän mitä tarkoitat. Okei, no niin, nyt on taas vihreänä tuo lähetys. Se oli se Muveksi aukiolostriimi. Eikä sit, ollut. Tai sitten se oli signaali vaan heikko, kun 4G kun toimii täällä niin. Pohjois-Suomessa niin hyvin. Ja 5G on mikä tulossa on vuonna 2019 sillain. Ei. Meidän reitittimessä on valmiiksi 5G, se on jotain 2016 vuodelta. Siinä on niinku merkkeitä 5G. Ei, se tarkoittaa sitä lähetystaajuusjuttua. Kun se on erikseen 5G wifi. Okei. Okay. Siis, niin. Kyllä. Niin. Kato, wifi on, wifi niinku 2.4G ja 5G. No. Se 5G on nopeampi, mutta ei oo niin hyvä menemään seinien läpi. Oh. Mitäs ruveta jotakin tech-talkki, vaikka live-streameja ottaa, että kävisi just läpi näitä, miten nää uudistuu, tää tekniikka ja mitä tulossa. Spotcasteja, nehän vois toimia. Movex Tech-kanavalle. Keskustellaan teknologisesta kehityksestä. Tee puun kuljetuskärry, helpottaa puun kantaa. Ai voiko niinkin tehdä? Voi. Kyllä voi. Kärry. Jee. Onko insurgen hyvä? On se aivan hyvä. No, mä oon nyt pahoilla katsojilleni, että mun tuo striimin laatu on huono, mutta te voitte seurata meidän keskustelua muualta. Mä en nyt tiedä ihan oikeesti, mikä tähän yhtäkkiä tuli. Rehellisesti.
Jaha, nyt se taas heitti ikku. Tää on niin hyvä tää Forestin toimivuus, kun se heittää välillä tonne alasta. Niinpä, se on vähän ärsyttävää. Aika paljonkin. Itse asiassa on helvetin ärsyttävä. Niin. Tikkuterinen on hei taas täällä täynnä. Tää Forestin toimivuus on kyllä omaa luokkaansa. 600 megaa 5G. Herra jestas, sehän on nopeampi kuin laajakaistaa saa tänne. Niin. Voi tää vittu tappu! Nopeampaa kuin laajakaista. Niin kato, valokuituyhteydethän nykyään luokitellaan laajakaistaksi. Meillä on nyt kaupungilla keskustelut, että tuleeko meille kaupungille laajakaista liittymät. Ja siellä on sen ikäistä sakki, että ne eivät erota, että mikä on valokuitulaajakaista ja mikä on normilaajakaista. Niin meille tuskin tulee tähän pitäjän ikipäivänä valokuitu, kun... On se kumma, kun mä en pääse peltoa siementää. Oi, huti meni, no niin nyt mun keihäs lensi tonne johonkin. Miksi sä heitit kirkon senne? No kun mä yritin heittää tota lintua sillä. Ai meillä on lampi täälläkin muuten. Joo, niitä lampia täällä riittää vaikka muille jakaa. Minnehän se lensi? Voi keihäs vittu tän perkeleen pelin kanssa. Vähän lagaa. Ai vähän? Vähän joo. No se heittää tonne alas tänne. Voi vittu! Joo. Jänis, ootappas hetki Jänis, mä heitän sua ihan justiin. Oo, väärä nappi. Jänis, onko se siinä vielä? Ei, pas. No se tossa. Parasko mä en näe hiirtäis tuolla toisella näytöllä kun... Pas! Toi meikäläisen nyt on meikäläisellä henkisiä ongelmia nyt tän... Mä haluan tehdä kyllä ton Arrov-jutun. Miten tehdään jousia? Jousipyssy. Jouskari vai? Tikkuja varmaan. Ai, mä en saa enempää kalaa inni. Vai kaksi tikkua, köyttä ja klothia. You can carry more fish. Joo, nyt sain tehtyä. Ja mitä sä Arrovia tehdään? Tikku ja viis höyhentä, niin tulee viis nuolta. Mä en nyt ymmärrä. Mä oon tosi pahoillani mun katsojille tästä meikäläisen lähetyksen laadusta. Tervetuloa, Kani! Tervetuloa, Kani! Mä oon tosi pahallani, mutta jos te haluatte hyvemmällä laadulla nähdä kuvaa ja kuunnella keskustelua, voitte mennä Muveksi-striimiin. Samalla voitte painaa tilaa nappia sen Muveksin kanavalle. Joo, ja ilmoitukset. Ja sitten ilmoitukset pois. Ei mitään. Kaikki pois. Ui, mä osuin tota jännistä. Kuoli paska. Se on hyvä tulla tänne, eikö meillä roikkuu jänistä, kalaa, tosi epähygieninen tää meidän try and track loppujen lopuksi. Yys. Mä oon saanut nyt jo 3 jänistä, ennemmin mä en saanut ainuttakaan, mä vaan heitän niitä tällä... Susta on tullut meidän metästä. Oho, hoti meni. Nää on kyllä aika helppoja. Se on hyvä, kun meillä on mä melkein... Mä kuulen örinää mun korvan juuressa. Mä en näe enää ketään. Sanoisinko, että jos mun striimistä katsoo, niin tää metsästys on hyvin helppoa tässä pelissä. Mä siltä näyttää. Etenkin jos osais heittää yhtään tätä keihästä. No, mä vaan toivon, että tää mun striimi tässä korjantuu. Mulla on kumminkin lisää antennissa tuo. Se voi olla, että mun pitää tuo En mä voi puutua, kun mä hostin, kun serveri kaatuu. Niin. En voi nyt tehdä sitä, että... Ai niin, ja mun pitää olla tulevaisuudessakin hosti varmaan, ellei me saa jotakin ihan kunnon palvelinta, jos me meinaa tätä striimata. Hei lentokone, eiku. Kuuluu se. Hei, meitä etsitään. Niin kuuluu semmonen ääni hassu. Hei, tulee pimeä vielä. Oo. Tää on ihan valosa. Täälläkin on ihan vielä valosa. Mihin sä Muveksi menit? Niin. Eikö, kato kun mä oon täällä tämän, niin kuin tämän vuoren takana, niin se justiin se alkaa laskeutua kuitenkin toisella laitaan, se aurinko. Niin. Tässä on sellainenkin toiminta. Mä oon täällä peissillä. Ai sä, missä välissä sä sinne tulit? Täällä taas. No niin. Sen jälkeen kun mulla oli ilmi täällä liikkuu. Taas. Siis ei taas vaan niinku. Mulla oli. Sitten... Got her sticks. Ei mene enää tikkuja tonne stickholderiin kun. Eikö mene? Ei mene. Oho, jaa muutama näitä räkkejä. Mäkin laitan tänne räkkejä. Mulla on näitä jänistä. Kaksi köyttä. Mulla on. Niin. Missä sä oot? Miten mulla oli yksi vaan noita jänisjuttuja? Täällä. Mihin sä oot laittaa? Missä se holderin, kun mä en näe rakennus? Eikö siis mä tarvitsin kaksi köyttä, että mä saan spare bagin.
Oho, nyt tänne on, farmit on täynnä taas. Taas se on tää farmi. Siinä on mustikka. Niin, niin sitä saako rikkoa. Se on kiva, kun tässä on tämmönen kanto, mistä... Jaha, Kitty Foresti taas lehetit alaa sittes. Oi vitsi. Silmille, rankkoja nää valot. Ne kaikki valot tässä. Noo, onko sulla mitään taustavaloa? Itse asiassa taustavalo on mulla joo, mulla vaan sivuilla ja ylhäällä ja takana. Niin, kun sulla on se screen screeni. Green screen ja sitten kunnon valot itteen, niin tää on hyvät, valot, mutta vähän meinaa silmiin välillä väsyttää. No. Nää vaan jalat roikkuu. Mä oon se... Ai perkele! Tuo nuotio nyt vähän alkaa olla huonolla paikalla. No, meidän pitää kohta mennä nukkuun, niin meillä on kummiskin kohta nälkänä. Mä istun tuossa väärinpäin. Ehkä voi istua toisinpäin tässä penkillä. Tää on vähän tyhjä. Sä istut siihen suuntaan, mihinkä sä katot. Eihän. Eikö sä sieltä päin, jos sä tuut toisesta suunnin, niin... Eikö, no niin nyt joo. Pitää mennä tästä suuntaan. Ai, mä voin... Ai. Mä voin ottaa pihvin tuolta kauempaa, mutta mä en voi syödä sitä istulle. Joo. Hei, oisko pojat tässä? Kuka tulee? Kuka haluaa olla keskellä tänä yönä? Siinä. Minä. Jee, mä saa olla. Äkki, Kuka se, joka pääsee ekana ylös, joutuu keskellä, eikö saa olla? Jee, mä menen. Eikö Jee! Mä saan olla makkara. Ja nyt varmaan ne jänniksen lihat sinne. Joo, no voi olla, että oli tehty tämmönen pieni, muka. Mä talletan tän. Save. Joo, sitten vaan sleepy. Joo, se on yöaika. Tulee liian pimiä. Yeah. Oh fuck. Me varmaan kustiin tää homma. Shit! Siinä oli yömerkki! Se ei vaan ollut. Näyttää, että sä voit nukkua. Ai kiva. Hyvin toimii tää peli. Tää on tätä rakkautta ja piikkilankaa. Rakkautta ja väkivalta. Voiko näitä kirjaa tuhota, kun mä ärsyttän nää yli kaiken täällä pitkin aluetta? Ja kannot ei. Ja kaikki. Miksi tää kannot voi tuhota? Miksi tää tulee vaan Meat Collector? Recrowing Trees. Mulla ei ollut muuten Recrowit muuten päällä. Eikö ollut? Ei. Ghost Buildin. Show hoodie. Okay. Nyt tää kerää nää kaikki lihat. Mihinkä nää... Mä haluan syödä näitä. No... Mä syön inventorista sitten näitä. Eikö raw meat? Niin, syö invista. Tää kerää mullakin näitä. Mihinkä ne menee? Invi. Backpack, onko ne siellä? Booze. Ei. Hei, onko ne kypsiä ne lihat, kun sä vaan poimit ne, jos ne ei oo? Kyllä täällä päädyssä vaan on kypsi. Kyllä siinä oli sellanen lihan kuva. Kuka palaa, mikä palaa? Minä, kun saatana nuotio. Ei, mulla pitäis olla lihaa päkkiä. Ei se ole mitään lihaa päkkiä, vaan menee ilmeen. Mä laitan näitä lihoja takaisin tähän. Mä en tiedä, mitä voi syödä. Sanokaa, onko hyvä elokuva? Spider-Man 3. Nähty. Hyvä elokuva sillä. Mustakissa valkoinen kissa, se on romanialainen kansalliselokuva. Se on itse asiassa oikeesti hyvä. Ei se olisi ihan mukava, kun meillä on jossakin syöttävää rihaa, kun joku on kerännyt kaikki lihat meatpacki. Mä laitoin ne takas, kun niitä vois syödä. Mulla ainakin tässä on kaikki lihat vielä. Mä laitoin ne kaikki. Meillä ei siis mitään syötävää täällä. Ei mä just söin sitä lihaa. Niin. No, meille muille ei oo. Mä otin sitä yhden lihan. Se vaan kerää nää. Ei mulla olisi mitään, mihin sitä voisi kerätä. Hänen siltä senkin tipuu. Nyt mennään tappamaan. Vitsi, kun pitää olla vielä pimiä. Sytkäri kourassa tipujahtia. Kuulostaa hyvältä. Mä tarvisin sitä köyttä. Kamoraatte. Jonkun tukevan oksan. Voiko sitä dropata? Voi. Yhdistät sen metal tintereen ja ne köydet. Aivan, mulla on. Montako sä tarv... Kaksi. Niin mitähän. Eli ne pitää yhdistää. Eli mä laitan tonne... Joo. Noin. Oh-oh. Noin. Miten mä sitten aina combine? Joo. Ja sitten mitä mä teen? Ojennan sulle. Tak. Olkaa hyvä. Kauan striimaatte, kello 12. Siinä kyllä tuli yksi köysi. Yksi?
Siinä tuli yksi köysi. Ei tää on kasvanut jotain. Cone flower. Cone flower collective. Vai. Spärmäkiä. Se on kiva, kun sä neuvot meillekin tätä peliä, että ja pelaat sillä joo yksikseen sitä vaan ennemminkin. Sillä... Oi, mä yhdistän noin kukat ja siitä tulee energymiksi. Hei, mullakin on muuten vaikka mitään kukkia täällä. No te tarvitte 2 peuran nahkaa, 2 boarin nahkaa, 3 klothia ja 2 roupia, että teette spearbagin. Spearbag? Minkä kanssa spearbag. Sä yhdistit sen kukat? Mä yritin Sivory ja Coneflower. Siitä tulee energymiksi. Sivory ja Coneflower. Mä teen 2 semmoista, joo. Coneflower. Ja sitten Marikollista ja Aloverasta tulee... No täällä on... Tässä on esimerkiksi yksi Tihori. Tässä mun nauma edessä. Kun mulla ei mahtunut inviin. Wow. Tässä siis... Muutenkin tässä lähellä on tosi paljon... Help mix. Help mix. Ei mulla ole... Koska mä en oo saanut syötyä, niin mulla on se ongelma, että kun mun piti jo heattia... Tai koista healttia. Ei, mulla on poimii koko ajan. Onkohan nyt jotakin rikki pelissä? Kun mullakin poimii niitä, kun mä yritin. Mä ainakin voin syödä ne sitten invissä. Mä en. Poimii sen meat collected. Niin mihin ne täällä invissä sitten pitää collected. Tulla? Sitten siinä on right click eat. Meat täällä on raw meat sitten. Eli ei se ole syötävä. Mä joudun justiinsa syömään... Ei mulla ollutko spoilet meattiä. Mä just söin sitten yhden jala. Ei se mulla anna right. Syyä. Nyt on ota poimu. Tosta liha, sitten paina I, ja sitten right-klikkaa sitä lihaa. Okei. Okay. Aivan! Kiva! Niin. Mä en muuten juokkia tätä, mutta... Oho, väärä nappi. Right-klik. Ah, se piti right-klikkaa. Hehe! No niin. Nyt voi lähteä taas metsälle. Ai, tarvitaan tänne sitä vettä. Mä tarvitsen enää vettä. Niin. We have a water problem. Niin, onko tulla rannassa turtleja? Kyllä jokaisella rannalla pitäisi olla jonkun verran. Mennään turtle huntingiin. Mitäs tästä upgraded spearista, mitä tähän voi laittaa? Tätä voi näköjään upgradea jotenkin. Siihen voi laittaa molotovi. Oo. Tuleeko lihaa silloin? Eli buuseja varmaan ja... Lothia ja... Joo. Sitten näin ja... Hei, sitten... meillä nousee aurinko. Ei voi laittaa molotovia, hei. Kai se pitää... No sä teet siihen molotovia. Kani! Niin kuin... Perkele! Loppu stamina kesken kani ja hiss. Haista... Noin, no nyt siinä on molotovi. Jee! Yeah! Ai, sulla pystyy olemaan molemmat nuo... Ja mitä siihen pystyy tekemään nyt? Tähän pystyy varmaan sytyttämään sitä LL. Ei, kun sä heität sen, niin se räjähtää tai leviää se liekki. LOL, sellainen super, jos et tulee, tol... tulee liikaa muijaa ympäri. Nyt me ollaan kuseessa. Hei Neli! Tehtävänkö? Ei! Mä en kyllä osu näköjään täällä mun keihällä mihinkään. Kato, mulla on tämmönen. Siinä on molotovi tuossa päässä. Mube... Älä yhtään osoittele sille. Moro, Atte. Kiva, kun tulit, mutta mä en nyt voi tälle mun... Vittu, nuo kanit on mulle jotakin supervauhtia. Mä näin vaan semmosen vilahuksen. Mehän mennään luolaille, eikö niin? Eikä. Luolaille ei mennä. Meillä ei ole vieläkään arvia. Mä tarvitsen niitä höyheniä. Jaa, pitäis kyllä pitää niitä lintuja. Mihin luolaan me mennään? Se riippuu siitä. No varmaan tohon läheiseen tappaa se armas. Onko meillä varusteet? Niin sulla on varusteet sitä varten, kun sä oot ollu meillä. Ei me tarvita kuin molotoveja nuolla. Ei täskin on luola. No se tää on se luola just. Oota, no, mutta mennä toinen tappaa luola. Se mikä se oli? Katto. Oliko se Clothia ja Buusea? Clothia ja Buuse. Kyllä. Tulkaa perässä, niin minä näytän. Ai pärjätäänkö me mukaan näillä ihme molotovspeareilla? Mulla on vaan yksi semmonen. Ei molotovspeareilla, ihan heitä vaan molomolo. Aa. Ei, heitä sitä mololla. No kyllä mä nyt molalla osaan heittää. Oi ei, tästä ei saa noin hyvää. Ehkä. Ehkä.
Minkälaisen FPS tippuu alle 10 sekunniksi. Joo, se aina kun meet luolaan, niin se putoo hetkellisesti silleen, että hei hei, haista niin pahas. Mä oon tosi tosi pahoillani mun striimi laadusta, mutta YouTubeen kyllä pitäisi ottaa sen. Nyt mä en ihan oikeesti tiedä, mikä mun nettiin tuli tähän aikaan. Niin montako näitä molotovia pitäisi olla? Mulla on 3 nyt. Mä yritän tähän hätä. Sitä equip ällää pohjassa, että sytytät sen ja katsot, että se on varmasti syttynyt. Mutta tulkaa nyt tänne asti. Joo, otan mä teen ensiksi näitä molotovia. Mulla on 4 nyt. Mulla on 3. Joo. Mulla on kädessä yksi palava molotovi. Mistä sä sinne vedit? Tuossa on noin toi köysi. Ei, klokkia. Ai tuo. Mikä? Ai se, voiko sitä mukaan kävellä palava molotovi koulussa? Venäläinen molotovi. Mä täällä kävelen. Ai se on tuolla jumissa. Jep. Se ei haittaa mitään varmaan. No niin, me vähän cheatataan tavallaan, mut. Ja tuossa on tollanen mihinkä tää osuu tavallaan. Tonne mä. Boom. Oijee. Helppo peli. Mä haluan mun nuolet takaisin. Sori, mä poimin vain. Ja sit hän voi ottaa muuten sen pään kiirti. Ja creepy armoria. Me otetaan sen muuten siitä. Mä skinnaan se, kun mä mäkin skinnasin. Creepy Armor Collective. Mulla voi varmaan laittaa nuo. Mä pitääkö meidän yhdistää ne johonkin? Paskanaama. Mä ainakin laitan vaan equip. No niin, mä kunnon nuora käsi. Onko sulla on se pää? Let's go! Mubex löysi tyttöystävänsä. Sillä on käsiä. No niin, päässä. Mä haluun tsekata, onko tänne spawnannu uudestaan ne kamppeet, kato. Hei, tuolla ylhäällä on yks molotovi, eikö mikä tuossa? Tuossa on niinku uudet vaatteet. Niin tänne on kyllä spawnannu nää uudestaan. Niin, mulla on kato soodat lopussa. Jep, voisi tekki käydä hakea. Kerrankin minä olin fiksumpi kuin meidän liitti. Liitti. Niin. Jiitti. Mä en näe mitään. Sytkäri L-stä tai taskulampu, mitä sulla onko. No mutta mulla on, mutta kun ei näe mitään, kun tää vitsi mä päivä on. Mä sytytän meille tulee tänne, niin. Kelloja on kyllä vaikka kuinka paljon ja lääkettä. Ja rahaa. Niin ja ruokaa ja lääkkeitä. Niin joo, rahaakin on taas miljoona. Tuo on niin kauhea, kun sä kuljet ton pään kanssa. Tuo on häiritsevää ihan oikeesti. Kyllä. Hei, täällä on näitä tullut. Se on mun kaveri. Mani! Nuotion sytykettä. Me oltiin kerran, oliko Turkkien ensi vieras. Heitteli molotoveja johonkin vanhaan taloon. What the fuck? Pilsneriä ja ruokaa saa syödä siitä ja lisää pilsneriä. Ai mulla on... Ja... Can't carry anymore katanas. Montako sulla on se... niitä? No. Yks. Mä en voi enää kantaa tietokoneen osia. Enkä polttoainetta. Joo, ei mitään. Oi vitsi, nonni. Hei, mutta taskulampu. Mä palaan! Mikä se on pakko? Ei taskulampuja saa lisää mun titeksen. Ei, mutta kun se saa. Nice. Kännän kärimuoreen. Mä teen sille, että mä yhdistän mun jousi. Taskulampu. Just you have a problem. Koska sitten myöhemmin voi tulla hakee taas taskulampuja heittää. Mitä on nää päänyt? No nyt on soodaa täynnä. Nyt juodaan ja sitten kerätään taas soodaa. Ei näitä saa enää mitään kannettua lisää. Mä no sä et oo käyttänyt mitään. No niin. No mä oon yrittänyt säästää. Hei tuolla kakko. Ootteko te huomannut? Tuolla kallossa on muuten nuo... Sehän on valot. Niin. Niin, joo. Hei mä sytytin tän nuotio jo kerran, niin... Kuka sä aina saa? No mä palon. Anteeks mä paloin. Tai siis tyyn palamaan tai niinku... Rätkäri ei mun circuit boards. Mulla niin, on täynnä. Mä en oo mitään näin. Minähän teen pommeja sitten. Miten niitä tehdään? Electrical tape, circuit board, kello, cash ja viinapullo. Kello, viinapullo, rahaa. Joo.
Niin kolikoita. Coins. Ah. Circuit boardi, viinapullo. Ei tää anna... Nuos Mallon Rockseja, missä mun tuolla on kolikot? Kolikko. Saahan sitten kerättyä mahdollisimman paljon tältä kampesta, kun kombinoidaan näitä. Niin no. Ai niin, mulla oli vain yksi elektrikan teippi. Ja mulla oli vaan kaksi, joo, mulla loppui ne kesken. No nyt saa kerättyä jotain lisää. Kennet kerii mulle. Noi mulle. Niin sullekin on se headshottia. Aaaa! Ei mene pois edestä, se on vähän turhan iso. Oikeestikko? Nyt sä ymmärrät mun veksi meidän tilanteessa. Hei, täällä on joku tatuointi. Mistä me saadaan muuten tietää nämä... Siellä on ne lentokoneen henkilöt. Niin niitä nyt tulee vastaan, nää on niitä yksiä. Niistä. Niin, niin tässä mutta... ne niinku tulee vastaan niitä näissä luolissa, niin se vaan ne nimet tulee listoihin ja sille. Ei se mitenkään ihmeellisemmin tuu. Ne vaan tulee. Sitä. We need to find Jim. Jatketaan matkaa, pojat. Okay. Jatketaan sinne, mistä se yksi tuli. Okei. Okay. Kunhan sä kerrot, mihin sä menit, kun me jätin... Täällä on niin saatanan pimeetä. Tää on aivan jes taksen pimiä. Tää ei ole YouTube-ystävällinen... peli. Ei ole. Kui? Old School Minecraft tulee mieleen. Ennen kuin tuli valoisuuden säätö. Oota, mä menen tonne. Niin. Jaa, se siitä. Noniin, johda meitä, Kenobi. Hei, täällä oli vaat, ei oo enää. Kenobi, ei saakka uusi vaat. Täällä on kolme runkkaria. Hyvä. Kerro sitten, kun sä oot valmiina. Niin, kerro sitten, kun oot valmiina. Juu, nää on isoja. Siellä on jokaiselle omaa. No missä ne on? Sä tulit tap... Mä hoitelin jo tosta yhden. Tää on kiukkunen. Oikeesti. Varo, se tulee sinne. Eli. Mä autan. Se yrittää tulla sua takaa vai? Johan mä oon. Pino on. Siitä sai. Hei tänne tuleen. Tänne pitäis heittää tuleen. Kelloja lisää. Mulla ei oo invi täynnä niitäkin. Clothing. Ai luita. Mulla on 11 luuta. Ootsä ihan muveksi varma, ettei me olla sun kellarissa, kun nää leikit alkaa olen täällä sun merkkisi. Video äänenvoimat, kuten YouTube valittaa. Ei sitä tiedä. Kohta tulee... Se ei tykkää, kun me huuetaan. Mä saan... Miten sä oot Hunterissa niin paljon rahaa? Mä oon mettästänyt siinä vaan niin paljon. Missä? Niin, no sä et oo mitään muuta tehnytkö metästänyt, siinähän se on. Kyllähän sä saat tosi elämä... Ei, perkulle Suomessa saa... Se on muuten hauska, kun Suomesta kun ostat hylkeennahkahanskat, niin ne ei ole tehty suomalaisesta hylkeestä, vaan kanadalaisesta. Suomessa ei saa hylkeennahasta, kotimaisesta hylkeennahasta valmista, mutta sen saa myyä ulkomaille. Aika jännä. Oh, sieltä tuli. Collect the bones, man! Sieltä lentää vaan. Löytää saa pitää. Mä oon vedessä ja mä oon tulessa. Nättiä. Joo, ja me saatiin nyt kerättyä mahdollisimman paljon noita luitakin tästä. Eli mennäänkö me syvemmälle? Juu, todellakin. Let's go deeper. Mä ajattelin, tässä on vähän bone armoria. Ja siitä pystyy tekemään luusta ja clothista, en muista tarkkoja summia, mutta... Laitatte molempia vaan sairaasti yhteen, niin se on. Siihen asti, että loppuu tuo niinku lisääntyminen tosta vallan. Niin. No niin, tää tehtyä jonkun luujutun. Bone armor. Kolme clothia ainakin menee. Ja loput on sitten puuta kai. Ei kun luuta, siis joku 10. Yhteensä niitä on kai clothia 3 ja 7 luuta kai. En muista. Mä tein 2 bone armoria ja muu. Mäkin sain tehty jonkun 2. Niin sain minäkin. Ui, on sekin jotain. On se parempi kuin ei mitään. Se on 2 iskua ilman, että lähtee HP:t. Tänne päin. Joo, mä oon tulossa. Mun taskulampu. Mä otin äsken tuliterän taskulampuja tää vittuille. Hei. Ai niin joo, mä en oo sitä taskulampuakaan vaihtanut. Tai en mä tiedä vaihdan. Mä rämpyttelin siinä kyllä toisaalta varmaan. Small Rock Collector. Mä tää... Tää on klaustrofobisen ihmisen...
No. Mulla ei oo korkean paikan kammo, sori pojat. No se, tää on jännä, me seurataan Jiittiä mitään ajattelematta pieniin koloihin. Tää rupee niin, olemaan. Ei mitään niinkö. Soda. Oi, täällä on tietokoneita. Onkohan ne täälläkö ne kaikki kalliit näytönohjaimet on? Senkö takia niitten hinnat on niin korkeat? Tässä on nyt sama lentä. Hetki juoda. Täällä on rahaa ihan sairaasti. Kaikki. Joo. Sitä lähdetään tänne. Onks toi soodaa mitä ei voi ottaa? Mä juon sitä. Juodaan nyt pari, niin saadaan. Hei, täällä on pari laatikkoa. Niin, pari soodaboksia. Tänne näin. Joo. No mihin näin? Tänä minkin tutkija. Mulla on nyt netissä, mä oon tosi pahoilla katsonut, mulla on nyt netissä jotain ongelmia, mä en voi hostina asialle mitään. Räpyttäkää eetä sinä joku piirustus. Oo, joo. Taidetta. Hyi, sinä on jonkun sisäelimet. Ai nyt, kato joo. Sinä on jonkun kauniin sisäelimet levällä. Tää on aika sattuu korviin vähän toi lepakko tossa. No tää tuli tähän, joo. Ja älkää tulko tästä pihalle. Ai vitsi! Niin, me ollaan ennenkin tulossa. Täällä on laatikot, mitkä pitää tutkia. Niissä ei oo mitään. No niin, mitä game crashed, crash report folder, named, joku next game executable. Eli me odotellaan sut hetken aikaa takaisin. Voinko mä kutsua tässä kesken serverin muveksi jotenkin? Mä laitan pikku mainoskatkon päälle tässä vaiheessa, koska... Meidän pitää keksiä, miten me saadaan muveksi takaisin. Niin. Jätetäänkö se tonne? Ei saa. Hei, mä voin kikata ja mä voin bänniä. Se on varmaan tosta... Steamin kautta. Eiks tos voi tehdä soihtuu, olis valmiina valosampi kuin sytkeri? Hyvä kyssäri varmuun. Soihtuu joo, mutta mulla ainakin on niin valosa, ettei mua haittaa. Mä en tähän antaa join game ja sitten... Katana on kuitenkin hyvä ase. Niin. Filter by name. Millähän nimellä se servu voi olla niin? Nelivarvas ja nelin orjat. Sä et oo vielä vaan lähtenyt täältä. No nyt mä en löydä. Kutsu peliin. No joo, nyt se oli invi joo. Mä laittoin sulle. Continue. Mä olisinkin painanut new. Sitten. Katsotaan, spawnaat sä tohon samaa. Kohti vai? Ei untiltäksä, ei. Se spawnaa sinne mihinkin se viimeksi tallensi. Tuli uudestaan se. No niin, se on siellä tornilla. Kämpille. No se... Me jatketaan matkaa. Menetinkö juttuja varmaan. Sä voit sillä väliin... Sä pystyt tulemaan mukaksi perässä. Sä oot kuitenkin aika lähellä siinä. Ainoa vaikka me kohta etitään muveksia tältä jostain luolasta. Mut mulla meni nyt varmaan armorit ja kaikkia paskaa voi paskaa. Eikä niiden pitäis mennä. Aijaa. Mut kai sinä seivonne. Siis se on ne, mitä sä oot viimeksi tallentanut. Tässä on muuten kasalepakoita. Ne voi tappaa. Ai. Kai niistä saakin jotakin. No ei tietenkään. Ei. Joo, ei mulla täällä ees molotovspeari eikä mitään. Vai taas. No molotovspeari on vähän shaisse. Se on vähän sama kuin tota no niin Stargateissa ne jaffojen aseet. Näyttävää, mutta hyödytöntä. Vai mitä? No se. Tää menee yllättävän vaikeeksi kerätä mitään, kun ne arkut lentelee. Mä tuun täältä toista paikkaa siihen tunneliin. Tästä mä sinne yritin mennä yhdessä vaiheessa. Että sanottiin, että tää on sama tunneli. No, mä just sanoin, sitä ei... Alussa. Tuleeka? Noin. Ehkä. Hei, tennispallo! Mäkin löysin aika monta. Hetkone! Mä haluun takas ylähä! Kuis? Tuo oli eri paikka. Toi oli eri paikka. Kiljuminen kuuluu. Ihan ääni. Tässä on muuten hieno Jeesus. Auttakee! Kiipiääkö ne ylähä? Hä? Osaako ne kiivetä ylähä? Mikä? No nuo peri tulee. Missä? Koska kuuluu ääni, että ne kiipiää tätä köyttää. Armsi, juu takasin. Mikä? Nyt mä tiedän aika lailla mikä... Ouden jo. Se on armsy. Eli meillä ei oo mitään mahiksia sitä vasta. On. Mehän ollaan tapettukin yks tavalla. Niin.
mutta ei mennä sinne vielä. Okay. Mä suunnilleen tiedän missä me ollaan, suunnilleen mikä luolla, koska tossa on noin kaks seinää ja tuolla on toi harmsy. Jos se tulee sieltä, niin mä tapaan sen täällä, koska täällä no. näkee paljon paremmin. Mutta tässä on muuten parasta, että mubeksi tulee meidän perässä, niin mikähän se juoksee ja minkä kimppuu. Kasetti. Joo. Onks sulla kasettisoiti? Ei oo vielä, ei oo muuten löydetty vielä kasettisoitinta. Joo, mutta nyt se tuli poimittu. Mun sytkäri lähti kouluun. Voisit sä nyt ihan oikeesti malttaa vähän oottaa, kun tässä pelissä ei kirjaimellisesti nää eteensä. Mä löysin dynamiitti. Me edettiin äsken kaverin kanssa tää pelin läpi Hard Survivalilla. No niin. Ärsyttäkö Subnautica muuten jo moniin peliin? Voisi vaan läpi. Niin, eihän tää loppupeleissä mutta... ois vaikea peli. Ei, tää voi puskea vaan läpi, sun tarvii hakea ne kortit ja se on siinä. Hei, dynamiitti. Mutta, nice. Päästään riehu vähän puitten kanssa lisää. Ja nyt me ollaan sen kolme tota ei voi rikkoa. No me ollaan tää. Älä jatka tästä eteenpäin, sä putoat. Kiitoksia, Pemeli. Paitsi jos ollaan kilpikonan kuori, me voitais kokeilla ja jättää ei, mukaan. Ei ole, kun me käytiin niistä meidän kuorista. Hei, mä näen muveksi. Saako tänne köyttä no, jotenkin? Ei tietenkään. Miten sä näet mut? Juokse tänne johon reijälle! Römsäreijälle! Mihin reikä on, kun mä en löydä sitä reikää, kun mä löysin sen toisen reijän ja siis siitä mä en kyllä isolle römsäreijälle! Just sinne. Tota, ehkä... Me mennään tänne yhtä vastaan. Jaha. Se on sehän nytipä, ettei se osaa. Ei, kun mä ajattelin, että se olis tosta oikassu meidän luut. Joo. Mä sä menit ja pilasit sen idean. Hei, lisää dynamiitti. Mulla on vaan dynamiitit tään. Raamattu. Tuu Vehkalammen koululle. Mihin on Vehkalampi? Rahaa. Taas piirustus tossa. Ristille no, hakat... Se oli lehti. Niin, mutta tai joku... Hei, mä en näe täällä mitään ja mun opas menee tuolla 1000 kilometrin päässä. No odota, mä heitän sulle valoa sinne. Ei pommeja! Mä oon sun yläpuolella. Tule tulessa oleva tennispallo. Arvo, näenkö mä sitä? Nyt mä näen sut. No niin, hyvä. Mä en oikeesti ymmärrä, mutta mikä tuohon musta yhtäkkiä tuo netti yhtäis heikkeni. Aattelet note-sektion. Mitä kyllä tuo note-sektion nyt osa striimin jälkeen sitten lukasta? Ihan tarkemmin. Tuolla on se mikä. Mulla mä tiedän. Ei... Sen takia mä sytytänkin molotovi. Koska se ei pääse tulemaan tähän, niin me beitataan se tohon ja hakataan oota, sitä mä teen tosta. Molotoveja. Ohohoho, se ehkä näki mut. Oho, joo. Ei. Mitkö nyt mulla ei ole mitään niitä juttuja? Niinku mitä mun piti tehdä? Okei. Okay. Hei, mulla on vielä yksi buuse. Tekis mieli kyllä juuassa, eikä? Tää on silti pari bone armoria. Hei, mulla on pommi! Mulla on dynamiitteja ja pommeja. Niinku yhden saan, joo. Mä silti vetelen molotovilla tuota. Se muuten mä huomasin, että sä et voi antaako tarjottimella yhden esineen kerralla. Joo. Missä se tyyppi on? Tosi iso. Joo mä huomasin. Ei! Pärr! Sä just tiellä! Sä heitit mua! Sä me osut sä just tulit eteen. No. Tässä pari pommia tästä nytten. Sä et tuu... Mä luulinko sä, että sä näetkö mä oon siinä sun eessä, että et sä mua heitä sillä satana. Sä just tulit eteen, kun mä heitin. Sinä oot satana sokea. Joko se kuoli? No. Ei. Wow! Onko jouskari tossa pelissä hyvä? No mä en oo kerinyt ampua sille vielä kertaakaan. Ja on parempikin jouskari kuin toi, mikä on toi. Joo, mulla tuli täällä vaan tämmönen jalankulkijaongelma. En just reittänyt dynamiittia. Ei. Kuoliko se? Ei vitus. Mun voisin nyt seivata tässä vaiheessa. Koska nyt on taas vähän kreastettu viis. Arva näkeekö täällä mitään? Mä en näe sun nimimerkkiä enää. Eikö nyt löyty? No. Tuo se tänne! Oi vitsi. Ihan. Se on jännä, mä tuun siihen tilaan, niin mun sytkärit... Mä tapoin sen yhden nuolella. Onko okay, eli se on nyt kuollut? Tää on nyt tiipin jää, mä otin sen nahkatkin. Ja päälle. Hei, anna mäkin kyniin sen. Hei, mä sain
Creepy armori, saako sen taas ekuttattu? Kyljää. Voisi vähän tutkia sitä crafting juttua vaikka. Kyllä on tosta tonne eteenpäin. Sitten kun jotain kuosta. Hei. Lähetäänkö 400 euroa? Ei, ei tarvitse kuule. Mulle ei tarvitse, mutta voi. Okei, okay, mikä meillä on täällä homman nimi, kun mä en kirjaimellisesti enää yhtäkäs mitään tässä pelissä? Takaisinpäin. Okay, onko täällä mitään luutattavaa? Mikä? Kyllä mä kuulen luulen. Miksi me sinne mennään? Sä sanoit, että... Luolailee. No ei herra, jästä. Basic fire. Meidän pitää kohta palata takaspäin, että me päästään vai tallettakin joskus. Mutta loppuu ruoka. Me voidaan rakentaa tota toi... lehtimaja tänne. Aa, niin me voidaan tallettaa. Mulla on ainakin mulla on kahta tikkuu vaille tarpeeksi. Täällä yleensä löytyy kaikkialla tikkuja. Toi mulla rabbit saattaa ollakin tikkuja. Mulla onkin tikkuja inventariossa. Joo. Ei rakennanko meille rabbit cage? Joo. Ei, ai, sit oi, taas tämmönen ahas väli. Mikä on, onko sulla mitään ruokaa? Ei oikeastaan, mulla on patukoita, onko sulla? Ei. Pitäisikö meidän tehdä nuotiokin sitten siinä kohta puolella? Mulla on mitään raaka kala, mä onnistun tappaan kalan tossa. Tappa tuukka. Joo, niin saan tuon mun ruokatilanteen vähän. Niin ei tarvitse. Joo, mä tein tohon nuotion vielä. Oo, mulla on yksi, mulla on yksi raaka kala tossa. Aina, että nyt me tarvitaan taas vähän lisää tikkuja, mulla on että me saadaan tikkuja se tossa teltta tehtyä. Juu. No, mikähän takki se ei aina mun vaihtaa? Ai nyt se antoi vaihtaa tonne kalaa. Meikällä oli ihan vähän tämän enää hipariin, niin meikä nyt tässä. Mä katon ihan vähän tähän pitemmällä. Joo. Monipuolinen. Toi jatkuu tonne, joo. Eli... Muveksi sä oot kodista vastuussa, sillä on parempi olla siistiä ja verhot sitten ikkunoissa. Niin. Ei saako täällä verhoja? Eikä kissat pöydällä. On kissat on pöydällä. Etkä tuo vieraita miehiä ja naisia kotiin? En mä monta. Noni, nyt voimme jatkaa. Mä teen linnunpesän tänne. Eikä toi et osunut siihen. En mä siksi meninkin siellä niin seinässä, että... Kun jonkun ruokatilanne meni äsken sen takia heikoksi, kun sai molotovista. Siellä yläpuolella on toinen. Joo, mä tiiän. Se oli vähän aivokuolleen näköinen. Joo. Mulla on voi vittu, herkkyä. Täällä on porukka. Tänne meidän talohon voi tehdä tota niin... jonkun pään laittaa tänne. Mä rakensin. Vauva, toi tekee ihan sairaasti damaa. Täällä ei näe mitään. Lisää. Yleensä tää on Virginian merkki. Ansoja. Niin. Mä en näe Virginiaa. Mä toivon, että sitä ei tuu näkymään. Täällä on niin paljon näitä vauvoja. Happy birthday, chat. Virginia. Niin. Se on sellainen, jolla on sairaasti jalkoja. Mä itse asiassa tiedän, mikä se on. Ja mä oon yrittänyt sitä... tappaa kokeilusta. Se pomppi jatkuvasti. Joo, se teki mun ihan yhdestä iskulla selvää. Joo. Mikä toi ääni täällä oli? Hei, täällä on kampetta mitä kerätä, miksi sä et kerää? Haloo? Sibling missing. Mä otin ne jo. Ai. Oo. Ai niin joo, kun ne on kaikille omat. Ei kannata tulla tänne ylähä. Tikkuja. Täällä on tikkuja pitkin, joko sä kerää sit invin täyteen. En tainnut kerätä. Tuossa joo, kirsin mä vähän niitä. Joo, täällä on vaikka mitä pitkin oi, maata, buuseja ja kaikki. Kaikkia niin se ei oo tulos ainakaan ennen FS19. Mä en pelaa FS, kun saisin toimii. Riivi toimii, mun netti tipahti. Älä, ole lähellä. Why? Eat. Oi, älä huu. Mitä? No tuo yksi nakkelee dynamiitteja tonne vaan. Eikö sä nähnyt, että se seinä hajosi? Hei, täällä on dynamiittiloota. Eikö trinkkiloota? Joo. Sitten tulikin mieleen... Ootko pelästynyt tässä ikinä? No, mä kyllä vähän muutamia kertaa. Silloin kun me tapettiin ensimmäinen peura ennen striimiä, niin me kiljuttiin molemmat niinkö... oltais eka kertaa nähty alasta nainen eläessä. Kannibaali. Mitä? Kaksi kannibaalia. Vaan. Kyllä. Minkä ne kannibaalit täällä katos? Vitsikö täällä ei näe mitään? Jos mä näkisin, niin meni. Siinähän ne. Eikö mun on äänekkä tänä kannetaan? No ai jaa. Pidän tauon, kyllä. Mm.
Hei käsiä, nehän käy ei näitä voi poimia. Ei niitä voi poimia, mä katsoin niitäkin. Kannattaako tonne mennä alahan? No mennä tuon mennä, hyvä. Onko? Käy huonosti. Nyt löytyy sitä hiuslakkaa. Mä haluan ruveta ihmisiäkin heittimäksi. Mulla oli joku pönttö tuossa. Lintu. Yes, mä joudun sitten, mulla on kumminkin nauhoittaja striimaa yhtä aikaa, niin mä sitten varmaan joudun nyt, kun on pätkinyt tuo striimi, niin mä joudun varmaan uploada mä uudestaan sen striimin. Näitä voi syödä näitä, oi vitsi. Ei kun kivi, mä katsoin, että tennispallo, hei buussia Lisse. Buus. Buus boys. Kolikoita. Moottori saa. Oh yeah. Ja pensa. Oh tossa yeah. On moottorissa. Mä laitan. Ai tässä on jo bensaa valmiiksi. Oi, mulla on kyllä ekuippi. Mulla on ollu. Hei, tätä voi mukaan. Siellä bensat. Tähän voi lisätä jotakin. Taskulampu. Voiko? Joo. Joskarikissa. Miten näitä arvioita? Se on niin kuin taskulampu, electrical tape ja joku työkalu yleensä. No niin. Toi on ihan semi hyvä vihollisia vastaan. Tuohonkin täällä voi vetää yhdellä kädellä. Mä huomaan, mä kokeilin. Hei, rouppia. Joo, siinä oli yksi. Nuo tehtiin. Mä vaihan vaan katanan, kun se on kyllä itse asiassa tyylikkäämmän näköinen ja vähemmän äänekäs, saatana. Kui? Hei, ylöspäin. Jee! Mennään takaisinpäin. Ja katsotaan, mitä siellä oli. Voitko vaihtaa jonkun vähemmän ärsyttävän äänisen laitteen? No. Tää tutkii tarkasti nämä alueet kummista. Hei, rahaa! Joo, siinä oli kolikeita vähän. Joo. Se on hyökkästi näin endgamein aikana, sulla saattaa joku 7000 kolikkoa. Niin ja sitten kun sä aiot mun ja Muveksen kanssa pelaamaan, niin sitä voi olla jotenkin 7 miljoonaa kolikkoa sille. Niin. Te ootte tommosia juutalaisia. Hiljaa masokisti. mä en kyllä tykkää, jos joku antaa mulle kipua. On olemassa se. Sori, se menee toisinpäin. En mä konsoleilla. Milloin video huomenna tulee julki tälle pelikanavalle? Moi se Farm Manager 2018. Se piti julkaista jo viime perjantaina, mutta... S vai M? Niin. Miksi? Pitää tuohon vastata. Mä oon kyllä ihan puhas sadisti, sen mä myönnän. Kyllä. Kaikki. Siksi mä oon rakentanut ton semmosen kidutuskammio ja... Sillä on ihan Muveksille oma paikka, se on oikein merkitty. Siinä on Muveksin logokin taustalle. Oi vitsi. Naputeltu ja maalattu. Ja miten niitä arvoja tehtiin, elikkä tikku... nyt mä sain tikku ja viis. Jaa, mä olin... Mun pää oli justiinsa sun perseessä. Nättiä. Petolinnun perse. Mihin aikaan meinasit lopettaa? 2-2, eli semmonen 40 minuuttia. Joo, et se on niin paljon se kello. Eikö sulla näy kelloakaan siellä jo. Missä? No kun eihän mä harrasta kellojen kattomisia. Mulla on stamina koko ajan. Hei, täällä on ruumiita katossa. Niin on. Rahaa! Menkää tosiaan mun katsoa, että jos haluatte nähdä, mitä siellä tunnelissa tapahtuu, niin katsomaan nelivarpaan striimiä sieltä. Ongelma on vain, että tuon mun striimin laatu on nyt tällä hetkellä dropannut niin alas, että se on niin pätkivä, mutta mä uploadaan sen jälkenä tuon nauhoituksen, minkä mä teen tässä samalla. Hei, kyllä. Täällä on mainihelmetti, miksi mä en saa sitä? Koska tää on forest. Täällä ylhäällä on niin pimiä. Ai niin, täällä... vitsi tän sytkärin kanssa ihan oikeesti, moi mä sammun. Mä näen täällä vielä, mitä tekisin F17? No se on kuule ihan sun päätettävissä. Small raft, mikä on raft? Eikö niin se on semmonen... Eikö me tapettu meillä täältä jo kaikki? Joo, nää arvillaan respawnaa täällä. Köys. Tule, ei alas. Hyvä ääni! Paska juttu! Nää hampaita mukavasti. Täällä joo. Mitäs? Niin se ei helpota tuota. Se hyppäs mun fissä. Tuli vähän kiinni. Sitten jatkuu. Mitä helkutti sä Muveksi sillä selität? Näistä saa klottia. No kun ei täällä näe mitään, ja sitten kun kuuluu noita ääniä, niin hirveä tuuli tuli. Niin sä itket siellä.
Mä itken lä... Äiti out. Mä en saa rikottua tota sitten millään. No niin, me saan glowtia aika paljon sitten mun veikkaa. Mikä on seuraava striimin aihe tai peli? Seuraava striimi mä veikkaan, että vois olla joku äästystriimi. Veikkaisin, koska ensi viikolla pitäis olla niin lämmin. Hetkinen, mitäs täällä on? Täällä on jotain, tää on bensaa ainakin ihan kivasti. Joo, mulla on bensat täällä ollut pitemmän aikaa. Joo, mulla on. Se tulee tietysti mun vuoksi pääkanavalle sitten jostain. Semmosta hommaa. Hei, narua ainakin. Joo, sitä oli ihan kivasti siinä kanssa. Että tässä kyllä pitäisi olla jotain tärkeää. Poliikko. Ui vitsi, mä en tipa. Kuh. Voi, eikö tää yö voisi jo mennä? Tuntuu, että tää on ollut iän ja ajan. Ei täällä on... Ei, tuon kallo näytti siltä, että sulla oli jotakin tärkeää. Tiedän, että sisään on varmaan mukavia kavereita. No pitääkö koittaa? Ei täällä ole jotakin kattiloita ja pannuja vaikka kuinka paljon, mutta heihän niitä voi poimia. Tuolla menee blokkaamaan niitä. Mitä? Mitä tähän kivikirveeseen pystyy painamaan? Mä tutkin painamaan vielä täällä. Kato, löysin. Ei siellä ollut mitään. On, pakko olla. Vittu, kun ei tuu rahaa kannoista hökkeleistä. Heittäkö pommi sinne? Et heitä! Ja sappia ja... ei lehtiä, ei mikä, saa. Mistä tää köysi tuli? Ei, pareja. Mitin kans. Tää menee pinnalle asti kai. No niin, me voidaan lähteä sinne kotiin päin ja katsoa tää paikka. Mä oon taas nälkäneen! Mitähän tuohon laitetaan? Niin on minäkin. No, Muveksi, onko siellä ruuat meille valmiina? Me tullaan kohta. Onhan siellä. No niin, ja hame päälle sitten ja pikkarit pois. Meillä kyllä se jäitää kyllä osittain vähän. Oi, löysin! No niin! Mulla on vielä kasa patukoita, että mitä tapahtuu? Ei me, nyt voidaan juosta jo sinne ylös, koska Muveksi tarvitaan matkaan tulevaisuudessa, niin se on hauskempaa. No joo. Plus mulla on tuo striimini huonolla laadulla nyt jostain syystä. Mene. Nyt on kova kiire. Meidän basein takanakin on yks. Ai, meidän näin lähellä on niinkö tonne sisäänkäynti. Moi Muveksi! Täällä on sisäänkäynti sitten. Joo, niin siitä mä menisin tulla, mutta kun siellä oli örvelöitä. Pitäisikö meidän joku standing torch laittaa tähän joku merkiksi? Mä sanoin, että aivan fuut! Mä sanoin silloin ennemminkin, että tässä on tämmönen luola ja sitten sanottiin vaan, että se on se sama. No kun oltiin, että tarkoitit tota. No, en tarkoittanut. Meidän pelot on niin märkiä, että niihin piti kaivaa ojia. Jaa. Joo. Se oli pari vuotta tuossa... Pari vuotta sitten kaverilla kävi ne kävi uudet salaoitukset. Ammattimiehet oikein palakkas. No, haluatteko tietää mikä oli tulos? Seuraavana keväänä ne saakin tulla, kun hei, meillä on ansat lauvenneet, mutta ei näissä oo mitään. Homma kusko, täällä oli vieraita. Tuolla on ainakin lisko. En mä näe mitään. Täälläkin on lisko. Et mitä tää ei tekee, jos pitää pohjassa? Se nostaa sen ansa, mutta täällä nostaa sitä, jos jää elukka. Ei se jää. Oliko sillä molemmissa? Ei, kun oli vaan! Juokse sen perään, suotan. Mä tapan sen. Menikö se päästämään se yks sen pois kyllä sieltä? Kyllä se meni. Ootanko, mä en viitti... Minne se... Nyt se on tossa meidän gardenissa, mä en viitti lyödä. No niin nyt. Ui, näin musti. Vaan. Ei se oo ku tappaa se. Se vaikea. Onko okay, tässä toisessa ei oo enää. Mites... On niitä örvelöitä päivälläkin. On niitä, on. On. On muuten yhtä paljon laittaa yöllä. Liskon pää meille tonne ylähän. Onko meillä täällä... Joo, meillä on kuivaukselle paikkoja täällä. Se tulee liskon. No linnunliha ei muuten voi kuivata. Peltoon liittymän liven, joo kyllä. Kyllä, tulos. Hetkonen, en mä tänne ylähän sakkaa sitä päätä, koska se pitäisi tuoda tälle sillä lailla. Upsiis! Se pää tippuu tässä matkalla meinaa, jos sä kiipiät. Ei sulka, kiitoksia. Voiko katanaa päivittää? Ei. Tässä on kyllä se antaa pompine. Laitetaan? Se voi myr... Onko? Voi, siihen voi laittaa jotenkin maa... Laitat marjan ja... Missäköhän mun meikäläisen marjat tää? Tää on kiva tää inventori, kun tää niin... Tää näyttää tässä jotain random valkoista tavaraa tuo kärjessä. Puuse pleinäksen mets. Kato tätä mun katanaa. Mä koitettiin marjoja mun inventoriasta. Missäköhän ne täällä on? Niin mulla ei oo mulla ei oo niitä pussia, niin eihän mä saa. Kaksi jäkniksen nahkaa, niin tulee pussi. No mulla on yksi. No, mulla ei yhtään.
Että... Miten tällä broken toilla voi? Piece of the Timmy, sitä varmaan saa koko. Air canister! Mun kädelle laskeutui lintu. Nättiin. Se on edelleen toi animaatio tässä pelissä. Mikä tähän? Moottorisahan. What? Nyt pilkomme mueksi. Ei sitä voi tehdä. Miten moottorisahan tehdään? Se löytyy tuolta luolasta. Ei ainakaan kaadeta puita. Eikö? Niin, mutta... Miten se tehdään, mä sanon? Oli tarkoitus. Timber! Timberjack. Pitäisiköhän munkin koittaa tätä mun uutta kirvestä? Hei, höyhenet karkaa! Ai, me voidaan... Me voidaan mitä assingoida, voidaan? Mitä meillä on, niinku... Ykkönen, kakkonen, lintu! Niin, tässä! Mulla on laitettu näitä ykkösessä Playnäksessä, sitten kakkosessa Katana, kolmosessa Jouskarin, nelosessa Sword. Mitenköhän se sitten, se kombinoidaan tuolla? Ja sitten sä painat sitä numeroa, mihinkin sä haluat sen. Aivan. Noin, mä haluun ykkösen ton. Elikkä eläimiä Katanan... on, alkaa tosta noin. Sitten mä haluun... Soodan... Tota no niin... Kakkoseen... Joo... Ai fuck, remove alla! Eiku joo. No, no niin. Sulla se moottorihan ei pohja sitten, jos siitä bensalo kuluu, niin aateri vaan sanoo. Joo, toivottavasti ettei kulu. Ei meillä ole enää paikkaa, me tarvitaan lisää tommonen buudia nyt, kun tuo yks on tuolla hirveen puun kaata. Tarvitaan lisää semmoisia tukkitelineitä. Ai on vai? No näkyy vaan selän takana, onko puita kaatuu, kun käynyt ympäri. Storage, shelter, storage 1. Me tarvitaan lisää noita lockholdereita, ainakin pari. Mä pistin tähän kasvimaan viereen yhden. Oh, Rav Lizard. Niin on mulla tuolta raakaa lihaa tuolla. Ai niin, meillä on radiopuhelimekin. Käydä keräämässä. No mites tota kasvatettiin tota... R-llä. R-llä, joo. Joo. Sitä ei voi kuin yhden kasvattaa, perkeleen paska. Ihan kakka. Kakkea niin on me kaikki, on lintu. Niin, sit kun sä oot eka kerran laittanut, niin. Joo. Nyt. Hei, muveksi, sä oot sitten sun piti olla se alhaisista, sä oot itse. Ei! Fuck. Rikoitko? Ei. Mä en oo ainakaan rikkonut mitään, mä tapan ei! Ei! Fuck! Yhden! Yes! Jee! Meillä on nyt lockholderi taas. Mä laittoin sinne justi sen mun ylimäärätikut. Lintu meni. Siinäkin on lintu! Toini tänne. Muveksilla on ihan omaa kivaa tällä hetkellä. No. Siinäkin on lintu! Hohoa! Hirveä määrä linnunlihaa ja mulla. Ei enää mahdollis lisää. Muveksahan voi tehdä bird light. Bird light. Ei ole flashlight, vaan bird light. Eiuuu. Miten semmonen tehdään? Ei mulla oo ku lihaa. Eikö hetkenä ota niin? Voiko sen ihan oikeet silleen? Taas netti taas lähteä toimimaan. En tiedä, mulla on ainakin ilmoittaa, että äänentoisto on matalalla. Onko Jeesan puhuntteris hirveä 270? No jos saa mut sydämeen, niin sitten se on aivan Jees. Kyllä se keuhkoihinkin tappaa, mutta sitten se juokso on niin helposti. Ampuu päähän. Saako sinä hunterissa 50 kaliberista? Saas. Hetkon, ootapa nyt. Koska mä lähden sillä jänisjahti. Mä haluan nähdä paljonko jäniksestä jäljellä silloin. 47 muistaakseni saa, mutta 50 ei muistaakseni. Saako sinä jousa? Kyllä joo, erilaisia jousia, crossbowia ja... No, no kun mulla on yksi kaveri metästä täysin jousipyssyllä. Suurin kaato joo. On hirvi, minkä se on jousella tehnyt. Karhus sai sen paskoon melkein alles. Ei kaatunut ensimmäisestä päähäosunnesta nuolesta. Joo, no juu, se toista Se on nimittäin lähtenyt juoksen. On sillä aina kiväärimiehet niinku porukassakin ihan turvallisuussyistä. Mm. Muveks, se pitää rakentaa eka loppuun, se tikku lokkiteline siellä. No mä kannoin tämän tähän ainakin. Onko sulla tikkuja? Ei oo. Sä oot ollut täällä maan päällä vaikka mutta kuinka kauan. Mutta täällä on tikkuteline. Se on mitä jo käytetty, mulla on jo
rakennettu yksi tuonne, sillä välillä sä olit lintujahissa. No mitä, mulla on nyt höyheniä täällä, mä saan tehtyä arvia. Vissiin. Aivan. Joo. Mubeksin syy olla lintujahissa. Mä saan arvet. Ai, täällä on taas semmonen, milloin se, miltä saa sen nuijan. Ne on muuten tulossa sinne. Miten nää arvit tehtiin? Voi vitsi, mä unohin taas. Yksi höyheniä ja... tikku. Ja viis niin, höyhentä. Niin ja sitten ei oo niitä tikkuja. Ai se tuli valmiiksi sieltä. Ei täällä, täällä juoksee meidän kaveri. Mä koitan ensimmäistä kertaa tätä mun uutta kirvestä. Sano sille, että bend over. Mä sytytän tän tuleen ja sitten mä lyön sitä. Käskäsi kumartua. Meraju. Siinähän sinne. Elikkä tuosta tulehen. 10,000 varjo. Nightbotti on rikki, mun pitää korjata se seuraava striimi. Se on muuten aika yllättävä. Nightbotti on yllättävän useesti rikki. Mulla ei oo ollut kertaakaan vielä. Se on mulla on ollut Nightbotti kerta, joo. Hei, meillähän... Täällä menee! Mario! Tuo tänne näin! Hirvee spurtti päällä. Nyt se palaa. Pala pasko! No meidän molemmat loktelineet ja täynnä logeja, kun täällä on pitkin maata taas näitä. Oh, motherfucker! En mä tiedä, mä tin tikkuja. You will never... Onko se toinenkin valaamis? On. Never kill me. Sepäs oli näin kohteliasta. Näin käy, alat ryttyilleen. Oh, anteeksi naisellisuuteni. Ei se mitään. Muveksi anta. Ei tää kuole sitten millään. Ne kuoli. Meillä on valtaisa määrä rupeaa olemaan logeja, mutta me ei mitään niinku rakenneta. Minä sen kaikki hampaat? Muveksin päivän tehtävä löytää hampaita. No mutta kun mä... Täällä on hampaita, minne sattuu, se on ainakin yksi. Mun pitää updatea lisää tätä mekäläisen yhtä... Oh, mulla on hampaita. Kattoo sun, onko mulla hampaita? Ei mulla... Tai 4 hammasta lisää. Ei mulla oikeessa elämässä ole paljon montaakaan hammasta suussa. Speedia tuli, eikö niin? Ei mitään. Eikö hetkellä? Damagehan siitä tuli. Sukupikaiset huonot hampaat ja sitten yhdistetty. No mulla on jotakin old gun ammoja. What? Se on sitä siihen pistooliin sitten. Mutta ne osat pitää etsiä. On 8 osaa ja on ihan ympäri tätä paikkaa. Tää on niinku oikeesti ympäri tätä saarta. Nyt on niinku arvoja. Miten sitä bovia parannetaan? Mua hakkaa joku 4 kaveria! No niin, kuolin jo. Meidän pitää varmaan lähteä pelastamaan muveksi. Tuut sä... Kuoli jo. Niin, mutta siis me voidaan pelastaa se. No jos se on maissa, niin voidaan, mutta... Kuoliks niin, mä oon maissa. Se on maissa. Se on perse pystyssä. Meillä on tilaisuus käyttää sitä hyväksi. Oi, oi, no niin, nyt mennään. Mä oon jo menossa! Mä oon eka! Mä en tuu sun jälkeliukkaille. Mä otan nuolin molotovan. Jaa, niin joo, niinkin pystyy tekemään. Jaa! Jätkä vaan... Paljonko sulla oikeesti stamiina? Mä join soodaa välissä. No ne muun vasta nyt. Valmistaudu. Oli taas jalkapallopeli. No niin, Jesaapa. Se ei oo perse pystyssä täällä. Ai täällä on tämä tyyppi. Aa, juu. Tiiriä mä itse. Tää on tappanut ennenkin muveeksi. Tää poster, otta kai vekka. Sä et ollu edes... Siinä on kivi. Tapakko tänne kaikkia. Tietoi yks lausun maasta. No niin, nousihan se. Kuolihan tässä, sotonan! Paskiainen! Perkele! Käsi! Taputteko tänne kaikki, mihin ne on? Joo joo! Mulla on yks enää. Niitä on! Ei, täällä on sulle nuija! Täällä on myös sulle nuija! Muveks, siellä on nuija, niin. Tässä mun eessä. Nyt säkin oot osa meidän klubia, meidän ei tarvitse aina välillä hakata sua. Lintu! Enti siihen! Aika hyvä. Mulla on jo lintu, mulla on jo lihaa invi täynnä. Niin ruumiit muuten houkuttelee lintuja. Niin mullakin. No niin, niitä pitää... Jos haluaa farmata lintuja, niin... Niitä pitää saada pesi... Ota nyt ruumiit katto. Mulla on jo yksi. Veden lääkkeet. Ei tää anna mun anto. Hyvä vinkki.
Mutta MP4... tota niin, niin millä sitä pystyy parantamaan nyt? Mä en vastaa MP-kysymyksiin. Kovia. Ajalla. Kyllä ne kanssa sapilla. Neliifille. Klottilla ei. Coins ei. Muoto. Hei, laitat sen Bobi siihen keskelle ja pistät siihen sen kombinanssiin. Sä näet siinä sen lista, mitä sä pystyt tekemään mitäkin. Mikä kombinanssi? Ai kato, joo. Elikkä joo. Mikä toi on? Valoko siihen pitää laittaa? Joo, se saa taskulampu. Lol. Laittaa sen taskulampua ja tota, sähköteippiä. Mä oon vaan kaikki yrittänyt craftata silleen testaamalla. Et on niinku hoksunut, että se tulee hirveä lista. Mä laitan meille... Mä en mä oo tiennyt tuollaista, että pitää laittaa siiri tuohon. Käsi! Miten vitt... Hei, täällä on nyt on peli pilalla tämä. Nyt meillä on iso ongelma pelissä. No. Nyt on, tuu katsoa miten tää käsi on kuin. Onko tosta kämmen selästä? Voi jumaan kautta! Täällähän muveksi... Muveksi ja sen tyttöystävät. Jee! Sillä, niillä on ihmet hampaat, että ne putoaa kun niitä päivää! Se räjähti! Eikö sä veit sen just sillä hetkellä, kun mä vein? Meillä on kohta luita ainakin hyvinkin pitkästä aikaa. Ja täällä on armsi mulla. Mitä? Että meen haastaan armsia yksi, koska helppo ja kiva. Mikä se on? Sä pelat siellä yksin foresti. Ei mulla on muutakaan tekemistä. Oi! Voi vitsi. Mä teen lisää bone armoria. Onko siinä enää järkeä, mut onhan se. Oh. Armoria sekin. Mä sen täällä. Miten tätä ajetaan tätä joustaa? No niin, johas! Tuo muuten ei oikein. Nyt harjoitellaan. Missäköhän kohin toi oikeesti on? Hei täällä on armsy! Eikö siis toi tämmönen... Okei, mä lähden pois sittenkin. Mä tuon ne teille sinne, koska täällä on kavereita. Oo! Jaha. Mikä tää on? Pääs voi jumaa kautta, mikä vittu toi on! On mun sitä ohuti. Varo viereskin. Voi vitsi, mä oon huono ampumaan tällä. Sä osuit minuun! Enkä osunut. Oho, mikä? Hei, tältäkin sai vaan nuija. Mihinä mun kaikki arvoita? Muveeksi, kun otta tappais yks niistä, mä oon tappanut jo. No mä toin ne teille. Ui vittu ton muveeksin kans. On niitä vielä tällä varjella, niin joli. Et sä sen siihen, mä lähden kattoo mitä se muveeksi homma ennen kuin meillä on taas laumavihuja kimpus. Sillä. Mikä tuo nelikätinen oikeesti oli? The Tractor. Se on armsu. Sekä oli se mistä mukaan pahaa mistä sä puhuit. Juu. Tuohan tippu helposti. Siis nelikätinen missä? Mä tapoin sen, se on siellä tuleessa. Ei, kun siis se on, toi on ihan vaan tota... Toi on vaan tommonen... Random, jälä. Joka on vaan laittanut itsellensä noita luita tuohon. No sinne tippu arms. Sillä oli niin arms. Se on se, mikä oli siellä luolassa. Ja tältäkin saa nykyään jotain. Ai tämän pystyy vetää tän nuolen pois raistikin. Niin sä et oo kerännyt niitä nuolia takasi. Jo ihme. En oo, kun mä löydän niitä. Hieno. Nyt mulla on arms ja armor. Ei se on arms ja armor, se on kriipy. No aivan sama. Nyt mulla joku mun peli. Me tästä tikkuja ja meikäläinen vaan täällä kaataa pikkusia kuusipuita ja mulla on jo tikkuinvi täynnä. Noin. Se on hyvä kun nää striimaa täällä ja me pelataan täällä niinku kolmista ja sitten tää Sami tulee täällä sen omalla forestilla. Totta kai. What is this? Maailman bizarreinta menoa. No pitää laittaa, en tiedä mikä päivä tässä, kattaa taas joku päivä striimalla. Jos ei mitään muuta, niin minä ja muveksi ainakin säheletään täällä kaksi, mutta... Mä pistän sen isommalle kato auki tuohon. Mä pistän vaan enemmän pelaajamäärää, niin pystyy sitten keskenkin ottaan porukka. Niin. Ainakin tämän. Niin kauan kuin meikäläisen koneenrajoitukset tulee vastaan. Nyt on nettikaistassa ongelmia ihan oikeesti meikäläisellä. Mä oon tosi pahoillani sitten striimiin. Mä en oo muuten chatti päivittynyt pitkään aikaan mulla. No miksei mennyt Pekka?
Pimpuli pum. Se on hyvä, kun me ei tarvi enää pimpaa. Lopetatte streamin, niin tuksa persäilen tänne sitten. En mä ite kattoo, niin jaksaa. Teillä on niinku hirveä tarve. Varmaan kattoo joku elokuun. Tiedätkö, kun pelaillaan vielä. Tässä on kumminkin 4 tuntia niinku pelattu. Mustikka, meillä on hyvä mustikkamaa tässä. Me ei tarvi niinku huolehtii mustikkaongelmaa. Mustikasta tulee vettä, että ruokaa. Tuleeko siitä sitäkin? Niin joo. Joo. Katso joo. Eli meillä on hyvä kasvi. Se on veri OP.